What's the problem? Are you okay? What the hell's going on? I thought I was gonna die. The sensors we installed in your kitchen drain signaled us here. This whole kitchen will be flooded in a few hours unless we clean the pipes. Stop scaring her. Your kitchen will be fine. In cases like this, we always make sure that the alarm we receive is valid. For this instance, for example, mitä parhainta lauantai-alkuiltaa, jääkiekon ystävät siellä kotisohvilla. Tervetuloa seuraamaan suoraa Kirveslive-lähetystä legendaarisesta Hakametsästä tänään Tapparan vieraaksi kello 17 alkaneeseen otteluun. Ja alkavaan otteluun on saapunut Vaasan Sport ja tänään meillä studiossa asiantuntijavieraana Tuukka Mäntylä. Tervetuloa jälleen kerran. Kiitos oikein paljon ja olipa muuten nätti mainos teletellä. Erittäin nätti. Tuukka, sun kanssa puhuttiin, että olisiko joku lauantai-sauna-homma tänään, niin mulla on sulle tästä Tappara-sopista ensinnäkin saunamittari. Ai että. Tiedot paljon saunassa lämmintä ja sitten vielä hei kylpypyyhe. Hei, kiitos oikein paljon ja näitä tosiaan Tappara-sopista sitten. Nimenomaan Tappara-sopista. Saa hakea omansa, mä pidän nää. Tuukka, Vaasan Sport tänään vastassa. Eilen Tappara pelasi paikallisottelussa Ilvestä vastaan ja se vähän oli ja meni se peli. Se meni meiltä pikkusen ohi. No se meni vähän ohitte. Siis ihan hyvä kiekkoottelu ja viihdyttävä siinä mielessä, että siinä yritettiin ja painettiin päästä päähän välillä ja nähtiin virheitä ja tämmöisiä, mutta sanotaanko näin, että meidän kannalta niin ehkä vähän liikaakin virheitä ja vastustaja pääsi kyllä niistä rokottaan sitten ja eihän se kiva ikinä hävitä Ilveksi. Ei ole kiva hävitä. Nyt me siirrytään alakertaan, siellä on haastattelupisteellä valmiina Anton Levtsi. Ja Kirvesliven ennakkohaastattelussa Anton Levtsi. Muutama ottelu paluusi jälkeen, miten hyvin pelirytmi ja pelituntuma ovat löytyneet? No ei oikein ole vielä löytynyt, pyritään vielä parantamaan aika paljon ja tänään on taas uusi mahdollisuus siihen olla yksi päivä parempi taas, että mennään nauttimaan tuosta pelistä. Hyvä lähtökohta kamppailulle. Tahti on aika tiivis. Eilen valmistautuminen ei välttämättä ollut aivan tapissa. Mikä tänään on tehty eri lailla? No eilen vähän käytiin läpi, mitä siinä alussa tapahtui, kun oli aika heikko, että tänään otetaan parempi startti. Ennen poisjääntiä se on Mikkelin tällä jälkeen, niin oltiin kovassa lennossa. Puolen tusinaa pörsää, niin kuin tamperelaiset sanovat, per peli. Miten päästään sille raiteelle takaisin? No kyllä mä uskon, että tehdään hommia tuossa, että tässä on pari peliä jäänyt vajaksi, että uskotaan siihen työntekoon, niin kyllä mä uskon, että sitä kautta tulee onnistumisekin sitten. Entinen Tapparakoutsi RD ja Sport tänään vastassa, minkälainen vastustaja? No viime pelit osoittaa, että aika hyvin on pelannut tuossa viime pelit, eilen voitti aika murskaluvun, että varmasti hyvä joukkue vastasi, että kyllä tänään ihan parasta pitää lyödä tiskiä, jos halutaan 3 pistettä. Ikävä asia muistuttaa, mutta Tampereella avausmaali on vielä Sportin verkkoon tekemättä. Ensimmäinen hävittiin 0-1 ja toinen 0-3. Miten tänään? Sillä työnteolla, niin kyllä mä uskon, että tulee maaleja. Tsemppiä, hyvää peliä. Jes, kiitti. Kiitokset linkille sinne alakertaan ja kuten varmasti äänestä huomasitte, niin legendaarinen Linkki Linkreen tänään hoitaa meidän pregame-haastattelu, siinä taikuri Anton Levtsi, joka on nyt 2 ottelua ollut kokoonpanossa. Ja harmillisesti ollaan hävitty nämä. Ollaan jo hävitty ja kyllä Anttonista nyt huomasi sen, että on, kaveri on keskittynyt. Että monesti se tulee vähän enemmän naureskelle näihin haastatteluihin, ja, mutta nyt huomasi kyllä ihan selvästi, että siellä on fokus ja jäi vähän nämä läpäheitokin vähemmälle, mikä on sinänsä hyvä asia ja kyllä siellä on varmaan eilen käyty pelin jälkeen asioita vähän pitemmän kaavan kautta, että tietää hyvää. Niin kuin Linkki tuossa äsken kysyi, että eilen ei valmistautuminen ollut ihan onnistunut. Ensimmäinen erähän meni meiltä ihan täysin ohi. Ei tietenkään oteta mitään Ilvekseltä pois, he olivat todella latautuneita, erittäin hyviä ensimmäisessä erässä. Joo, siis mitään Ilvekseltä pois ottamatta, että Ilves periaatteessa yllätti jopa muut, kuinka hyvin he pystyvät kamppailemaan ja luistelemaan ja nimenomaan Tapparasta vähän niin kuin, että se näytti heikolta, että
Kyllä nyt tiedetään, että mikä tämä peli vaatii ja jokainen joukkue. Sportti on vähän alempana kuin me ollaan, mutta taistelee kumminkin kynsin hampaan siitä playoffi paikasta, niin nämä on kumminkin isoja pisteitä, mistä tässä nyt pelataan. Niin, ja Sportin kanssa tällä kaudella on ollut tosi tiukkaa, ja he on niskan päällä otteluvoitoissa meitä vastaan. Eli hankala vastus on ollut aikaisemminkin meillä. On erittäin hankala vastustaja, ja se mikä mun mielestä ne pelaa myös semmoista vähän puolustusvoittoisempaa, että voi toivottavasti olla väärässä, että tulisi hyvä kiekkoilta ja painettaisiin kunnolla päästä päähän ja nähtäisiin kamppailua ja luistelua, mutta pahoin pelkään, että siellä voi olla trappi vastassa, että sen takia olisi tärkeää, että saataisiin ensimmäinen maali. Lähdetään kuuntelemaan Risto Duffan mietteitä, että millä mietteillä Sportti lähtee tähän ottaa. Vaasan Sport tulee Tampereelle tutun miehen komennossa. Risto Duffa, Sport on päässyt aika hyvään vireeseen. Mitä Vaasassa on oikein tapahtunut? Te olette kovassa vauhdissa. No joo, nyt ollaan pelattu ihan kohtuullisesti ja tuloskin sitten seurannut mukana. Että en mä tiedä. Ehkä meillä oli siinä syksyllä jossakin vaiheessa semmoinen vaikeampi vaihe. Ja vähän vahvistettiin joukkuetta sen jälkeen ja sillä tavalla ollaan ehkä pystytty semmoinen pelillinen ja ennen kaikkea henkinen progressio säilyttää tässä, ainakin tähän mennessä. Vielähän tässä on kuukauden verran vähän reilu runkosarjaakin jäljellä. Te lähditte vähän takamatkalla. Te olitte evakossa 1,5 kuukautta, kun muut pelasivat kotona. Onko siinä se progression yksi lähtökohta, että te lähditte vähän pohjalta liikkeelle? No, en mä tiedä, onko sekään se vastaus, kun meillähän tuli siinä heti alkuun niin kuin yllättävänkin hyvä jakso. Mutta sitä me huilattiin koronan takia vähän aikaa ja sitten jouluna huilattiin koronan takia kaikki vähän aikaa. Että kyllähän tämä niin monipolvinen ollut tämä kausi, että onko sitten näin, että vasta nyt ollaan päästy tämmöiseen normaaliin rytmiin ja sitä kautta sen on näkynyt ainakin meillä tuossa tuloksessa. Kuten sanoit, joukkuetta on päästy rakentamaan jonkun verran kauden aikana. Alkaako se nyt olla pelaajistoltaan sellainen, jota RD haluaa? No, näähän ei ole valmentajan halusta kiinni, että aina pelkästään, että sanotaan näin, että meillä nyt on, vaikka on tällä hetkellä muutamia kovia poissaoloja, niin meillä on kuitenkin, mä uskon, että meillä on niinku iskukyky suurin piirtein samanlainen, että me oltiin vähän liian ohkaisella siihen alkuun liikkeelle. Näyttää todellakin niin, että Pistepörssin kärkinimiäkin puuttuu, mutta tamperelaisittain tänään kiinnostaa erityisesti kaksi nimeä. Tuhma Olli, niin kuin jotkut sanoo, Tuola Vauhkonen tulee sportpaidassa tänään Tapparaa vastaan, ja toisaalta Lou Green on aika lailla kirjoittamaton kortti, taisi pelata eilen vajaat 2 minuuttia. Mitä sanot näistä herroista? No, Olahan on tuonut meille kyllä hyökkäyspelin vaarallisuutta ja pystynyt olemaan tuloksekas näissä otteluissa, mitä on ollut. Tietenkin roolikin on ollut, mitä pystytään tarjoamaan, niin on merkittävä. Ja tietenkin hänen kohdalla se pitkä poissaolo näillä viikoilla, kun pelataan 4 peliä viikossa, niin se on vähän kysymysmerkki. Greeni pelasi muutaman vaihdon siinä ottelun lopussa, kun ottelu käytännössä oli ratkennut jo, niin annettiin vähän, että ensimmäiset piirrot on piirretty. Ja erittäin hyvin liikkuva puolustaja on kyseessä, että tietenkin arvotus on vähän iso kaukalo sitten, että miten tottuu kaikki etäisyyksiin ja muihin tuolla, mutta siitähän sitä lähdetään totuttelemaan tänään Tapparaa vastaan. Kerro vähän taustaa, miten saitte tällaisen kaverin koukkuun? No, me oltiin aika aktiivisia tuossa pakki puolustajapuolella ja oli aika paljonkin pelaajia liikenteessä siinä vuodenvaihteeseen asti ja sen jälkeen sitten hiljeni. Me etittiin lähinnä sellaista pelaajaa, että me pystyttäisiin katsastamaan sitten myös tulevan vuoden osalta, niin kuin hänen kohdallaan tehty sopimus, että hän on niinku suunnitelmissa mahdollisesti myös ensi kauden joukkueeseen.
Kaikella kunnioituksella, RD, olette ollut äärimmäisen ikävä vieras tällä kaudella. Kaksi kertaa täällä ja molemmilla kerralla isännät nollilla. Mikä on taika, mikä puree Tapparaa? Ei siinä kyllä mitään taikaa. Taika on siinä, että ollaan oltu aika nöyrillä mielellä liikenteessä, niin kuin tänäänkin ollaan, ja valmis kovaan työntekoon, ja ollaan oltu onnekkaita, että nehän on ollut vähän maalisia pelejä, ja maalivahdin johdolla pitää taistella leijonan lailla tänäänkin, niin kuin niissäkin pelissä, ja sitten katsotaan lopussa, että mikä tulos on. Tämä on erittäin haastava paikka, tämä on meille neljäs peli viiden päivän sisällä, ja tämä on Tapparan viikon toinen peli, että tämä on kyllä pieni etu tässä näin, mutta juoksukilpailunkin voi voittaa, vaikka toinen lähtisi vähän etumatkalta, jos itse yrittää kovasti. Vielä lopuksi, RD, Kirvesliven kuulijoille ja katsojille, mikä on näkökulma, miltä näyttää Tappara vierasjoukkueen silmiin tällä hetkellä? No kyllähän Tappara on aika konemainen suorittaja tässä viimeiset vuodet ollut, että ärsyttävän hyvä niin kuin tämmönen suoritustaso, ei heittele hirveästi illasta toiseen, suurin piirtein ei voi niin kuin toivoa, ei voi lähteä siitä, että toivoo vastustajalta huonoa päivää, vaan pitää lähteä niin kuin itse tekemään siitä päivästä itselle hyvää, ja sitä kautta saada Tapparan näyttää sit huonommalta, että kyllä nyt viimeiset 10 vuotta, niin kyllähän tuo aika takuvarmaa takomista ollut, mitä joka kerta eri joukkueiden peräisin, missä on Tapparaa vastaan saanut tätä leikkiä. Kiitos haastattelusta ja hyvää ottelua. Kiitos. Kun viemäri menee tukkoon tai kaivo täyttyy, Delete auttaa. Viemärien avaukset ja kuvaukset, kaivojen tyhjennykset, pumppaamohuollot sekä eristeiden imuroinnit. Paikallisesti ja asiantuntevasti vuoden jokaisena päivänä. Delete. Kiitokset linkille sinne alakertaan myöskin RD:lle. Risto Duffa, aika pitkän linjan valmentaja. Se on 30 vuotta tehnyt näitä hommia ja olen valmentanut maajoukkueissa, nuorissa ja miehissä, ollut apuna siellä ja joka paikassa ja mestistä ja liikaa aika paljon, että kyllä siellä ainakin kokemusta on penkin takana. Ja hänhän kävi lyhyellä stintillä myöskin Tapparassa päävalmentajan aikoina. Joo, ja itsekin kerkesin olla lyhyen stintin hänen kanssaan. Oliko minkälainen stintti sun osalta? Itse asiassa mielenkiintoinen, että lähdin silloin KHL:ään kesken kauden ja Risto on kyllä se niin kuin asiantuntija on. Sillä on erilaisia, se on vähän erilainen. Sillä on kaikennäköisiä tämmöisiä vähän niin kuin teatterijuttuja ja niin kuin asustakin näkee, että näytti ihan kuin olisi jostain lavalta tullut, että en tiedä mitä näytelmää tänään esittää, mutta kyllä se niin kuin asiansa osaa ja se valmentaa 24/7 aina, että ja välillä tuntuu vähän, että siinä on teatteriakin mukana, mutta kyllä siinä on niin kuin yleensä aina joku pointti. Joo, ja kyllähän persoonia pitää nimenomaan jääkiekossakin olla. Silloinhan se nimenomaan kiinnostaa ihmisiä. Ja Risto on nimenomaan persoona, se on kopissa persoona, ja kyllä se jätkistä saa aika hyvin, että hänkin on semmoinen kaveri, että on ollut kovan luokan valmentaja, joskus ollut semmoinen, joka on niin kuin kovalla yrittänyt ja ehkä vähän pehmentynyt tuossa niin kuin ajan saatossa, mitenkä tämä maailma on muutenkin mennyt, että on myös kehittynyt siinä asiassa. Ja muokkautunut sitten niin kuin muuttuvan yhteiskunnan mukaan, niin kuin pitääkin. Kyllä, että monesti ne työt loppuu noissa hommissa, jos ei pysty mukautumaan tähän hommaan. Ja Tuukka, puhutaan hetken aikaa Kanadan maaliasta. Eilen tuli 70 vuotta siitä, kun Kanadan maalia ensimmäisen kerran jaettiin. Sä oot käynyt pari kertaa nostamaan sitä kanssa. Joo, oon päässyt pari kertaa nostamaan sitä ylöspäin. Ja aika hieno fiilis. Ensimmäistä voitosta on niin pitkä aika, että sitä ei edes kunnolla edes muista, mutta tämä viimeisin 16, niin se onkin vähän paremmassa muistissa. Ja kyllä se on semmoinen, että kun se voittaa ja pääsee sitä nostaa, niin kyllä siinä niin kuin tuntuu, että on niin kuin omistaa suurin piirtein koko maailman, että se on se niin hieno fiilis. Käydään tässä vaiheessa katsomassa yksi klippi, mikä liittyy nimenomaan Kanadan maaliaan ja Tapparan historiaan.
Kanada-malja. Sen eteen tehdään paljon töitä. Sen takia me olemme aina valmiita antamaan kaikkemme. Pääsimme nostamaan tätä hienoa palkintoa 5 kertaa. Seuraavan kerran vuonna 2003. Sitten vierähti monta vuotta. Kunnes vuonna 2016. Me pääsimme tekemään sen jälleen kerran. Tällä kertaa. Meille kaikille niin rakkaassa paikassa. Meidän kotona, Hakametsässä. Piirit Hakametsän katossa ovat osa hienoa tarinaa. Tarinaa, johon me haluamme kirjoittaa uusia sivuja. Tarinaa, jota me kerromme ylpeän sukupolvelta toiselle. Näin, siinä oli vähän fiilistelyä, minkälaiset tunnelmat Tuukalla. Aika hienot, että kyllähän siinä aika iso ero on, että finaaleissa, että voittaako vai hävitäänkö se, että molempia on päässyt kokemaan ja yleensä voittajat vaan muistetaan, että niin se menee tuossa, että moni yksilölaji, jossa saatetaan mitalli, hopea ja pronssi voittaakin, niin tämmöisessä jääkiekossa niin kyllä hopea on aina hävitty. Näinhän se menee. Sä olit hei mukana myöskin 2003. Oulun Raksilassa Pirneksen Essi ratkaisi ottelun ja siitä alkoi juhlat, niin minkälaisia muistoja siitä? Niin kuin sanoin, että siitä on niin pitkä aika, että ei sillain, ja olin itsekin aika nuori kaveri siihen aikaan, mutta silloin sitä tuntui, että tämä varmaan niin kuin useamminkin voitetaan, ja sitten menikin aika pitkä aika, kun seuraavan kerran pääsi voittamaan, että ei kovin helppoa päästä, ja tässä nyt kumminkin niin kuin Tapparalla on joka vuosi se mahdollisuus, että käytännössä voittaa se, ainakin viimeiseen 10 vuoteen on ollut joka vuosi se mahdollisuus pärjätä. En usko, että kovin monella muulla joukkueella, niin kyllä se melkein kauden alussa tietää, että mihinkä niillä rahkeet riittää, että onko niiden Kanadan malja se, että ne on 10 vai mikä. Että on liigassa joskus ilmeisesti juhlittu Mestiksenkin mestaruutta. Niin. Joku joukkue. En tiedä siitä, mutta 2003 mestaruusjoukkueessa oli yksi pelaaja, myöskin 88 mestaruusjoukkueesta, Janne Ojanen. Minkälainen kapteeni Janne on? No Jannehan nyt kai, hän on ihan turha sen enempää hehkutella. Kaikki tietää sen saavutukset ihan niin kuin joka paikassa ja se oli itsellekin semmoinen niin kuin idoli tietysti aikaisemmin. Kattellut, kun Juti ja Janne on operoinut liigassa ja sitten kun on päässyt tuommoisten jätkien kanssa pelaamaan, niin kyllähän niitä on kattonut aina ylöspäin. Mutta se, mikä on hienointa ehkä hänessäkin, että minkälainen persoona se on sitten ollut kaikille jätkille tuo kopissa, niin silloin kun on tullut siihen ensimmäistä kertaa siihen joukkueeseen, niin ehkä se arvostus niin kuin sitä kautta enemmän on vielä noussut häntä kohtaan kuin se, että minkälaisia saavutuksia tai tämmöisiä hän on tehnyt, että ihmisinähän tässä, niin kuin, mä pystyn ihan ihmisenäkin sanoa, että hän on kyllä niin hieno ihminen kuin voi olla ja voi. Niin aika semmoinen tapparahenkinen nöyrä ollut aina. Niin, ehkä jopa vähän liiankin nöyrä että vähän niin kuin Ilveksessä toi Raipe, että vähän ehkä liiankin nöyrä, että, mutta molemmat hienoja miehiä ja ovat tehneet aika huikeita juttuja. Nimenomaan. Tappara on nostanut Kanadan maalia Hakametsässä, nimenomaan Hakametsässä 5 kertaa, ja sä olit mukana viimeisimmällä 2016. Se oli aika hieno kevät.
se oli hieno kivät ja se oli niin kuin, se on niin kuin hienoa, että se on päässyt täällä nimenomaan täällä Hakametsässä. Ja ehkä vielä tulevaisuudessa ehkä sitä vielä arvostaa vielä enemmän, kun tässä vielä tulee hallin vaihto, että on päässyt täällä legendaarissa Hakametsässä sen nostaa. Ja kyllähän se kotiyleisö, kun pääsee sen näkemään, niin ei sitä kauhean moni tamperelainen ole päässyt. Että kuinkahan 7300 oli silloin, niin kuinka monta on sitten ollut 80-luvulla katsojia, että ketkä on päässyt ihan oikeasti paikan päällä näkemään se. Niin ja se on poikkeuksellinen tunnelma siinä nimenomaan siinä 16 vuoden ratkaisufinaalissa, missä esimerkiksi Patrick Laine teki sen tasoitusmaali ja Haapala Henkka sitten sen voittomaaliksi jääneen maalin, mutta kun ne maalit tuli, niin toi betoni tärisi täällä Hakametsässä. Niin onhan se jotain erittäin spesiaalia. Onhan se ja siis nimenomaan joku Patrick Laine, minkälaisen kevään hän silloin pelasi tai no nuorten kisojen jälkeen, niin minkälaisia lyönnissä ja minkälaiset playoffit se pelasi, niin kyllähän se oli yksi semmoinen kaveri, joka niin kuin oli ratkaisi sen mestaruuden silloin. Mutta nyt ruvetaan siirtämään katseita tän illan otteluun. Kuten puhuttiin, niin eilen Tapparan valmistautuminen ei ollut sitä, mitä pitäisi olla. Sun kanssa ollaan puhuttu, että on viime aikoina muutenkin ollut ensimmäiset erät on ollut todella haastavia, niin mitä luulet, mistä se johtuu? No eilinkin varmaan se valmistautuminen ja kyllä siinä varmasti jätkät on niin kuin ladannut siihen, mutta en tiedä sitten, että yllättikö esimerkiksi Ilves sitten jollain tavalla siinä alussa, että ne pystyi niin kuin haastamaan. Ja Ilves oli kyllä niin kuin se oli aloitteellisempi, ne luisteli ja ne taklas enemmän ja sitten se on, kun sä jäät pikkasen jälkeen, niin varsinkin eilen, niin ei sitä oikein pystynyt kääntämään missään vaiheessa peliä. Niin ja sulle esiteltiin tämmöinen kysymyskin, nyt en ihan sanasta sanaa muista, miten se meni, toivottavasti muistan jotenkin oikein tämän Tappara CEO-palstalla. Eilen tuli tosi paljon merkkausvirheitä meille, mistä tuli myöskin maaleja omiin, tosi poikkeuksellisia, että omassa päässä ollaan niinkin niin sanotusti kujalla, niin mitä luulet, mistä tämä johtuu? No siis, kiekon menetykset on aina pahoja, jos sä menetät ne tietyssä paikassa kenttää, niin niitä on vaikea sitten enää paikata. Totta kai se, oliko se nyt toinen vai mikä maali se, missä jäi sitten ihan kaverin lapa pelaamatta pois, niin se nyt on ihan sitten tämmöinen niin sanottu yksilöhomma, mutta siinä toisessa niin kun jätkät on vähän lähdössä hyökkää jo, niin sitä on vaikea sen jälkeen enää paikata, kun sä satanolla häviät sen tilanteen. Mutta kyllähän eilen tuli virheitä niin kuin lukematon määrä, että se, mistä me ollaan nyt tässä päästy jo eroon tällä kevätpuolella, niin niitä taas eilen näkyy aika paljon. Ja en tiedä sitten, vaikuttaako se, että tässä on ollut paljon pelikuormaa tietyillä jätkillä, koska virheitä tuli eilen kaikille. Ei tullut vaan joillekin, vaan tuli eilen kaikille, että meidän kärkiäijäkin niin ei ollut ihan sillä tasolla, millä pitää olla. Että ja nyt on kumminkin tullut jätkiä takaisin, että, mutta ehkä se ottaa oman aikansa taas, että tuo porukka rupeaa pääsee taas jyvälle toisistansa ja siellä on vähän sekoiteltu kenttiä ja sun muuta, että tänään nähdään, että minkälainen Tappara sieltä lähtee sitten käyntiin heti alusta. Että. Niin, eiliseen peliin saatiin Smeikkali ja Moravčikki takaisin ja Moravčikki nimenomaan meillä puolustuspäässä, niin hän on aika iso palanen, toki pieni poissaolo, niin varmasti tänään huomattavasti parempi kuin eilen. No varmasti se pelituntuma hänelläkin, niin pääsee paremmin ja paremmin mukaan tässä näin ja vielä odotellaan kemiläistä sinne jossain vaiheessa toivottavasti saadaan ja kyllähän tuossa nyt kaikki on päässyt pelaan, että nyt ei voi enää mennä sen taakse, että jollain olisi niin kuin pelituntumaa ja haettaisiin. Moravčikki nyt on ainoa, hän saa peliaikaa ja hän pääsee kuntoon tässä, se on pommin varma jätkä, mutta kyllä mä niin toivon, että nämä kaikki meidän jätkät niin pystyy niin kuin pelaan sillä tasolla, miltä niiltä odotetaan. Mennään tarkemmin kokoonpanoihin hieman myöhemmin, mutta eiliseen otteluun niin Jussi Tapola laittoi ykkösketjun vasempaan laitaan Jere Henrikssonin. Aika iso luottamuksen osoitus myöskin Jerelle. On. Henrikssonihan on pelannut hyvin meillä neloskentässä ja tehnyt paljon pisteitä A-junioreissa, melkein 2 pistettä per peli.
Eli kaikki tietää, että sillä on niin kuin hyökkäyspäähän taitoa. Ja en yhtään ihmettele sitä, että hän on laitettu siihen ykkösen ketjuun. Mutta sitä, mitä mä toivoisin, että hän saisi myös sitten ykkösketjun peliajan, että 10 minuuttia ykkösketjun kaverille, niin se on ihan liian vähän, että jos annetaan mahdollisuus, niin sitten pitää antaa mun mielestä kunnolla. Niin ja tietysti eilen tuli jäähyä jonkun verran, niin sehän totta kai vaikuttaa sitten siihen peliaikaan. Vaikuttaa, mutta niin kuin sanoin, niin jos olet ykkösketjussa, niin sun pitää pelata silloin ykkösketjun minuutteja, että ei sitä voi odottaa tulossa tai tämmöistä niin kuin joka pelaa näiden jätkien kanssa, niin sitten pitäisi antaa kunnolla sitten mahdollisuus ja katsoa, että mihinkä pojan rahkeet riittää. Että meillä on paljon äijiä nyt ja niitä on tosiaan sekoiteltu nyt näihin kenttiin. Että... Mutta toivottavasti tänään olisi ehjempi peli siinä mielessä, että nähtäisi mihinkä hän pystyy. Että kyllä eilenkin pari paikkaa oli, että niistä vaan pitää tehdä maalista. Joo, ja toivotaan, että se myöskin maalin muodossa tänään menee eteenpäin. Sitten mennään eiliseen peliin vielä, Vaishokkeen älykiekkodatan kautta, eli mitä eilen nähtiin. Katsotaan, miltä se näyttää tuolla tilastoissa. Eli kiekon hallintahan oli Tapparalla. Aloitusvoittoja myöskin, mutta niin kuin viimeksi puhuttiin, niin pelkällä kiekon hallinnalla, kun ei saa yhtään pistettä. Ei sillä saa, ja sitten kyllähän sitä kiekkoa voi hallita, mutta ne paikat, mitä me annettiin eilen, niin ne niin kuin on siinä... Että molemmat maalivahdit, totta kai Mäkiniemi pelasi hyvän pelin eilen, oli tosi varma. Heljanko pelasi hyvän pelin myös. Eka maali ehkä olisi voinut ottaa, mutta muuten pelasi, että maalivahteja ei voisi syyttää, mutta virheiden määrä, mikä tuli nimenomaan Tapparalle, niin se oli niinku semmoinen, mikä yllätti minut. Niin, nimenomaan näin. Ja just se ensimmäinen erä, se ei oikein missä vaiheessa päästy. Niin kuin sanottu, niin ei ota Ilvekseltä mitään pois. He oli erittäin valmiita, he pelasivat erittäin energisesti, mutta me jäätiin vähän telineisiin heti sitä erää. Vähän jäätiin ja sitten tietysti toisessa erässä, mistä päästiin vähän paremmin mukaan, niin sitten Ilves pääsi kumminkin johtoon siinä heti. Ja vaikka saatiin tasoitus, niin silti vielä niin kuin siinä erällä niin jäätiin sitä alakynteen ja sitten vielä toisen erän loppuun se 3-1 maali, mikä oli niin kuin paha. Niin ei me sitten oli vaikea enää nousta siihen kolmanteen, vaikka itse kyllä uskoin, että tässä vielä saadaan kirinvaihde, mutta ei se sitten oikeasti tullut oikein missään vaiheessa. Niin, viimeksi puhuttiin sun kanssa siitä, että se maalihinta omiin pitää olla tosi kova, niin ehkä se oli eilen sitten kuitenkin meidän omista virheistä Ilves pääsi sitten rokattu. No ihan täysin, että semmoisia virheitä, mitä syksyllä nähtiin, niin niitä nähtiin myös eilen. Toivottavasti tänään semmoisia virheitä ei nähdä. Sitten mennään eteenpäin älykiekkodatan parissa eilisen otteluun viitaten. Eli näitä, mitä katsottiin viimeksi, siinä on luistelumatkat, etenemät syötöillä ja sitten laukaukset. Ja kyllähän laukauksista pystyy esimerkiksi päättelemään sen, että meillä oli sitä hallintaa, mutta täytyy nostaa Ilveksen nuorelle Mäkiniemelle erittäin korkealle hattua eilisestä ottelusta. Joo, täytyy nostaa ja siis... Mitään ottamatta keltään pois, niin vaikka yleensä aina kun ollaan vähän taka-ajossa, niin silloinhan periaatteessa hallitaan peliä ja varsinkin kun on kaksi tasasta joukkuetta, niin melkein aina niin se toinen, joka on tappioasemassa, niin se puolustaa enemmän ja toinen saa enemmän paikkoja ja laukauksia. Se on sitten eri asia, että mistä ne laukaukset tulee ja minkälaisia paikkoja. Ja ei me nyt niin, kyllä meillä oli läpiajo Levtsillä ja tämmöisiä, mistä olisi tietysti voinut tehdä maalin, mutta se, että ei me kyllä oikeasti oltu sitten, kun me oltiin tappioasemassa, niin ei me sitten oltu lähelläkään sitä, että me oltaisiin päästy tasoihin. Niin, näin se oli. Sitten eteenpäin älykiekkodatan parissa ja tässä on nämä siniviivan ylitykset, niitähän meillä oli reilusti ja myöskin keskeytettyjä hyökkäyksiä on, niin kuin viimeksikin oli hyvin meillä, mutta tällä kertaa se ei sitten tuosta ollut näkynyt. Ei se näkynyt ja vähän ollaan niin kuin tilastojen valossa ollaan niin kuin oltu edellä. Se on vähän kuin valmentajat laskee maalipaikkoja, niin monesti ne voi näyttää molemmilla joukkoilla erilaisilta todennäköisesti, riippuen kuka niitä katsoo, mutta näähän ei sinänsä valehtele, mutta tulostaululla vaan oli eri, mitä niin kuin
nämä näyttää. Joo, kyllä. Ja ihan oikeutetusti toki. Ihan oikeutetusti, että olisi kiva nähdä tämmöisiä, että paljonko taklauksia oli eilen ja tämmöisiä tilastoja myös, koska niistä näkisi myös, että ehkä sen, että mitenkä jätkät on oikeasti siellä ollut, että jos me ollaan hävitty nekin 10, niin sitten ollaan oltu niin kuin asenteessa vähän jäljessä. Niin, en tiedä siitä. Jussi Tapolahan sanoi eilen lehdistötilaisuudessa pelin jälkeen, että eilen joukkue noudatti hallituksen ohjeita ja oli etätöissä. Niin. Ensimmäisen erän osalta siis. Joo, se on. Se on ihan hyvä letkautus kyllä, ja tota, niinhän se varmaan oli. Ja kyllä mä uskon, että eilen on pelin jälkeen käyty aika pitkää palaveria tuolla nimenomaan tästä pelien lähdöstä, koska keskiviikkona oli samalla lailla, oltiin telineissä se ensimmäinen erä, että ja eilen ei pystytty sitä ihan kääntämään sitten loppupeleistä samalla lailla, mitä parannettiin KK-pelissä, niin KK-pelissähän kolmas erä oli se, että vastustaja ei päässyt omista suurin piirtein mihinkään, ja se oli vain ajan kysymys, kun tullaan tasoihin ja tehdään voittomaali, että mutta eilen ei pystytty ihan niin hyvin kääntämään, koska Ilves pelasi hyvin. Kyllä, nimenomaan näin. Sitten siirrytään katseita tämän illan kamppailuun ja aloitetaan se sarjataulukon kautta. Niin nähdään, mistä asetelmista illan kamppailuun lähdetään. Tappara tosiaan tällä hetkellä siellä 6 ja Sportti siellä 10. Molemmille isot pisteet jaossa tänään. On joo. Molemmilla on isot pisteet ja Tapparahan nyt on keikkunut tuossa nytten samoilla sijoilla. Ei olla pystytty ottaa nytten viime aikoina sitä yhtä steppiä, että oltaisiin 2-3 voittoa. Nyt ollaan menty vähän voittotappio tässä näin. Se on hyvä asia, että me ei olla missään tappioputkissa oltu ollenkaan. Että tota, se on hyvä asia, että käytännössä ollaan pystytty aina, jos on tullut yksi tappio, niin aina pystytty kääntämään seuraavaan peliin sitten jo tulostakin. Ja, mutta tänään olisi ilmeisesti sitten taas se voiton aika, että jos vanhat merkit paikkansa pitää, mutta meidän täytyisi päästä nyt taas vähän voittoputkienkin tielle, niin me noustaisi tuosta äkkiä aika monta sijaa. Niin, Ville käyttäisi tässä varmaan termiä, että kasvojen pesuhommia myöskin käsien pesuhommien ohella tarjolla tänään. On, sitä on tarjolla tänään ja toivottavasti siellä nyt on niin kuin myös tason nostoa, että se mitä eilen oli, niin siellä oli tietyillä profiiliäjillä, niin oli vähän välipeli. Ne oli vähän, en nyt sano huonolla asenteella, vaan pelasivat huonosti, tekivät niitä virheitä, mitä ei ole totuttu niitä näkemään, niin toivotaan, että tänään he ovat omalla tasollaan, niin mä luulen, että se riittää aika pitkälle. Niin on pakkokin olla, jos meinaa Sportin voittaa. Sportti on erinomaisessa iskussa tällä hetkellä. No hyvässä iskussa, ja sitten kun katsoo niiden tuota rosteria, niin nehän on tässä näin, jos miettii, että kauden aikana, joka on niin kuin parantunut, niin he ovat semmoinen joukkue, mikä on niin kuin parantunut ja saanut sinne ihan pelimiehiä, että se kyllä näyttää niin kuin pelkästään paperilla jo näyttää ihan varten aloittaa jääkiekkojoukkue. Kyllä. Sitten katsotaan Tappara ja Sportin väliset kohtaamiset tältä kaudelta. Minkälaisia tilastoja, niin tästä se nähdään. Sportti on ollut niskan päällä näissä otteluissa ja helmikuussa viimeksi pelattiin Vaasassa ja sieltä haettiin 1-4 voitto. Joo, että tuossa toi oli tuota, kun Tapparalla oli peli kulki ja pelattiin 10 pelin voittoputki, että Sportti jäi siinäkin jalkoihin ja eikä ollut mitään palaa tuossa pelissä, mutta syksyllä oli vaikeeta ja mitä pelejä kattelin täällä näin, niin kyllähän se oli, Sportti pelasi semmoista peliä, että eihän niitä vastaan ole kiva pelata, siellä on 5 äijää ollut keskialueella ja toivottavasti nyt materiaali on sen verran parempi, että he pystyvät koittaa jo pelata tätä niin sanottua nykyjääkiekkoa, että vähän mentäisi muutakin. Mutta totta kai, ainoa mikä millä on merkitystä on sillä voittamisella ja se, monesti se puolustus voi olla paras tapa siihen voittamiseen. Niin ja se tapa, millä se voitto tulee, se on sitten ihan sivuseikka. Se on ihan sivuseikka, se on ihan sivuseikka noille valmentajille ja joukkueelle. Siellä lasketaan vain pisteitä, että se on ehkä enemmän tämä yleisö ja asiantuntijat, jotka sitten voi purnata näistä pelityyleistä ja mikä on meidän peli ja sun muuta, niin, mutta toivottavasti mä toivoisin vaan, että koska itse on kivempi katsella pelejä, kun siellä vähän tapahtuu. Nimenomaan näin. Sitten jos katsotaan joukkueiden 5 viimeistä ottelua, miltä se näyttää Tapparaahan. Siinä on nyt tullut noita punaisia täpliä mukaan ja Sportilla
näyttää ihan hyvältä toi heidän tekeminen. Siellä on iso maalinen peli Ilvestä vastaan, mikä kääntyi voitoksi. Sitten tosiaan eilen HPK kotona 6-1 voitto Sportille siitä, niin kyllähän ainakin eilen on hyökännyt. Eilen on hyökännyt ja varmaan eilen teki ihan hyvällä prosentillakin maaleja, että ei siellä ole paras päivä tätä Laurikaisellakaan, että vaikka hyvä maalivahti onkin, niin kyllä sinne vähän tuppas menee semmosia, mikä ei ihan välttämättä aina pitäisi mennäkään, mutta ovat kyenneet tekemään tulosta ja tulee erittäin mielenkiintoinen ottelu, että en ole Sportin pelejä nyt tässä edes kattelukaan pitkään aikaa ja mielenkiinnolla odotan, että mitä Risto on sinne, koska Ristohan sanoi tuossa noin, että he ovat pelanneet hyvin viime aikoina. Ja ovat saaneet nimenomaan omaa peliänsä, sitä mitä ne on halunnutkin. Niin kiva nähdä, että mitä se nyt sitten on. Niin, mielenkiintoinen pelaaja liittyy juuri Vaasan Sporttiin. Raitin puolustaja Luke Green, Winnipeg Jetsin kolmannen kerroksen varaus 2016 vuodelta. Aika mielenkiintoinen hankinta. On joo, mielenkiintoinen hankinta ja mielenkiintoinen, että on pelannut 2 minuuttia eilen, että se ei ainakaan ole puhki. Kävi testaan terotuksen, että niin. On ok. Hänhän pelasi tosiaan Manitoban Moosissa Joona Pesä Luodon joukkuekaverina tällä kaudella. Onkohan Luoto sitä suositellut? En tiedä, pitäisikö mä ottaa puhelu sille tässä, kun peli alkaa. Teamsi. Niin, voidaan ottaa Teamsi. Sitten joukkueiden parhaat pistemiehet ja Tapparallahan kultakypärää kantaa. Niin kuin aikaisemminkin ollaan hämmästelty, niin Kristian Kuusela ja Sportista sitten vuorostaan Sebastian Stolberg. Niin, 11 maalia Stolberilla. Se on ihan hyvin tehnyt maaleja tällä kaudella. On tehnyt hyvin maaleja ja siinä aika tasaisesti tuolla Sportissa niin pisteet ja jakautunut, mutta hän on tehnyt eniten joukkoista maaleja ja kumminkin painaa ykköskentässä ja pääsee pelaan, että saas nähdä. Nimenomaan, Chrisseillä tosiaan syöttöjä on aika paljon ja toivotaan, että niitä tänään tulee lisää. Joo, kyllä niitä varmasti tulee, että vaikka eilen saikin yhden syötön, niin meinasin sanoa jo, että ei ole kahta peliä jää ilman pisteitä, no mutta ei jää kahta peliä ilman, että tulee tuplapiste. Niin, se nähdään tänään, miten tapahtuu. Sitten mennään joukkoiden kokoonpanoihin ja se aloitetaan Tapparan osalta, eli hyökkäysketjut on täysin samat kuin eilen ja puolustajissa sitten Kinnunen ja Utunen vaihtaa paikkaa. Joo. Se nyt on sinänsä sama, kun siellä on 7 pakkia ja niitä kumminkin vähän kierrätellään, että kuka siellä nyt on ykkösessä ja kuka kolmosessa, ainakin tällä hetkellä Kinnunen on kumminkin pelannut käytännössä koko kauden on mun mielestä pelannut hyvin ja mennyt jopa eteenpäin, että mitä tähän nyt sanoo, Matuskin oli eilen vähän semmoinen, että tuli vähän virheitä semmoisia, mitä häneltä ei niin paljon ole tullut ja tänään hänen tarvii myös saada vetoja tuonne maalille asti, että eilen aika monta osui blokkiin, että se on kuitenkin niin iso kaveri tuossa meidän joukkueessa, että ja pelaa niin paljon, että hänen pitää pystyä joka ilta parhaimpaansa. Kyllä, tänään Tapparan maalilla ensimmäinen kerta Hakametsässä tolppien välissä Kari Piiroinen. Joo. Mielenkiintoinen homma. Joo, siis olen toivonut, että hän pääsee niin kuin täälläkin näyttää kyntensä ja hän pelasi sen ensimmäisen pelin, minkä pelasi, niin pelasi tosi hyvin että se on kumminkin näitä Tapparan niin kuin nuoria jätkiä ja kumminkin junnukisat ja tämmöiset oli siellä ykkösmaalivahtina, että hienoa, että hän nyt saa taas mahdollisuuden. Helianko on pelannut hyvin, ollut tosi hyvä viime aikoina, että se on vaan positiivista, että meillä on näin monta hyvää maalivahtia. Sitten voitaisiin ottaa, koska kello on noin paljon, niin seuraa näitä 3 kappaletta, mitä tänään lähdemme seuraamaan, kun ottelu alkaa. Eli Tapparan valmistautuminen, se on iso juttu, että kuinka joukkue tulee ensimmäisen erä. Eilen on käyty palavereita varmasti aika paljon ja mietitty, että mikä meni vikaan. Ja tänään mä luulen, että tänään ainakin Porteista pitäisi lähteä aika lailla erilainen Tappara, minkälainen on kahteen nyt viimeiseen peliin lähtee. Näin toivotaan. Sitten toinen Sportilla viikon 4. peli. Varmasti rupeaa jossain vaiheessa näkyy. Meillä 3. ja heillä 4. Niin, tässä on kyllä pelattu niin paljon koko ajan joka joukkue, että joo, 4. peli, 3. peli.
kyllähän se kolmaskin peli ja back-to-back peli Tapparallakin, että onko siinä nyt sitten niin hirveä iso ero. Niin, ja sitten tämä viimeinen, että onko se eilinen peli nollattu. Uskaltaisin väittää, että on. Kyllä se on nollattu ja mä veikkaan, että siellä on Tapalakin varmaan tehnyt oman osansa siihen, että jätket on varmasti sen nollannut. Että tota, melkein kaikki muut pelit, jos hävitään, niin voi saa ehkä antaa anteeksi, mutta jos Ilvekselle hävitään, niin sitä ei kyllä niin kuin hevillä anneta anteeksi. Kyllä, nimenomaan näin. Nyt siinä vähän liikaa tunnetta. Muistutetaan vielä ihmisiä, että Anton Levtsin mailla arvotaan tänään ja voit osallistua arvontaan nostamalla virtuaalilipun tämän illan kamppailuun ja kannattaa tehdä se heti. Kello 18 mennessä tulee virtuaalille postokset pääsevät mukaan arvontaan, mutta erätauolla jatketaan Kirvestyvän studiosta ja nyt lähdetään katsomaan matsia joko C-Modelle tai Telia TV-pari. Käväistiin siellä näissä, mitä nimeä sitten käytetäänkin ensimmäisellä kierroksella taikka sääliplayereissa, miten vain, ja tuolloin TPS oli parempi, mutta kyllä Vaasassa on tehty määrätietoista ja pitkäjänteistä työtä, ja sitä Risto Duffa edustaa parhaimmillaan. Hän luotsaa joukkuetta tähän kamppailuun, joukkuetta, joka voitti eilen HPK:n kuntopuntarin parhaan joukkueen lukemin 6-1, ja edellisellä kierroksella voittolaukauskilpailussa pitkän voittoputkensa päätti puolestaan sitten IFK, kun nyt tulee tuttu mies, joka on saman tien iskeä, Olavi Vauhkonen, B-pisteiden välistä rystylaukaus, joka kuitenkin Kari Piiroinen ilman ongelmia pysäyttää. Olavi Vauhkonen aloitti kauden Tapparassa, pelasi siinä, oli kuitenkin syrjässä loukkaantumisten ja muiden syiden vuoksi jonkun verran, ja sitten päädyttiin tämän vuoden puolella siihen, että mies siirtyi Vaasaan, missä hän on ennenkin pelannut, ja näin viime kierroksilla varsin koviin tehoin yltänyt Vauhkonen edustaa Sporttia tänään.
ainakin ykkösketjussa. Kun nyt jäälle tulee sitten Niklas Luseniuksen yhdistelmä. Lusenius on pelaaja, joka on hänkin Tapparassa pelannut, mutta viimeisimmät menestysvuodet ennen Vaasaa ajoittuvat Hämeenlinnaan HPK-mestaruuteen. Santtu Kinnunen laukoo ja Rasmus Reijola ohjaa kilvellään kiekon päätyverkkoihin, eli nyt mennään eikä meinata. Molemmissa päädyissä jo yksi tällainen ihan maalin arvoinen temppu, mutta vasta puoli minuuttia pelattuna Santtu Kinnunen laukoi tuon. Ketjua johtaa Anton Levci, joka oli Mikkelissä saamansa tällin jälkeen jonkun verran kymmenkunta kierrosta syrjässä, on palannut nyt kuitenkin tontilleen ja pystyy paremmin ja paremmin peli peliltä vastaamaan huutoon. Miehellä tehoja lähes 30 jo otteluista ennen tuota sairaslomaa ja nyt sitten johtaa tätä kakkosketjua. Poikittaissyötällä haetaan Juho Tommilaa, mutta Tommila saa kiekon vasta laidan kautta ja jatkotilanteesta kiekko suuntautuu yli reunuksen. Siitä pelikatko tällä erää ja näin edelleen vasta vajaa 40 sekuntia pelattuna, kun kolmosketjuja haetaan jo kentälle. Eli tässä nyt mennään hyvin rikkonaissa merkeissä, mutta hyvin määrätietoisesti peliä viedään suuntaan jos toiseenkin. Tapparalta jäälle luistelee nyt Otto Rauhalan johtama yhdistelmä, jossa laidoilla ovat eiliseen tapaan Jirsi Smeikal ja Jukka Peltola ja vastaan asettuu Erik Riskan johtama yhdistelmä. Tänään vaasalais kokoonpano on laadittu siten, että Riskat eivät ole samassa ketjussa, vaan johtavat omia ketjujaan. Erik Riska kolmosen keskellä ja Filip Riska nelosen keskellä. Erik Riskalla rinnalla on Lari Heikkinen, joka on ensimmäisessä liigaottelussaan, ja sitten Sebastian Stolberg, joka on puolestaan joukkueen paras pistemies 25 pinnalla, kaveri, joka täyttää tänään 31 vuotta ja on ollut ilmeinen vahvistus joukkueelleen. Aloitus tulee seuraavaksi Tappara-alueelta ja siinä Erik Riska ja Otto Rauhala vastakkain. Riska ennakoi, käsi nousee, pillisoi, kiekkoa ei näy, ei kuulu. Uusi yritys ja nyt saadaan kiekkokin peliin. Rauhala kääntää kiekon puolustukseen. Parlett saa liian nopean syötön siitä takaisin. Piironen puuttuu peliin. Sitten Suhonen lyö kiekon ränniin. Huolimatonta on Tapparan avauspeli tässä. Mutta nyt päästään vauhtiin, kun keskeltä kiittää alueelle Smeikal. Syöttö osuu vastustajan lapaan. Smeikal hakee kiekkoa itse uudelleen. Ahtaasta paikasta homma ei toimi. Stolberg pääsee käynnistämään vastahyökkäyksen. Ja sportketju tulee koko kentän leveysenä rintamana alueelle. Stolberg laukoo pienestä kulmasta. Piironen toimii äärimmäisen rauhallisesti, pudottaa kiekon eteensä ja sulkee sen sitten jäätä vasten. Ja nyt näyttää siltä, että Lari Heikkinen intoutuu ensimmäisessä vaihdossaan oikein toden teolla. Mutta seurataanpa tilannetta ja nähdään sitten, millaiseksi tuo rooli liigajäällä asettuu. Ei muuta kuin nippanappa reilu minuutti pelattuna ja nelosketjuja kentälle. Näin näyttää homma rullaavan Tapparaleirissä. Siellä on Jarkko Mallisen johtama yhdistelmä nyt jo jäällä. Mallisella eiliseen tapaan rinnallaan Lassi Vanhatalo ja Kasper Sivontaival, kun sieltä vielä Suhonen on palaamassa vaihtoaitioon. Näin ollaan pikkuhiljaa valmiina ja Filip Riska ottaa puolestaan sitten sentterin tontin. Filip Riskahan on Risto Duffan oikea luottosoturi. Siihen voidaan palata vielä, kun nyt Vanttaja laukoo. Kiekko tulee pelattavaksi. Vanttaja lyö kuin lentopallossa kiekkoa eteenpäin. Sitten tulee rännisyöttö ja siinä blokataan Vanhatalo, joten pitkää kiekkoa ei tule, vaikka lätkä lippuu tuonne Sport päätyyn. Malinen sulkee hyvin kaistaa. Ahdasta on. Aktiivisesti pelaa varsinkin omalla alueellaan tässä Sport-yhdistelmä. Ja sitten tulee maalin takaa avaus. Laidasta haetaan kärkimiestä. Siinä on Utunen, joka jää nyt hieman välitilaan tuossa, kun vastaan rynnistää Widgren. Sitten avaus Tapparalta laidan kautta. Osoite ole paras mahdollinen. Kiekon saa Sport-puolustus ja sieltä lähtee seuraava hyökkäys rakentumaan. Gröndahl ohjaa kiekon Tappara-alueelle. Tappara-puolustuksessa pakki syöttö ja sitten hakee kärjestä tilannetta Utunen. Tuo syöttö tulee sitten, että se ohjautuu nyt Kristian Kuuselan lavasta päätyverkkoihin, eli vielä tämäkään mato koukussa ei kiemurtele sillä tavoin, että se veisi peliä eteenpäin, mutta suunta on oikea vastustajan kenttäpäätyä kohden, ja jos eilen oli hieman kohellusta kentällä puolin, jos toisinkin, niin toivon mukaan tänään päämäärä, se että kumi saadaan kaverin verkkoon, on kirkkaampana mielessä. Gröndahl, siitä lähtee Valtteri Viljanen kiekon perialueen päätyyn. Pienikokoinen puolustaja, joka onnistui eilen kahdesti maalinteossa. Näin yrittää siitä Tappara pois alueelta. Ahdasta kuitenkin on. Vauhkonen ei saa kiekkoa pidettyä. Sitten Kuusela nostaa kiekon hyökkäysalueelle. Turo Asplund pääsee katkoon. Kinnunen katkaisee puolestaan Asplundin syötön. Ja nyt tulee Tappara hyvin. Kinnunen lyö
bailaa kenttään, eli täällä olisi vetopaikka. Sitten ajetaan Viljanen ja puolestaan Henrikssonia reunukseen. Olavi Vauhkonen evittää puolustusta esimerkillisesti ja hakee sieltä kiekkoa, mutta miten käy? Lätkän ottaa Tappara, hienosti karvaa tilanteen Virta, ja sitten olisi paikka laukoa. Suonen tulee tontille laukoon, mutta Rasmus Reijola kaappaa kiekon hanskaansa ja edelleenkään Tapparalta ei avausmaalia Sportverkkoon Tamparalla nähdä. Siellä kuten kerrottua kahdesti joukkueet ovat kohdanneet täällä 5 kertaa kaiken kaikkiaan tällä kaudella. Ja molemmat ottelut Tampereella ovat päättyneet lopputulokseen, jossa Tapparalla ei osumaa ole ollut. Ensimmäinen päättyi Jonne Virtasen ratkaisuosumaan jatkoajalla 0-1 ja toisen Tappara hävisi 0-3 siten, että viimeinen vyötiin tyhjiin. Lusenius aloitukseen Tapparan Lipsia vastaan. Kiekkokulmauksen Tommila. Lepchi pääsee katkoon, mutta nyt ei tartu kiekko lapaan ja Sport käynnistää vastahyökkäystään. Hyvä katko keskialueella Lepchiltä. Hän hakee Bertrandia laidasta. Tommila peruuttaa omaan päätyyn ja kääntyy kulmauksesta. Tapparan puolustus ja karvaus näyttäisi olevan kohdillaan. Ja erinomainen katko tulee Tanukselta, joka etenee tontille laukoon, mutta laukoo hieman yli maalin. Lasit helisevät, verkko ei, ja näin on puolestaan sitten vastahyökkäystä käynnistämässä jo Liuksiala. Juho Liuksiala, joka Ilves vuosinaan tälläsi verkkoja melko tavalla ja Vaasassakin onnistui aluksi, mutta tämä kausi on ollut vaikea. Nyt tulee Bertrand syöttö maalille. Kiekko tulee torjunnasta peliin. Bertrand kiitää paikalle ja ottaa sen itselleen. Pomppivan kiekon taltuttamisessa kuitenkin vaikeuksia ja Tappara puolustus keskialueelta valmiina avaamaan uutta hyökkäystä. Erik Riska tulee kentälle samalla myöskin. Muutoin orkesteri vaihtuu, Tapparalla kiekko omalla alueella, mutta vaikeuksia saada peliä liikkeelle. Kiekko päätyy, Lari Heikkinen, vaarallinen syöttö maalille ja siinä on tontti. Mutta Erik Riska laukoo nyt vuorostaan taivaille, sitten Stolberg maalin takana. Tappara puolustus on iholla, Moravcik ajaa miehen reunukseen, mutta Sportilla on myöskin vahva ote tilanteeseen. Siitä Erik Riska löytää Stolbergin kulmauksesta, Stolberg vaikeasti vastaanottava tilanteessa Utuselle. Moravcik pistää kiekkoa ränniin, kippari Peltola ottaa kiekon, rauhoittaa tilanteen syöttöön maalin taustalle ja siitä lähtee peliä rakentamaan. Näin kipparit vastakkain, kun Erik Riska siinä johti ketjua puolestaan Sportilta. Tappara avaus menee lavan kautta päätyyn, Smeikkaliin lapaan kiekko ei tartu. Gröndahl syöttömaalin taitse, Viljanen. Simon Taival ajaa iholle, mutta avaus ennättää lähteä. Ja tästä olisi pitkä kiekko muutoin tulossa, mutta suoranta kiekko on ensimmäisenä. Sitten Vanhatalo, hyvä, nopea ratkaisu ja avaus Simon Taipaleelle. Simon Taival, ratkaisu kestää. Nyt menee kyllä kiekoton mies kamalan näköisesti nurin. Mitä siellä oikein tapahtuu? Päätään pidellen on Tappara pelaaja kentässä. Tämän soisi näkemänsä uudelleen. Se tapahtuu siinä määrin pelin ulkopuolella, että mitä siellä oikein tapahtuu. Siinä on Malisella loukkaantumisriski aivan tapissa. Suoranta on kaveri, joka lähtee boksiin. Erik Riska lähtee haastamaan tuomareita. Mikä on ratkaisu, mikä on rike ja mikä on jäähyn kesto? Siitä neuvottelevat tällä hetkellä myös Jarno Heikkinen ja Jari Suorsa, jotka ja estäminen on jäähyn syynä. No se on selviö. Miehellä ei ole kiekkoa mailla halmeilla ja yhtäkkiä hän on akselinsa ympäri nurin. Ja tuossa tuo kontakti tulee aivan puun takaa. Ajaa siinä sportpelaaja miehen nurin. Onpas roisi temppu. Täytyy toivoa, että siellä nyt Malinen on kunnossa. Tappara päästetään nyt hölmöllä sportrikkeellä pelaamaan ylivoima-ajassa. 4.44 suoranta boksiin ja Virta tulee pyörittämään ykkösylivoimaa. Sportaloitteena tilanteessa on Filip Riska. Näin saadaan kiekko peliin ja Riska repii Virtaa ja vetää kädestä nurin, kun ei muuten saa. Peltola laukoo ja sitten vetää sieltä Kuusela niin, että morkoonit soi. Ja Filip Riska menee vielä jotain sinne valittamaan kaiken tämän temppuilunsa jälkeen. Ei sentään. Ensin kävi pikkuveli motkottamassa jäähystä ja sitten takaiskua itkee isoveli. Mutta Tappara juhli osumaa. Kristian Kuusela on maalin tekijänä. Kauden 6. maali syntyy ylivoimalla ja kauan siinä ei nytkään nokka tuhise, kun homma saadaan käyntiin. 9 sekuntia siitä, kun kiekko putoaa jäähän, niin se löytää tiensä jo Rasmus Reijolan selän taakse. Ja kuten kerrottua, tämä on ensimmäinen Tappara maali Sportverkkoon tällä kaudella Tampereella. Sitä on syytä juhlia. Tappara johtaa, syöttäjät Peltola ja Matuškin. Fi!
Sama tahti on askelten kuin eilen, vaikka roolit hieman muuttuvatkin. Eilen maalintekijänä oli Peltola ja nämä kaksi muuta herraa toimivat syöttäjinä. Ja nyt on sitten tahti toinen. 4.52 ajassa Tappara siirtyy ylivoimalla 1-0 johtoon ja maalin viimeistelee Kuusela. Kauden kuudes hän nousee nyt jo 37 teopisteeseen ja aloitukseen. Jarkko Malinen, hän on kunnossa. Se on se tärkein viesti äskeisestä törmäilystä ja pelikäyntiin. Parlet syöttää Suhoselle ja sitten haetaan Simon Taivalta. Samalla siinä Tommila hieman horjahtaa. Simon Taipalella hieman liian toiveikas ajo saada kiekko mukana ajettua verkolle. Mutta yritystä on, se on tärkeintä. Lätkä nostettuna Piiroisen maalille ja Piironen katsoo viisaammaksi ottaa kiekon ylös. Tämä tietää aloitusta Tappara päätyyn, kun 5 minuuttia ja rapiat päälle on pelattu. Samalla tietää taulu kertoa, että mies, jolla on näkemystä Tapparakiekkoon varsin vertailukelpoisella tavalla, eli Rauno Korpi tänään valitsemassa Tappara-tähdistöä tai Tappara-alumnina tähdistöä otteluun. Kyllä sinne sportpelaajakin saa valita, mutta tietysti tamperelaistoive asettuu siihen suuntaan, että täällä olisi nyt sellainen ote tänään kirvesrinnoilla, että sinne ei muita mahdu, kun ottelua pelattu reilu vitonen Tapparalla maalin johto ja aloitus tulee Tappara päätyyn. Sport Risto Duffan erinomaisessa komennossa on aina vaikea vieras ja siinä suhteessa avausmaalin merkitys korostuu. Ja tuo rike, jonka suoranta otti, oli myrkkyä vieraille. Tappara kuittasi nopeasti ja näin homma jatkuu. Turo Asplund ykkösketjun sentterinä voittaa kiekon, mutta lipaisee sen saman tien keskialueelle saakka. Sitten ajetaan Vauhkoseen kontaktia. Kiekkoon heittää Janne Keränen poikittain. Mikael Keränen on tuvalla, samoin Roope Talaja ja monta muuta tärkeää pelaajaa. Kun nyt Janne Keränen tulee, Asplund hakee syöttöä maalille. Vaarallisesti kiekko pyörii siinä Piiroisen edessä. Asplund uudelleen tekee paljon työtä päädyssä. Parlett yrittää pysyä kyydissä ja näin saadaan kiekko pois Tappara-alueelta. Henriksson karvaa ylhäältä, kun omasta päädystä vauhtia hakemaan Green. Lou Green, tämä uusi tuttavuus, joka ensimmäiset luistimen piirtonsa sai piirrettyä Kuparisaaren jäähän eilen. 23-vuotias kanadalainen avaa terävästi oikeaan laitaan. Sieltä lyödään kiekkoa nyt päin Piiroista. Piiroinen. Ja hän lyö sen suoraan sitten Partasen lapaan ja siinä tulee vaaran paikka, mutta Partanen saattelee kiekon maalin editse. Sitten Lusenius. Syöttö, jonka kuitenkin Tappara katkaisee ja siitä lähtee vastahyökkäys rullaamaan. Näin tulee Moravcik. Nostaa punaviivalta kiekon päätyyn. Bertrand ajaa hyvin sinne painetta ja pääsee tuikkaamaan kiekon Levtsin ulottuville. Levtsillä on 2 miestä ympärillään. Kamppailu on tuimaa kiekkokulmaukseen ja sieltä sitä kaivetaan esiin. Viljanen. Eilen 2 osumaa HPK-verkkoon ja äärimmäisen vahva peli nyt. Rauhoittava syöttö taaksepäin ja sitten Viljanen palaa maalin taustalle rauhoittamaan tilanteen samalla kun Smeikal ja muut ketjun hyökkääjät Rauhalan ympärillä ja Rauhala mukaan lukien siellä karvaamassa ylhäältä. Näin lähtee Erik Riskan tavoittamaan syöttö ja tämä nostaa kiekon Piiroisen maalille. Kinnunen saa kovan taklauksen iholleen, sitten tulee Smeikalle rännisyöttö. Hyökkäys käynnistyy, Smeikal tuo laidasta, antaa huonon syötön ja siitä on lähellä, ettei vastustaja pääse suoraan hyökkäykseen. Nyt kuitenkin Green nostaa suoraan Tapparalapaan. Peltola, Smeikal ja kiekko hieman ohi maalin. Siinä hieman tarjoillaan kaverille aina vain parempaa paikkaa. Verkkoa ei vielä synny ja näin iskee Stolberg vastaan. Tapparan tiivis puolustus ottaa kiekon pois. Filip Riska tulee nelosketjuineen jäälle. Filip Riska. Hyvin tulee maalin takaa Tappara-puolustus esiin ja Kinnunen avaa keskelle. Syöttö laitaan ja Vanhatalo hakee kuin hakeekin kiekon sieltä itselleen ja suojaa vartalollaan hyvin. Nousee maalille ja syöttö tavoittaa Suhosen suonen tällään, mutta Reijolan suojista kiekko maalin taustalle. Simon Taival. Vastassa on Filip Riska. Simon Taival saa kiekon uudelleen. Syöttö maalin edustalle ei tule perille, mutta Simon Taival kamppailee edelleen hyvin, suojaa kiekkoa, syöttää eteenpäin Vanhatalo. Vanhatalon ratkaisu ei peliä edistä, mutta sitten saa puolestaan Malinen uudelleen ja Parlett nousee laidasta. Filip Riska yrittää saada Malista nurin, Parlettia nurin, mutta siinä ei onnistu. Sitten Juho Tommila. Tommila kiertää kaartaa. Palaa takaisin maalinsa taustalle. Näin Tapparallakin on aikaa vaihtaa ja kuin tykin suusta ampaisee kentälle Kristian Kuusela. Patrik Virta vanavedessään. Reilu 8 minuuttia on pelattuna. Tilanne on Tapparalla 1-0, kun nimenomaan Kuusela pääsi tälläämään ylivoimalla. Moravcik nyt oikea-aikaista ja hyvää liikettä. Ei kaverille tuumaakaan tilaa. Eilinen avaus takaisku, joka piirtyi hänen tontiltaan, oli ilman muuta heräte. Ja Moravcik, joka on myöskin ollut
EHT-turnauksen ja karanteeni jäljiltä melko pitkään syrjässä. Saa paremmin ja paremmin otetta pelistä Henriksson. Mäkelä yrittää saada nuoren Tapparan kuriin, mutta vaikeuksia siinä ilmeisimmin on. Virta vastassaan Tommila. Virta suojaa kiekkoa hyvin ja nyt näyttää siltä, että tässä on Sportilla vaikeuksia. Sitten tulee Olavi Vauhkosen avaus laitaan. Kiekon kanssa Janne Keränen. Sportilla vaihto käynnissä Moravčík. Moravčík maalin edustalle Matuškin. Kaveri kulkee puolustajana lähes. Yksi pinna on perässä. Tällä hetkellä Matuškin piste per ottelu keskiarvosta, kun hieno karvaus ja Levtsi kääntää hyökkäyksen. Tervalaukaus! Kainalosta hakee kiekon mentävää reikää siinä Christian Tanus, mutta sen verran muuttaa kiekko suuntaa, että ohjautuu ohi. Liuksiala heittää pikku kynän ja pääsee kulmaukseen. Tappara kuitenkin siellä jo tuimana isäntäneen ja hyökkäyssuunta kääntyy. Tanus. Keskeltä tulee Kinnunen hyökkäyksen kärkeen. Tanuksen poikittaissyötön saa kuin saakin Partanen katkottua, mutta Levtsi ottaa sitten jo kiekon maalin taustalla ja pystyy syöttämään laidan kautta Kinnuselle, joka laukoo. Sitten Ari Gröndahl. Gröndahl, joka Vaasassa nousi liigajäille, pelasi hetken aikaa Käväisi Kuopiossa. Pohjois-savolainen ote ei rannikon kasvatille välttämättä ollut se mieleisin ja hän palasi takaisin. Kiekko Tapparalla. Omasta päädystä käynnistetään hyökkäystä. Suhonen. Kinnunen avaa pystyyn, hyvin jakaa Rauhala ja jatkaa kiekon päätyyn. Reijola maalinsa taitsee ja Smeikal näyttäisi ensimmäisenä kiekkoon pääsevän. Näin on Peltola. Vastapuolen kippari yrittää pysäyttää, mutta sitten tulee syöttö, jonka avulla pyrkii ja pystyy nyt Sport käynnistämään vaarallisen hyökkäyksen. Ja komea on Erik Riskan laukaus, jonka hän linkoaa sinne mailakäden yläkulmaan. Hyökkäys sinisellä tapahtuu se virhe, josta naapuri pääsee ylivoiman hyökkäykseen. Ja Erik Riska käyttää tuon mahdollisuuden erinomaisesti. Riskalle kauden 4. maali. Laukaus on komea, sitä ei käy kiistäminen. Eihän piiroista nyt muutoin toki yllätettäisikään. Ja tulostaula muuttuu 1-1, kun ottelua on pelattu 10-19. Erik Riska, joukkueen kapteeni, maalin tekijänä, siellä Sebastian Stolberg kultainen kypärä päässään tarjoaa syöttöpaikkaa ja tämä luonnollisesti myöskin vaikeuttaa puolustajan tonttia ja sen hoitamista. Erik Riskalle kauden 4. maali ilman syöttäjiä ja lukemat 1-1 Tapparan tasaviisikko osumaa odotellessa. Näin keskelle mennään aloitukseen, Filip Riska aloitukseen Jarkko Malista vastaan. Filip Riskan erinomaisesti tulee Malinen ja riistää kiekon siitä ja pääsee laukomaankin, mutta laukaus päätyy. Siellä tulee ensimmäisenä Vanhatalo. Syöttö ei tontilta vapaata miestä löydä sitten suoranta. Kiekko ponnahtaa pelaajista pois pelialueelta ja näin keskipiste löydetään aloituspaikaksi tuon pelikatkon jäljiltä. Pelattuna 10,5 minuuttia Tappara Sport lukemissa 1-1. On aika piipahtaa SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Tiimissä ottelutahdissa. Pelit eivät ole veljiä keskenään. Mielenkiintoisia tuloksia toki vasta ihan alustavia. JYP Ilves 1-0, Kärpä tässä 1-0 ja KK Kalpa 1-0. Saipa TPS 11 minuutin kohdalla jo 0-2 ja Lukko Pelicans. HPK IFK-kamppailut vielä mennään maaleitta. 1-1 ovat lukemat täällä Hakametsässä, kun Kristian Kuuselan kauden kuudes maali syntyi komeasti ylivoimalla. Syötteiksi maaliin merkittiin Peltola sekä Matuškin ja 10.19 näytti kello, kun Erik Riska onnistui sitten tasoittamaan kamppailun 1-1. Näissä lukemissa ollaan, kun pikkuhiljaa Rasmus Reijola palaa maalinsa suulle. Reijola, joka vuorottelee Hovisen kanssa. Hovinen pelasi eilen. Tappara-leirissä myöskin rotaatiota tapahtuu, kun Kari Piiroinen on maalin suulla. Piiroinen aloitti kauden Tutossa. Sen jälkeen Tappara antoi hänet lainasopimuksella pelaamaan TPS:ään Turussa liigaa, kun Mestis oli tauolla. Mutta sitten taas EHT-turnauksen ja Rahoviinan kansainvälisten askareiden myötä tarvittiin maalivahtia ja Piiroinen kutsuttiin kotiin niin sanotusti ja hän on nyt pelannut yhden S-ottelun ja aiemmin Turussa Tepsin paidassa hän pääsi myöskin jo liigajäällä kokeilemaan ja nyt on sitten toinen startti Tappara paidassa. Maalin takana Juho Tommila. MP tulee esiin ja syöttää laitaan. Suoranta.
uittaa kiekon syvälle päätyyn. Sinne tulee ensimmäisenä Moravcik. Hyvin syötöin Tappara tulee, tai tuo viimeisin syöttö karkaa liiaksi ja se tulee puolustukseen ja siitä pääsee Gröndahl pakki syötöstä laukomaan suoranta. Kiekkomaalin taitse, Filip Riska tarpoo paikalle. Syöttää puolustukseen, jälleen Gröndahlia haetaan. Nyt tulee rystys puolelle ja Gröndahl joutuu korjaamaan ja lähettämään vain ranteella kiekkoa eteenpäin. Malisen syöttö tulee kuin tuleekin perille ja sieltä pääsee sitten aikamoisia ovat törmäydyt, jolla Vigreen siinä ajaa miehen selkään. Nyt tulee sportlaukaus, tulee kaukaa. Janne Keräselle tulee onnekkaasti rebound ja hän pääsee jatkoon ja pääsee nostamaan. Siinä on sattumien summa. Janne Keränen on niin kokenut pelaaja, että hän pystyy reagoimaan riittävän nopeasti. Ja hän tekee kauden 12 osumallaan ensimmäisen johtomaalin vieraille ajassa 11.40. Janne Keränen vie Sportin 1-2 Tampereella vierasjohtoon. Kiekko pyörähtelee maalinnusruuhkasta ja reboundeista. Niin laukoo vielä ja sitten rystyllä nostaa maalin kattoon Piiroiselle. Mission Impossible-tyyppinen ratkaisu ja tilanne, kun Kinnunen ja Matuškin ovat samalla tolpalla. Lukemat 1-2 ja Tapparan 5-5 peli näyttäytyy entistäkin hankalammalta. Vajaa puolitoista minuuttia kahden vierasmaalin välillä ja tästä kumarrutaan keskipistealoitukseen. Siihen Turo Asplund jatkaa Sportin ykkösketjun kanssa ja Tapparalta jäälle niin ikään ykkönen Patrik Virran johdolla Santtu Kinnunen. Maxim Matuškin pakkiparin syötöön ja sitten kiekko ohjautuu sportpelaajan kautta. Sport päätyyn. Rasmus Reijola avaa rauhassa. Asplund pistää kiekon liikkeelle. Vanttaja. Vanttaja nousee ja polkee vahvasti tuon päätyy lyömänsä kiekon perään. Sitten Viljanen laukoo. Kiekko nousee pois pelialueelta. Ja siitä pelikatko, kun reilu 12 minuuttia on pelattuna ja hieman sekavissa merkeissä mennään. Ja Tapparaleirissä sekavuutta lisää se, että ylivoiman avausmaalin jälkeen Sport on päässyt iskemään kahdesti erikoisia osumia ilman syöttäjiä tehdyt maalit. Ja kun 7.54 on jäljellä ottelun avauserää, on SM-liigan mainoskatkon aika. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Kisapuistossa ei ole kivaa, ei ainakaan isännillä. Saipa TPS 12 minuuttia ja 0-3 lukemat. Saipa, joka on tällä hetkellä liigataulukossa 13. Sen takana 5 pisteen päässä ovat Jyp ja Jukurit. Eli Saipallakin matkaa Tokio Sporttiin, joka on 10. niin tällä hetkellä 14 pinnaa. Eli kausi alkaa pikkuhiljaa kääntyä ehtooseen. Mutta mikä on Tepsin tilanne? Se on 3. tällä hetkellä tuon tiiviin rintaman kärkipäässä. Edellään vain IFK ja Lukko, kun nyt Hakametsässä Sportin 2 maalin jäljiltä Tapparaleirissä on mietittävää. Risto Duffa ottaa omansa ympärilleen jälleen kuin opetuslapset ja kuuliaisesti siihen koko Vaasan Sport-orkesteri laidalle kerääntyy. Ja nyt sitten mennään kentälle ja seurataan sitä, mitä tuo viesti on sisältänyt ja miten se pystytään kentälle tuomaan Lusenius-aloitukseen Levtsiä vastaan. 2 taitavaa sentteriä, joista tällä kertaa Lusenius pystyy kiekon nappaamaan. Puolustajan laukaus tulee, Piironen torjuu, Bertrand. Syöttömaalin taitse, Suoselle tulee kiire. Hän edättää tai ei ennätä, Lusenius pääsee kiekkoon ennen häntä. Ja oman pään paine alkaa jälleen kumuloitua. Levtsi laidassa Partasen ahdistamana. Nyt tulee hyvin apuihin tilanteessa Parlett, sitten Levtsi. Ja nyt Suosella olisi tilaa kääntyä. Avaus kuitenkin suoraan vastustajan lapaan. Lusenius avittaa puolustusta, käynnistää hyökkäystä Partanen. Iskee kiekon Tappara-alueelle, sitten Parlett. Onnistunut avaus. Bertrand löytyy kärjestä. Tanus yrittää taiteella sektoriin, mutta ei onnistu. Stolberg avaa laidan kautta. Törmää siinä ensin ketjukaveriin ja sen vuoksi hieman holtittomasti lähtee tuo avaus painuen pitkäksi. 7.08 on jäljellä ottelun avauserää. 1-2 numerot taululla. Jos haetaan positiivisen kautta, Tappara on vihdoin saanut maalin Sport maalivahdin taakse tällä kaudella Tampereella. Mutta sitten jos ollaan arki, inho ja muita realisteja, niin kyllä tuo 5-5 peli on jälleen sellaista, että virhemarginaali ja virheherkkyys on liian suurta. Ja vastustajan luistelu näyttää tekevän sen, että Tapparan työnteko ei ole riittävää.
onko sitten luonteen puutetta, sitä en haluaisi sanoa. Eilisen jäljiltä sekin nousi valmentajan haastattelussa esiin. Nyt tulee Tapparalle paikka, mutta ei verkkoa tuosta. Kiekkoon pääsee Green, avaa laidan kautta, hakee sieltä Sebastian Stolberia. Tappara pääsee katkoon, laidan kautta haetaan avausta, mutta vasta mutkan kautta kiekko kirvesintaleiriin tulee. Ja nyt tulee Peltola, hakee röyhkeästi tekopaikkaa, kaatuu. Laukaus menee maalia viistäen ohitse. Keskialueelle purkaa nopeasti Sport. Moravčík avaa ja siitä kiekko pomppii aina tuolle Ari Gröndalille saakka. Sitten Viljanen laidasta nousee Suoranta. Simon Suoranta on vaasalaislähtöinen pelaaja, joka on voittanut mestaruuden Kärpissä, mutta palannut sitten isiensä maille. Pelasi Porissakin, mutta loukkaantumisetkin ovat hieman rikkoneet tuota kulkua. Kiekko on Tapparalla. Vaikeuksia avauksen kanssa on. Smeikal palaa, syöttää puolustukseen. Ja näin molemmilla joukkueilla vaihtoruletti pyörii tällä hetkellä, kun siitä Tapparan puolustus käynnistää ja vaikeuksia on todella suuria vaikeuksia. Sport palauttaa kiekon Tappara päätyyn. Kinnunen, Matuškin on jättää kiekon suoraan vieraille ja kun palaa työn ääreen, niin sitten onkin jo kiire. Nyt nousee Lou Green, pyöräiltää maalin taustalle, näyttää varsin hyvin liikkuvalta kaverilta, hakee sektoriin vetopaikkaa, ei lauo itse vaan pyörähtää toiselle kierrokselle ja sitten vaihtaa suuntaa kiekko viivaan Tommila. Läväyttää kiekon Tappara päätyyn ja siellä perässä juoksussa on nyt sitten Jarkko Malinen, joka purkaa keskialueelle Green. Nyt hän ottaa liian suuren riskin ja joutuu rikkomaan menetettyään kiekon, mutta tuomaristo ei tilanteeseen reagoi. Näin tulee laidasta Patrik Virta. Virta laukoo terävästi pakin jaloista, mutta laukoo päin Rasmus Reijolaa, joka siinä on hyvin sijoittunut. Ja Rasmus Reijolasta on sanottava, että joskus tuntuu, että se on se pienikokoisempi vaasalaismaalivahti, kun Niko Hovinen on 2-metrinen, niin täytyy muistaa, että kyllä Reijolakin on 192-senttinen, eli varsin hyvin peittää maalin edustaa hänkin. Painoa miehelle ilmoitetaan 94 kiloa, eli raamia löytyy ja kovasti mies peittää. Valitettavasti voisi Tappara kannattaja tässä vaiheessa sanoa, kun aloitus tulee torjunnan jäljiltä vaasalaisalueelle. Patrik Virta aloitukseen, vastassa Niklas Husenius. Kiekko puuttuu, neuvoja tulee. Kiekkoa odotetaan. Neuvot on otettu haltuun. Kiekko saadaan peliin ja Tappara voittaa aloituksen. Parlett nousee laidasta. Mika Partanen vastassaan. Parlett pysähtyy. Kaveri ei anna tuumaakaan tilaa. Nyt Parlettilta uusi harautus ja mies tulee hyvin maalille ja pystyy pyöräyttämään pitkin pintaa. Kun olen tässä aikaisemmin hieman aiemmilla kierroksilla huhuillut, että minne sinne Parletin komeat teot alkukierroksilta ovat kadonneet, niin nyt tulee sitten komea kuitti 2-2 Blake Parlet avajassa 14.56 ja siinä ei kyllä kantti petä. Mika Partanen on iholla, mutta potku potkulta jää jälkeen, kun Parlet vaihtaa suuntaa ja harhauttaa pitkätukkaisen vaasalaishyökkääjän pois kintereiltään. Sitten kun Partanen käy polvillaan, Parnett on jo irti ja pystyy pyörittämään maalin edustalle, lyömään rystyllä kiekon pesään ja tilanne muuttuu 2-2. Ja Mekonomen on täällä! Mekonomen.fi! Blake Parnettille maali on kauden 4. Patrik Virta häärii syöttäjänä, hyvä näin, tilanne 2-2. Eli kun pohjois-amerikkalaissanontaa käyttäen, when going gets tough, the tough get going, ja tämä näyttää nyt hieman siltä, että nyt tarvitaan poikkeuksellisia ratkaisijoita, kun jostain syystä Tapparan taituruudesta ja hyvyydestä huolimatta ei tahdo tulosta tulla aikaiseksi, mutta nyt Blake Parlett ottaa ohjat, ja sitten pannaan seuraava avauskiekko, ja kärki syöttö, mutta siihen pääsee sportpuolustus ensin. Patrik Virta vastakkain ja sen verran Virran kintaassa kiekko käy, että kun Henriksson sitä tavoittelee ja myöskin kiekkoon osuu käsisyöttönä, tuo tilanne vihelletään poikki. Vauhtia yritystä on, mutta se jokin, se pieni viimeinen naksaus tällä hetkellä puuttuu. Tapparan pelistä paistaa se, että varsinkin tämä ykkösketjun vahva drive ja miksei muillakin ketjuilla samoja piirteitä näkyy. Nyt kun se viimeinen napsu saadaan, niin sen jälkeen alkaa verkko pölistä ja sitä odotellessa. Patrik Virta aloitukseen vastassaan Filip Riska. Filip Riska
onnistuu voittamaan aloituksen. Gröndalin syöttö, sen Tappara katkoo. Patrik Virta. Ja sitten tulee Henriksson, laukaus ohjautuu ohi. Kuusela laidassa. Kaksi miestä ahdistaa, sitten ajaa Riska kiinni Patrik Virtaan. Viljasen avaus, suoranta syöttää omaan kenttäpäätyyn. Hyvin ajaa Virta painetta Gröndaliin, mutta näin pääsee suoranta. Nyt laitaa pitkin etenemään ja siitä on Tapparalla tuossa rangaistus. Sieltä lähtee Rasmus Reijola vaihtopenkkiä kohden. Ottelun päätuomaristo tänään Jarno Heikkinen, Jari Suorsa. Ja sieltä kampitusjäähyn aiheen löytävät Kristian Kuuselalle. Kristian Kuusela jäähypenkille ajassa 15.46. Kuusela 2 minuuttia. Ja ensimmäinen ylivoima vieraille. Tappara teki avausmaalinsa ylivoimalla. Nyt on Sportin vuoro yrittää. Eilisessä kamppailussa se onnistui erikoistilanteistakin, mutta miten sitten tänään, kun peli käyntiin ja Tappara saa purettua, Green peruuttelee omalle alueelle. Green vaikutti aikaisemmin tässä melko itsevarmalta ja nytkin päästää kyllä karvaajan kovasti iholle ja sieltä ottaa Tappara kiekon. Lou Greenilta viedään nyt lelu 2 otteeseen ja mailaakaa heilua. Erinomainen peli Otto Rauhalta, kerran kaikkiaan mestarillinen, ja kun siinä vierellä häärii Jukka Peltola, niin valioluokkaa Tapparan karvauspeli tässä. Lou Green oppii kantapään kautta, millainen vastustaja Tappara on. Pääsee nyt avaamaan peliä, ottaa jälleen hurjan riskin ja pompottaa itse asiassa kiekon sinne Tappara-pelaajan ulottuville. Tanus lähtee Greenin kiertoon, pääsee nousemaan sektoriin. Porrastaa ja hakee keskialueelta vauhdin ja lyö vasta sitten kiekon uudelleen päätyyn. Tappara on dominoinut peliä ensimmäisen alivoiman minuutin ajan. Jälkimmäinen minuutti käynnistyy kohta. Sportilla on vaihto käynnissä. Lou Green poistuu jäältä. Ja tämä ei mennyt kyllä aivan niin kuin Strömsössä, jos se vielä pohjois-amerikkalaiselle tämä sanonta on tullut tutuksi. Partanen lyö kiekon päätyyn. Moravcik siirtää hyvin kiekon eteenpäin ja siitä tulee sitten avaukseen. Santtu Kinnunen ajaa sinne pakkien väliin. Peltola ja rauhassa puolustuksen kautta näin Kinnuselle. Ja Kinnunen linkoaa päätyyn. Erinomaista on ollut Tapparan alivoima peli. Erikoistilannetta jäljellä 1.5 minuutin verran, kun Valtteri Viljanen pysäyttää tilanteen oman maalin taustalle, jotta vaasalaisittain homma saataisiin jollain tavalla kuosiin. Levtsi ja kumppanit kiertävät, kaartavat turhaan. Sitten tulee Viljanen ja päätyy lyömään lätkän päätyyn ja pitkäksi hän tuo menee. Ei päätä, ei häntää, mutta Tapparalle se käy. Kuuselan jäähyä on jäljellä enää 17 sekuntia, erää 2.5 minuuttia, kun aloitus viedään takaisin Sportin kenttäalueelle. Tapparalta vielä hieman täydentävä vaihto, kun Otto Rauhala tulee sinne. Tuplasenttereillä tullaan, kun Rauhala ja Malinen ovat neljön kärkinä. Ja Lusenius aloitukseen Malista vastaan. Kiekko tilanteesta Viljaselle, Vanttaja. Sport käynnistää verkkaan hyökkäystään Viljanen Vanttajalle, jolla nyt on tilaa nousta hyökkäysalueelle, mutta sitten menee jo ahtaaksi. Sielläkin Utunen Parlet ja tilanne puretaan. Näin jäähy on täynnä. Kuusela askissa, Tappara täysilukuinen. Ja tämä oli kyllä varsin vaisunoloinen erikoistilanne pelaaminen Sportilta, mutta sitä ei Tappara-leirissä kannata harmitella. Nyt tulee suoranta kovalla vauhdilla tilanteeseen, mutta hyvin Tappara tilanteen selvittää. Seuraava avaus karkaa puolestaan Tappara-leiristä pitkäksi. Ja näin pelikatko ja sen myötä aloitus takaisin kirvesintojen päälle. Sport täydentää vaihtoaan ja hakee uusia ukkoja sisään. Luke Greenin kiekkovarmuus ei ole ollut kovin kummoinen. Mies liikkuu hyvin. Pienikokoinen kanadalainen, 23 vuotta. Viime kierrosten ja viime kausien ottelumäärät ovat jälleen varsin vähäisiksi. Manitoba Moose on seura. Tämän takavuosina kantapään kautta oppineeni muun muassa sellaisella seurata kuin Theo Fleury, joka Tapparassa pelasi ja kertoi tuossa organisaatiossa myöskin kiekkoilleensa. Näin tulee Tappara keskialueelle. Suhonen syöttää puolustukseen, Matuskin. Suhonen uudelleen. Suhonen avaa, kärkimiestä haetaan, Tanus ei saa kiekkoa mukaansa.
kookas entinen joukkuetoveri on vastassa ja nyt menee sitten aivan vihkoon tämä hyökkäyksen rakentelu. Tanus kääntää kiekon vierelleen olettaen, että takaa tuleva Levtsi pääsee siitä karkaamaan hyökkäykseen. Levtsi on tehnyt sekunnin murto-osaa aikaisemmin ratkaisun kiertää toiselta puolelta, jolloin kiekko jää keskialueelle. Levtsi menee paitsioon ja kun Tanus lähtee liikkeelle, pilli soi ja homma on siinä. 1,5 minuuttia on jäljellä ottelun avauserää. Tappara Sport lukemissa 2-2. Varsin runsasmaaliseksi peli on äitynyt. Sellaisia ovat olleet ottelut myöskin Vaasassa joukkueiden kohdatessa, sillä tämä on jo kauden 6. kohtaaminen ja 3-2 voitoin on Sportille saldo tähän mennessä. Lari Heikkinen löytää erinomaisesti maalille nousevan Sebastian Stolberin, mutta Tappara pääsee iskemään vastaan ja Katin Kontit syöttö tyhjään tilaan, jonne Riska ensimmäisenä ennättää, hakee syötöllään maalin takaa Stolberia, sitten Lari Heikkinen. Tapparalta hyvä katko. Rauhalla tulee maalin takaa esiin ja pääsee siitä käynnistämään hyökkäystä. Viimeinen minuutti on samalla käynnistynyt, kun Rauhalla tulee väkisin sieltä. Ja nyt kaksi miestäkin jo taklaa ja silti vaan Rauhalla jatkaa kamppailua. Syöttää Simon Taipalelle. Tämä jatkaa Parletille. Parlet. Ja aivan sokkona lähtee väärään suuntaan tuo syöttö selän taitse. Ei sentään näin, mutta homma on pykälässä omalla alueella ja nyt tulee Utunen. Pystysyöttö, joka katkaistaan punaviivalla, suoranta. Suoranta nousee kulmaukseen ja kaartaa takaisin. Lyö sitten kiekon ränniin. Maalin taustalla on Filip Riska. Riska pystyy avittamaan luistimellaan kiekon ketjukaverille, mutta jatkotilanteessa lätkä nousee pois pelialueelta. Reilu 17 sekuntia jää peliaikaa avauserästä. Lukemat 2-2. Tappara aloitti maalinteon, kun Simon Suoranta istui boksissa. Siinä ei kauaa mennyt, 8 sekuntia ja Kristian Kuusela tälläsi kauden 6. ja lukemat 1-0. Peltola ja Matuskin maalin syöttäjinä. 10-19 hyökkäys siniviivan tilanteesta Tapparan näkökulmasta pääsee Erik Riska etenemään 2-1 hyökkäykseen. Ei syötä, vaan laukoo terävästi takayläkulmaan tasoittain ottelun. Kristian Kuusela, avauserä takana, lukemat 2-2, mikä fiilis avauserästä? Vauhdikas erä, ihan ok, pari maalia oli vähän helppoja mitä annettiin, mutta saatiin tasoihin, että ihan vain. Kerro vähän tuosta lähdöstä, alla kuitenkin hirveä tappio eilisiltä illalta, minkälaista oli lähteä tänään sitten heti korjaan kurssia? No en mä tiedä, hirveä tappio, hirveä, kaikki on samanlaisia tappioita, mutta samaa peliä tässä pelataan koko ajan ja koitetaan parantaa, että mutta oltiin hereillä hyvin ja silleen oli homma hanskassa, että pari lapsusta, mutta saatiin kuitenkin. Saatit totutusti rooli ja kerro maalista. Juki ampui hyvin siinä, katsoin, että siellä joku kontta sanoi poikki ja Juki ampui ja sitten siitä heti, että ihan semmoinen nopea peli ja hyvä maali. Otetaan yksi asia vielä tuosta äskeisestä erästä esiin. Omaan silmään tuli vähän erikoinen jäähy sulle siinä. Mitä tapahtui? No ei, kyllä taisin vähän kampata. Meni vähän huuruun. Ei siinä. Eli meikäläisen sokeutta etten nähnyt. No millä oli se ihan aiheesta vissiin, ainakin tuomarin mielestä. No niinpä. Millä eväillä tästä otetaan pinnat? No oma peli pitää pystyä pelaamaan ja se oli helpot maalit annettu siinä, että ei anneta näystä. Se on hyvä taktiikka loppuun. Kiitos Chris. Näin, kohta jatketaan sitten toisen erän parissa, mutta sitä ennen studioperkaa avauserän antia ja tänne koppikäytävälle palataan sitten jälleen kahden erän jälkeen. Kun viemäri menee tukkoon tai kaivo täyttyy, Delete auttaa. Viemärien avaukset ja kuvaukset, kaivojen tyhjennykset, pumppaamohuollot sekä eristeiden imuroinnit. Paikallisesti ja asiantuntevasti vuoden jokaisena päivänä. Delete. Tervetuloa takaisin Kirvesliven studioon. Ensimmäinen erä Hakametsässä on pelattu ja 2-2 lukemissa mennään. Nyt tuli Tappara hyvällä ilmeellä tänään tuohon ensimmäiseen erään. Tappara tuli tosi hyvällä ilmeellä ja olisivat voineet tehdä useammankin maalin, että oli oikeasti laadukkaita paikkoja heillä. Ja sitten vaan, no, päästiin johtoon, hieno maali, tosi hieno maali Kuuselalta, täydellinen laukaus, oikea ajoitus siinä. Mutta sitten vähän sekos. Sekos vähän peli,
turhia niin kuin henkilökohtaisia virheitä, mitä niin kuin sitten jatkui melkein koko erän. Että siellä joku pelaa oikeasti hyvää peliä, mutta mun mielestä joukkuepeli ei ole ihan siinä, että niin kuin pystyttäisiin koko joukkue painaan siellä tällä hetkellä. Että tietyille niin kuin kavereille siellä niin kiekko polttelee, ei me syötet lapaa. Että nyt pitäisi saada ne viisikot kasaan tuohon noin, niin tätä olisi niin kuin ihan selkeästi meidän peli. Niin ja kun ollaan aikaisemminkin puhuttu sun ja sekä Villen kanssa, että kun seuraa peliä esimerkiksi telkkarista, niin pitäisi näkyä viisaajia ruudussa, niin välillähän nyt on se tilanne, että ei meillä näy kyllä. Ei näy ja siis syötellään pitkiä syöttöjä, syötellään vaikeita syöttöjä, vähän niin kuin ajetaan itsemme ansaa välillä tuolla noin ja sitten ollaankin tiedäkö vähän itse niin kuin paineessa siinä, että me tehdään vähän niin kuin itselle se peli vaikeaksi ja tietyt kaverit pelaa, Juki pelaa tosi hyvin, Krisse pelaa hyvin, niin kun, jotka pystyy pitämään koko ajan sen niin kun oman tason, mutta se, että ne koko viisikot toimisi tällä hetkellä, niin ne ei ihan toimi, että siellä väläyttelee Parletti, todella hieno maali, yksilösuoritus kumminkin sekin, että nyt roikutaan vähän niin kuin sillä, että meillä on parempia äijiä, niin me niin kuin pystytään pelaamaan, mutta se, että me vietäisiin tuota peliä ihan selkeästi, niin siihen me tarvittaisiin jokainen kenttä, jokainen äijä sinne viisikkoon. Niin se eka kymppi oli kuitenkin tosi raikas meiltä, että me haettiin irtokekkoja, karvattiin aktiivisesti ja saatiin luotua painetta, mutta sitten oikeastaan sen 1-1 maalin jälkeen, niin sitten se vähän muuttui. Niin, mikä oli niin kuin vähän taas semmoinen henkilökohtainen virhe, että päästettiin Sportti mukaan ihan turhan takia, ja siinä vaiheessa meidän peli, omakin peli sekos. Mehän ollaan siis tuossa erässä, niin aina kun me päästiin Sporttia karvaan, niin neillä oli ongelmia, ei ne oikein, niiden ei kannattaisi kyllä yhtään kanssa kiekotella tätä peliä, että tällä hetkellä niilläkään ei oikein riitä, ja me pystyttiin nimenomaan siinä alussa tekemään, että riistään tätä kiekkoja, että saatiin ne tekemään virheitä, mistä meille avautu tosi hyviä paikkoja. Niin, tässä vaiheessa voitaisiin mennä katsomaan nyt tämän erän maalit, eli 1-0 Tapparamin johtaja. Tämä nimenomaan ylivoimalla ja Kristian Pappa Kuusela jälleen taululle. Jälleen taululle ja siis tämä kaksikko Peltolla Kuusela, niin ne on pystynyt tekemään tulosta nyt tässä joka pelissä käytännössä. Että ei kovin kauan tarvinnut tämä ylivoimaa pelata ja jätkät järkkäsi taas maalin ja no pomppasiko tuurilla sitten tuosta suoraan Krisselle toi kiekko, mutta se, että se veti one-timerin tuosta suoraan ja katsoi, että maalivahti on vähän myöhässä ja ihan täydellinen kuti tuohon etutolpalle, niin hieno suoritus. Niin, että nyt mitään mahdollisuuksia Veskarille pamukko vaan. Siis ei se nyt kovin helppoa tuosta laukoa, että ei siinä nyt kauheasti tilaa katso. Veskari oli kumminkin vähän mukana, mutta se oli se niin kova ja niin tarkka, että ei mitään palaa. Olisiko laittanut itse yläkulmaan siitä? No, jos olisin yrittänyt, olisin varmaan ampunut ylitte. Eli rännin kautta omaan päähän. No, todennäköisesti. Sitten 1-1 tasoitusmaalista vastasi Erik Riska. Ja tässä nähdään se. Pääsee aika vapaasti sitten kuitenkin käveleen tuohon. Pääsee ja vähän erikoinen tämä, niin kuin, että miten tuosta tulikin niin kuin 2-1. 2-1, että vähän. Siellä taisi olla hyökkäjä, joka ajoi vähän itteensä pihalle keskialueella. Pakki oli jossain, toinen pakki oli jossain ties missä ja sitten olikin 2-1 ja loistava laukaus tietysti 2-1, mutta ihan turha maali. Niin ampui just sinne, mihinkä pitää tuosta kohtaa ampua. Joo, siis oli täydellinen kuti ja ei Piiroisella ollut mitään saumata. No sitten Tappara tuli tasoihin Blake Parletin maalilla ja tämähän on nimenomaan ihan perus pakin maali, mitä pakki tekee. Tulee eka tää vielä tää Sportin. Ah, totta muuten. Olinpa muuten vähän edellä aikaa. Janne Keränen. Keräsellä oli maalintekijän maali tosta noin. Vähän turhaa merkkausvirhe, että siinäkin on 3 Tapparan äijää ton Vauhkosen ympärillä. Etten tiedä mitä juttuja ne siinä heitteli, mutta Keränen pääsi laittaa vielä omat riparinsa tosta noin. Ja vähän taas semmonen niin sanottu turha maali, että pystyisikö kommunikoimaan tai jopa lukeen peliä vähän sillain, että mihin se kiekko menee, että vähän turhasti taas päästettiin ihan tuohon maalivahdin kanssa nokittain ja hienosti kyllä laittoi, että
en olisi sitäkään kyllä itse laittanut. Niin, ja siis tämmöisiä tilanteita tuli vähän eilenkin. Vähän semmoisia nukahduksia ja merkkausvirheitä. Niin, siis ihan turhia maaleja. Että nämä on semmoisia, mitä niin kuin, ei nämä ole mitään tekemällä tehtyjä. Että jos äijä pääsee niin kuin, saa ilmaiseksi tuosta riparikiakon, niin, ja meillä on kumminkin äijä ihan tarpeeksi, niin sehän on ihan merkkausvirhettä. Että kyllä niitä joskus sattuu, mutta kun niitä tuntuu, että niitä tulee vähän enemmänkin tässä näin, niin nyt täytyisi nämä virheet saada pois, niin ei vastustella niin kauheasti paikkoja enää olisi. No niin, nyt mennään siihen 2-2 tasoitusmaaliin, josta vastasi Blake Parlett. Ja tämä on se ihan peruspuolustajan maali, eli niin sanottu oma show tuolla ja siitä sitten nousu maalille. Joo, Parlettin hieno henkilökohtainen suoritus ja tässä näkee sen, että minkälaista peliä Sportti pelaa. Ne pelaa mies miestä vastaan peliä ja siitä lähtee toi johonkin, en tiedä mihin toi lähtee toi Sportin pakki, mutta antaa ainakin tota, täydellisen linjan Parletin nousta sieltä ja painaa pörsän maaliin. Tota, seurakkaas vaan, että minkälaista mies-miespeliä Sportti pelaa, että sitä ei kovin moni enää joukkue pelaa nykypäivänä. Niin, vähän niin kuin lähti pois sitä edestä, että ei helppo niin, pitää maali. No ainakin, jos minä olisin tota, tuossa noin, koska välillähän noin äijät hukkuu ja joku saattaa kompuroida, niin ei sitä nyt viittisi ihan antaa kaverin kävelläkin siihen, että kyllä siellä sen verran pitäisi niin kuin auttaa kaveria myös puolustuspäässä, että vaikka hänen mies ollutkaan, niin silti laittaisin kyllä ton, kuka siinä nyt olikin pakki, niin laittaisin myös hänen piikkiä. Nimenomaan näin. Ja kuten puhuttiin tuossa pregame-osuudessa, niin Anton Levtsin maila arvotaan tänään, jotenka nyt jos et ole vielä... Se on tämmönen. Mitäs Tuukka sanoo tästä mailasta? No, tää voi olla vielä huikein arvokas kyllä, että tässä on nimmarit ja kaikki, ja Antonin kaikki tietää, minkälainen taikuri on, niin sitä ei tiedä, että vieläkö on joskus isommissa ympyröissä. Joo, ja semmoinen huomio, että Antonihan ei tähän omaa nimeensä halua tähän mailan varten. Sulla oli oma nimi siinä, mutta Antonilla ei. No, mä muistan, että kun ensimmäisen kerran sain nimen siihen mailaan, niin sehän oli niin kuin hienointa, mitä niin kuin voi saada, että... Sen takia liigassa pelattiinkin. Mutta tosiaan, mikäli haluat maila-arvontaan osallistua, niin nyt kipin kapin ostaa virtuaalilippuja. Sillä oot mukana tässä maila-arvonnassa. Se arvotaan kello 18. Ja siihen palataan sitten ottelun jälkeen siihen, kuka sen on voittanut. Myöskin meillä pelaaja nostossa tänään, Anton Taikuri Levtsi. Antoni, se on semmoinen kaveri, mikä on niin kuin kaikkien kaveri, karavaanari. Sitä mä en tiennyt, mutta se oli... Se on iloinen jätkä ja se ei ikinä puhu kestään pahaa ja varmaan yleensä haastatteluistakin, että jos Antonilla ei tule naurua sieltä, niin jotain on vialla. Että tota, ja aivan huikeat taidot kaverilla ja tosiaan ei pysty vielä sanoa, että mihin asti hänellä rahkeet riittää, että taidot hänellä on vielä pikkasen kuin... Tota, tekee hommia tuon fysiikan kanssa, niin se tulee olemaan vielä maajoukkueäijä. Niin hän oli hurjassa tahdissa ennen sitä loukkaantumista, ja nyt kun katsotaan, niin 31 ottelua ja 29 tehopistettä, niin aika hyvällä tasolla on tällä kaudella Antoni ollut. On, että se on nyt viime vuonna breikkas itsensä täydellisesti läpitteen, ja tänä vuonna jatkanut samaan tahtiin, ja tosiaan nyt oli pieni loukkaantuminen tässä välissä, ja toivottavasti... Saa nyt itsensä taas samanlaiseen liekkiin, mitä se oli tuossa noin, että sen on ollut Tapparan tärkeimpiä jätkiä tässä koko kauden. Joo, ja plus-minus tilasto plus 12. Se on aika kova. Se on aika kova, ja sitten se, mikä, että Antoni on pelannut sentteriä tänä vuonna enemmänkin, että se kertoo, että se on myös monipuolinen jätkä. Että en tiedä sitten, kummalla se olisi parempi, että sentterinä vai laiturina, mutta kertoo myös sen, että se on pystynyt... Periaatteessa tulee paremmaksi ja paremmaksi pelaajaksi myös puolustussuuntaan, ja se toi plus-minus-tilasto kertoo myös siitä. Joo, ja meillä on tässä muutama Antonin tämän kauden maali seuraavaksi teille näyttää, ja tästä nähdään sitä huikeata taitoa, mikä Antonilla on. Tässäkin pelilukutaitohan on hyvä. Hän ennakoi toi, ja ei jätä kyllä veskarille mitään saumaa. Ei jätä. Nämä on just tämmöisiä maaleja, mitä Antoni pystyy tekemään, että sillä on niin kuin tuommoista henkilökohtaista silmää. Ja
toinen tämmöinen vähän venäläissukunen suomalainen Parkkovi, niin nehän on hyviä kavereita ja varmaan kisailee aina kesäisin, että näitä tämmöisiä temppuja, mitä ne pystyy tekemään, että siinä on ihan hyvä kaveri Antonillakin, mistä voi ottaa vielä vähän mallia. Joo, mutta siinä läpiajossakin hän saa näyttää sen tosi helpolta. Niin kuin tässäkin tilanteessa tämä pakki vipuu ja rantella tolpan juureen. Joo, ja tässä nähdään Antonin niin kuin tämä henkilökohtainen taito. Se pystyy harhauttamaan puolustajan tuossa vähän sivuun ja sitten laukoo käpylä puolelta maalin. Että Antonillahan on ollut vielä enemmänkin paikkoja, että se vielä kun se saa vielä pikkasen tehokkuutta tuohon noin, niin, ja niin kuin omaan nimenomaan laukaisuun, että monesti se valittee vielä sen syötön, kun pitää sitten laukoa. Niin, mutta jos mennään, katsotaan Antonin tätä kautta esimerkiksi ja sitä hyvää virrettä, mikä hänellä on ollut, niin mun mielestä hän on mennyt luistelussa selkeästi eteenpäin viime vuodesta. On, ja mä veikkaan, että siinä on se fysiikka, mikä hänellä on parantunut. Että se on semmoinen, kun sä täytät 25, niin yleensä ei välttämättä sitä fysiikkaa pysty niin kauheasti enää, että kyllähän ne on tehty ne pohjat jo, mutta Antonilla on se, että hän pystyy vielä sitä kehittämään, että vaikka se on nyt monta vuotta tuossa ollut, niin ehkä semmoinen ammattilaisuuden hakeminen vielä ja itsensä oikeasti likoon laittaminen, niin sitä Antoni on tehnyt vasta nämä viime vuodet, että ja pystyy vielä tekemään, että se ei varmaan 18-vuotena, vaikka se on helpolla päässyt ja tehnyt hirveitä pisteitä tuo juniorijoukkueessa, niin se ei silti vielä silloin ainakaan ollut semmoinen harjoittelija, mikä olisi niin kuin kääntänyt jokaisen kiven, mitä moni muu jätkä tekee siinä silloin. Jos mietitään Antonin uraa ja uran kehitystä, niin mitä heikkouksia sä näet, Antoni? Onko se fysiikka on semmoinen? Siis se ei ole missään nimessä heikkous hänellä, vaan enemmänkin se on semmoinen, mitä hän pystyy vielä kehittämään. Hänhän on siis kunnossa, mutta siis mitä hän pystyy, millä hän pystyy ottaa vielä steppejä eteenpäin. Taidot, aivan huikeat taidot ja pelisilmää ja tämmöiset, että mä en näkisi, että miksei se voisi niin kuin päästä maajoukkueeseen ja ehkä sitä kautta jopa NHL, että ehkä suurin heikkous, mitä hänellä voi olla, ettei pääse NHL, niin on englanninkielen taito. Niin, hänhän puhuu siis katsojille tiedoksi, niin hänhän puhuu kaikille meidän ulkomaalaispelaajille suomeksi. Ja se on hyvin mielenkiintoista keskustelua. Niin, paitsi tsekeille ja näille, niiden kanssa pystyy keskustelemaan. Niin. Pystyy keskustelemaan, mutta englanninkielen taito, että sitten kun se on ottanut muutaman moukun, niin sitten kyllä pystyy puhumaan kieltä kuin kieltä. Niin, kuten kuvista näkyy, joukkue valmistautuu jo toiseen erään, niin valmistaudutaan mekin. Nyt toivotaan Tapparalta, että lyödään parasta pöytää ja otetaan isännän otteet kaukalossa ja näytetään se kaapin paikka. Joo, nyt otetaan vielä yksi napsu tuohon, että samanlainen lähtö kuin viime erässä, paikoista maalit, niin me pystytään jättämään tuo sportti tuohon tässä toisessa erässä jo. Nyt me lähdetään sitten seuraamaan ottelua ja kuten varmasti moni huomasi, niin tuossa erän aikana otteluselostus Radio Cityltä tulee myöskin tämän lähetyksen mukana, joten jos et TV:stä meinaa katsoa, niin voit kuunnella Linkkereinin selostusta. Mutta nyt lähdetään toisen erän pariin ja erätauolla jatketaan. Thank you.
syöttömaaliin 5 minuuttia ennen päätössummeria avauserässä ja 2-2 tasoitus, kun tuota kuvanauhalta edelleen kollattiin tuossa sitten erän kestäessä, niin kyllähän siinä oli myöskin tuo Patrik Virran esityö varsin hyvä, hän miekkaili säätöjen mukaan toki, mutta enemmänkin siinä mailansa käytti. Niklas Husenius, joka yritti ajaa virkaveljen pois Sport-maalilta ja oikea-aikaisesti sitten Virta lähti niin kuin tahdottiin ja siitä avautuikin sitten erinomainen tila Partille nousta ja tämä oli 2-2 maalin taustaa. Tapra avaus lipuu kohti Sport-päätyä, Reijola iskee kiekon ränniin. Kuusela täräyttää vahvasti tilanteeseen, kun siellä on Asplund vastassa. Sitten tulee, nyt pelaa Suhonen huonosti, ei saa kiekkoa ja Keränen pääsee yrittämään. Keränen laukoo, kiekko jää pelattavaksi. Siinä oli Suosala vaikeuksia edeltävässä tilanteessa, mutta nyt tulee Patrik Virta ja tuo jo uuden hyökkäyksen alueelle. Harhauttaa Liuksialan, syöttää kiekko maalin edustalle ja sitten siitä kulmaukseen Tanus. Tanus terävällä liikkeellä on myrkkyä myöskin Sport-puolustukselle, kun sitten Bertrand vääntää jo tilanteeseen. Bertrand laukoo, kiekon Reijola torjuu päätyyn. Sinne tulee terävästi perään tilanteessa Levtsi. Sitten Tanus. Nyt on Levtsin ketjulla kyllä hyvä ote pelistä ja Tanus laukoo. Jälleen kiekko hamuaa sieltä hanskakäden kainaloa, mutta ei vain mene sisään. Torjuntaan tuo pysähtyy, kun 1-12 pelattuna ottelun toista erää ja Erik Riskan maaliin löydetään nyt sitten myöskin syöttejä. Se on kultakypärä Sebastian Stolberg, joka siihen syötön saa. Se nostaa ruotsalaishyökkääjän 15 syöttöön ja 26 tehopisteeseen. Muutoinhan aiemmin kuulutettiin molemmat Sport-maalit ilman syöttäjiä syntyneeksi. Nyt Levtsin ketju jatkaa hyökkäysalueelta. Siinä on maalitilanne tulossa ja kiekko nousee jo rystyllä, mutta kintaasta taitaa muuttaa sen verran suuntaa, että menee yli maalin. Tanus, Levtsi, Bertrand, terävä pyöritys ja Levtsille syöttö. Hän hakee syöttöä vielä poikittain. Kiekko pomppii, mutta menee maalin taustalle. Ja siellä Riskan syöttö edelleen. Sitten pannaan painetta puolustukseen. Vanttaja yrittää polkea esiin, löytää Riskan. Tämä kääntää nopeasti keskikaistalle, mutta hyvä on Tapparan katko. Bertrand pääsee, mutta huolimattomia ovat hieman nuo syötöt. Tämäkin tulee selvästi jälkeen ja Sport hyökkäjän ulottuville. Suhonen kääntämään vastahyökkäystä, mutta ja löytääkin sieltä Levtsin. Tämä jättää Smeikalin ja Smeikalin terävä laukaus. Ei mene sisään, menee yli ja käväisee päätyverkoissa. Tämä johtaa peli katkoon. Linjatuomari näyttää, että siinä ei kosketusta maalivahtiin tule ja tämä mielestäni edelleen pitelee päätään ja päätuomari tulee nyt sanomaan, että älä nyt hyvä mies huidos siinä. Kyllähän se on ilman muuta molarin kautta, mistä tuo kiekko ohjautuu ties minne. Mutta loppu hyvin, kaikki hyvin. Tuomariston yhteispeli hoitaa oikean ratkaisun ja aloitus tulee sinne Sport-alueelle. Hyviä tilanteita, mutta isokokoinen maalivahti, tiivis puolustus, siinä on paljon töitä maalipaikan luomiseen ja nyt mennään sitten aloitukseen ja siinä Rauhala vääntää kiekkoa taustalle ja noin nostaa Sport-tilanteen keskialueelle. Moravcik, kaksi miestä kimpussaan, suojaa kiekkoa hyvin, avaussyöttö laidan kautta ja maalin taitse sieltä löytyy Utunen jatkotilanteessa. Sport toimittaa kiekon Piiroisen maalille, Utunen tulee maalin takaa esiin. Saattelee rystyllä Smeikalle, Smeikal kaatuu vastustajan mailaan ja siitä Luke Green taitaa saada ensimmäisen tilastomerkintänsä jääkiekon SM-liigassa. Se on klassinen, mailla pitää häiritä, mitään tahallisuutta, täysi vahinko, mutta kamppi kuitenkin ja näin sitten kanukkipakki tutustuu Hakametsän jäähalliin ei-toivovaltaan puolelta eli jäähyaition näkökulmasta. Kun ottelua on pelattu 42-22, Luke Green jäähyaitioon ja tämä olisi nyt se paikka, jossa Tappara saisi osoittaa, että ei ollut sattumaa, miten ylivoimalla iskettiin 8 sekuntiin ensimmäinen ja nyt on uusi paikka aloitukseen. Patrik Virta kääntää kiekon Kuuselalle. Kuusela ja siitä lähtee nyt jo ensimmäinen laukaus. Se menee ohi. Kuusela ottaa kiekon laidassa. Härnää mukaansa siihen Mäkelän, mutta pikkuhiljaa puristetaan tuo maalin edustalle tuo neliö. Kuusala pysäyttää jälleen laidan vieressä, suojaa siinä, syöttää Matuskinille viivaan. Matuskin, Kuusela, edellinen syöttö
ohjurikiekko maalille ja nyt haetaan maalin taitse. Tämä menee vaikeaksi, mutta hyvin sieltä tulee tilannetta vastaan jälleen Matuškin ja pitää paineen alueella. Maalin takaa pystyy Virta tilanteen selvittämään. Sitten pelataan Bertrandille neliön keskelle. Virta tuomarin sijoittuminen on hieman hankalaa, mutta kiekko tulee Peltolalle. Bertrand takaisin. Peltola viivan kautta käytetään seuraavaksi. Matuškin pystyy käyttämään ja sitten Peltolalta syöttö Kuuselalle. Tämä takaisin Peltolalle ja tämä pelaa neljön keskelle, mutta valmista ei vielä tule. Bertrand ja häneltä huolimaton, hän hukkaa kiekon keskialueelle. Näin joudutaan vauhtiakamaan uudelleen ja sieltä tullaan. Peltola rauhoittaa tilanteen oikealle laidalle. Vielä on vajaa minuutti erikoistilannetta jäljellä, kun Tappara jauhaa ykkösellään. Näin tulee Matuškin. Sitten Kuusela. Tiivis on maalin edusta ja sitten pelataan Matuškille paikka. Hyvä laukaus, lähtee suoraan syötöstä tulisesti, mutta erinomainen on myöskin Rasmus Reijola maalillaan. Maskia ei ole, näkökenttä esteetön ja isokokoinen molari kaapaisee kiekon hanskaansa ajassa 23-42, kun kiekko viivasta ja edeltäviä tilanteita myöskin pyöräytettiin hyvin. Vielä on 40 sekuntia puolestaan Anton Levchin johtamalla kakkosylivoimalla. Rinnalla vanha talo. Suhonen tulee viivaan. Tanus on mukana. Sanoin Smeikal. Ja kiekko. Se kääntyy nyt kuitenkin Juha Tommilan ulottuville. Ja Tommila yrittää purkaa. Tanus pysäyttää kiekko Tapparalla. Suhonen viivassa. Ja näin saadaan pikkuhiljaa puristettua jälleen Sport neliönsä. Suhonen. Tanus. Suhonen uudelleen. Siinä on Riska iholla, kun Tanus tulee, laukoo vanattajan kautta kiekko päätyyn. Ja sieltä sitten Levtsi syöttää viivaan Suhonen. Levtsi, hyvä poikittainen, Tanus. Ja näin kiertää kiekko mieheltä toiselle. Suhonella vetopaikka, laukos lähtee. Komea veto ranteella, kilpikäden yläkulmaan. Tappara tinttaa toisen tänään ylivoimalla ja siirtyy ottelussa 3-2 johtoon. Hieno, hieno, maltillinen pyöritys, joka sitten tuottaa tuloksen. Tappara siirtyy 3-2 johtoon ajassa 24-16. Maalin tekijänä Teemu Suhonen. Suhonen tällä kauden viidentensä ylivoimalla ja nousee 20 tehopisteeseen. Hienon syöttökuvion päätteeksi Levtsi, Tanus saanevat syöttöpisteet, kun Tappara siirtyy johtoon. Maltti on valttia, toteaa Tappara, ja malttaa jauhaa, malttaa pyörittää. Teemu Suhonen malttaa katsoa, odottaa, että maski sulkee näköalan isokokoisella maalivahdilta ja iskee sitten ranteella. Eli tuota laukauksen lähtöä on maalivahdin niin vaikea havaita, sen tietää Suhonen ja käyttää valtit pöytään lyöden lukemat 3-2. Utunen, näin nousee Tappara 5-5 pelissä hyökkäykseen. Simon Taivan löytyy laidalta ja hyvä tilanne maalille. Utunen saa irtokiekkoon, mutta laukoo edessä olevan miehen jalkaan. Kipeästi osuu siinä Luseniusta nilkkaan laukaus. Lusenius lähtee nilkottamaan vaihtoaitiota kohden. Sitten maalin taitse Moravcik. Simon Taival. Kiekko jää nyt jalkoihin, syöttö ei lähde ja sitten tulee paine päälle ja nyt on vaikeaa. Simon Taival yrittää harauttaa esiin, ei onnistu ja nyt laukoo puolestaan sitten päin Rauhalaa, joka heittäytyen estää tuon Heikkisen laukauksen tulon. Vaarallinen vaikea paikka ja nyt lähtee liikkeelle puolestaan Utunen. Syöttö ristiin, ei omia tavoita. Kiekko Sport-alueelle, reilu vitonen pelattuna jo ottelun toista erää, kun maalin takaa Juho Tommila avaa peliä. Keskeltä haetaan Stolberia. Kiekko ajautuu Moravcikin ulottuville. Moravcik, hyvä yritys, mutta Lou Green katkaisee. Sitten tulee vaarallinen paikka, kun Moravcik ajaa itsensä tilanteesta ulos. Riskalta erinomainen syöttö. Stolberin laukaus haroo kuitenkin tyhjää, kun jatkotilanteesta pelikatko. Pelikatko ja näin kamppailu on siinä. Tappara maali on kaukana niiltä sijoilta, missä sen pitäisi olla. Sport-vaihtoaiti, jossa Niklas Lusenius sadattelee ja yrittää saada itsensä vireeseen, sillä tuo laukaus, se tuli lähietäisyydeltä, se oli rannan laukaus, se ei pitäisi sinänsä olla kovin mahdollinen, mutta kun se suojattomaan paikkaan tulee, niin kyllähän se tekee enemmän kuin Edvardia, ja tämän myöskin Lusenius tällä hetkellä tietää, kun hän yrittää pienellä jalottelulla saada veret kiertämään nyt sitten oikein ja tunnon palaamaan, kun Asplundin ketju on tulossa vieraalta jäälle. Siellä on Olavi Vauhkonen aloitustilanteessa odottelemassa Asplundin voittamaa kiekkoa.
kun puolestaan sitten Tappara ryhmittyy ykkösketjullaan heitä vastaan. Tappara-alueelta kiekko laitaan, sieltä Parlett ja siitä edelleen pystyy Henriksson tilanteen keskelle tuomaan sitten Kuusela. Kiekko karkaa hieman liiaksi eteen, Olavi Vauhkonen joutuu lyömään aika hätäisesti kiekon päätyyn. Sitten Parlett ahtaassa tontissa, Asplund saa seuraavan Tapparan kimppuunsa, Moravcik tulee ahnaasti kiekko Moravcikille, mutta mitäs sitten seuraavaksi, kiinni pitämistä näytetään Moravcikille. Hän tulee ja ottaa kaverille vauhtia ja sen verran siinä sitten käsi tarttuu, ettei mikään auta. Tapparalle toinen rangaistus tänään, jos vanhat merkit paikkansa pitävät, niin tämä ei ole vaaran paikka, mutta tuota ei oikein uskaltaisi ehkä ääneen sanoa. 25-52 ajassa Moravcik 2 minuuttia kiinni pitäminen ja toivon mukaan tässä suhteessa mennyt on tae tulevasta, eli ensimmäisen alivoimansaan Tappara hoiti kerrassaan mestarillisesti ja kyllä nyt Rauhala jälleen hoitaa kiekon sinne takalinjoille ja sieltä lähtee purkulämäri Matuškinilta kiekko Sport päätyyn. Valtteri Viljanen, hyvä luistelija, piirikoinen puolustaja, käynnistää hyökkäyksen, syöttää laitaan. Sinne tulee Liuksiala hyvällä vauhdilla. Matuškin ajaa kiekkoon ennen miestä ja sitten maalin takaa tulee kiire erinomaisella yhteispelillä. Ja nyt kaadetaan sitten räikeästi Partanen boksiin. Hän kaataa Kinnusen niin, että ukko on mennä akselinsa ympäri. Ja siinä ennätti 24 sekuntia jäähyä kulua ennen kuin Partanen ottaa vuorostaan sportrangaistuksen. Ja nyt on kentällä tilaa, kun 4-4 vastaan jatketaan. Tämän jäähyn syntyaika on 26-15. Mika Partanen jäähylle ja siellä antaa jälleen ohjeita omilleen Risto Duffa, pitkällinen kiekkomies, joka on valmentanut, kun menee Mikkelin halliin, niin löytää vanhoja kuvia tästä kaverista mestismestaruuksien juhlijana ja Mikkelin kiekkotoivon tekijänä. Sen jälkeen, jos nyt kaikki oikean aikajärjestys meneekään, Jyväskylässä SM-liigamestaruus, Taprassa lyhyt pesti, Raumalla mies viihtyy pidempään. Sen jälkeen kutsui eksoottinen paikka Puolassa, Katowice, josta mies kuitenkin sai viime kaudella kesken kauden tarpeekseen. Ja kun asiasta joskus hänen kanssaan keskustelin, niin ymmärsin, että kyllä siellä kovin itämaisia otteita oli myöskin tuossa Puolan liigassa, kun sitten veri veti Vaasaan ja tämän pitkäjänteisen kiekkotyöläisen ote alkaa näkyä. Tanus tulee hyvin siellä väistäen Erik Riskan poikittaisen. Hän nousee laidasta, sitten Tommilalle tulee kiire, kun Levtsi tulee iholle. Syöttömaalin taitse Erik Riska. Kiekko ränniin. Levtsi on hyvin vastassa ja kaivaa kiekon Tapparalle ja kaatuu. Ja jos ei tästä tule kamppi, niin mistä sitten tulee jatkossa Levtsi? Saa poikittaista keppiä Tommilalta. Lätkän ottaa tilanteessa Tanus. Tanus poikittaisi liikkeeseen siniviivassa. Green roikkuu perässä. Tanus kääntyy ja pääsee vetopaikalle. Tulee röyhkeästi ja sitten nostaa rystyllä. Siinä on tulossa rangaistus nyt puolestaan. Nyt on tulossa jäähy puolestaan Sportille. Ja täytyypä sanoa, että vaikka ennusmerkit ja odotukset Lou Greenin osalta ovat kovia, niin kyllä miehen ajatus katkeaa kesken liikkeen. Täytyy sanoa, kiekko varmuus on ollut kadoksissa ja tuossa hän ikään kuin tuon 4-4 pelin, missä mies miestä vastaan kamppailu on äärimmäisen isossa roolissa, hän ikään kuin jättää kesken ja se tarjoaa Tanukselle, toki Tanuksen erinomainen liike on myöskin siinä blussa, mutta Tanukselle tarjoutuu keskikaistalle avoin reitti maalille ja Green sitten hoitaa homman koukkaamalla ja joutuu boksiin ajassa 27.07. 3-2 johtaa Tappara, on aika piipahtaa SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Ja hieman täytyy tietysti pehmentää tätä nuoren kanalais puolustajan kritiikkiä, kun muistetaan, että kaverilla on ikää 23 vuotta, ja tämä on ensimmäinen työpaikka, jossa seinät ovat leveällä, eli iso kaukalo. Eli kyllä siinä sitten on myöskin sen tyyppisiä asioita, jotka vaikuttavat peliin, mutta äkkiä on opittava, sanotaan näin. Tapparalla 4-3 ylivoima. Tässä olisi erinomainen tontti täräyttää hommat 4-2. Saati tilanne, jossa kohta seuraa 4-2 ylivoimaa Tovi, mutta
Anteeksi, 5-3 ylivoimaa Tovi, kun nyt sitten 4-3 ylivoimaa mennään tästä eteenpäin. Virta aloitukseen vastassaan Stolberg. Kiekko aloitteen jalkoihin ja siitä ottaa Kuusela. Matuškin. Peli saadaan pyörimään välittömästi. Matuškin. Kuusela. Ja sitten rooleja vaihdetaan. Taustalle nousee Peltola. Matuškin pääsee laukomaan ja Peltola vielä karoille. Kiekko pomppii pelattavaksi ja on edelleen irti. Siinä yrittää Kuusela, Peltola iskeä kiekkoa rysään, mutta ei onnistu. Stolberg lyö kiekon päin Virtaa ja näin jatkuu pyöritys edelleen. Vahva oli yritys. Ja sitten hieno syöttö siellä. Kuusela löytää mestarillisesti maalilta Virran, mutta tämä ei saa taitettua kiekon suuntaa verkkoon. Hyvin, erinomaisen hyvin pyörittää peliä. Westermark puolustajana yrittää kurottaa kiekkoon. Westermark tuli tähän peliin seiska pakkina, kun nyt Kuusela. Ja sitten vetopaikka ja kova laukaus tulee laseista ja pyörii keskialueen puolelle. Nyt ollaan 5-3 ylivoimassa. Tovi Riska on vasta tulossa tontille, kun kiekko on viivassa. Puolen vaihto Kuuselalta. Nyt nopeasti maali ennen kuin mies vapautuu. Ja siellä haetaan laukaus, mutta siihen saa Reijola sen verran suojia väliin, ettei 5-3 ylivoimaa synny. Ja puolestaan Tappara purkuu keskialueelle. Partanen pääsee kiekkoon vasta jäähyltä tulleen ja saattelee lätkän Tappara päätyyn. Vielä on 5-4 ylivoimaan hyvin aikaa, kun hyökkäys sinisessä Smeikal ajaa itsensä kaverin ulottuville ja tilanne purkaa Tanus. Mitä tekee Tanus? Heittää todella ahtaaseen paikkaan siinä kiekon ja Wiedgren on päästä iskemään vastaan. Tappara pikkuhiljaa sitten rauhoittaa tilanteen ja toivon mukaan saadaan rivit kunnossa tuo hyökkäys aikaiseksi. Levtsi. Levtsi tuo alueelle, pelaa kiekon laitaan. Vanhatalon syöttö jää puolitiehen, hyvin Suhonen paikkaa. Levtsi takaisin Suhoselle. Tämä levittää poikittain Tanus. Tanuksen syöttö päinvastaan luistelevaa Juho Tommilaa. Tommilan snappi tavoittaa Wiedgrenin. Ja näin on myöskin Sport täysilukuinen. Wiedgren heittää harhautuksen. Suhonen ajaa miehen reunukseen. Kiekko tulee vaarallisesti irti maalille. Ja mitä tapahtuu? Tappara hukkaa kiekon olomaalin eteen. Voi pyhät pyssyt. Ei voi muuta sanoa. Eipä voi paljon enempää tarjota vanhalle joukkuetoverille kuin mitä Tappara tekee, kun se tarjoilee tekopaikan Niklas Huseniukselle iskeä tasoituksen 3-3. Tässä odoteltiin erikoistilanteesta vaikka mitä. Likellä käy, sisään ei mene ja saman tien kolisee koppa omissa. 3-3 Tapparan virhealttius kyllä nyt. Tämä on kuin pisteiin päälle näihin manauksiin, joita on viime kierroksilla joutunut esittämään. Kaksi miestä, hyvä ettei törmää toisiinsa maalin takana. Siellä tulee Vanhatalo ja luistelee kiekollista miestä päin. Kiekko hukkuu maalille ja siinä ollaan Lusenius ja Aaro Wiedgrenille syöttöpiste on kyllä sulaa hyvän tekeväisyyttä, kun aikaan 29.15 Lusenius tällä maalin. Wiedgren saa syöttöpisteen, eilen hän passasi yhden osumista loistavalla syötöllä ja tämä on sitten jotain muuta, mutta tämä maali Luseniukselle on kauden 5., jolla hän nousee 18 pisteeseen. 3-3 lukemat. Helppoa tämä ei ole, ei kukaan sitä odottanutkaan, mutta se, että se muuttuu entistä vaikeammaksi oman hölmöilyn kautta, niin se on jotakin, mitä ei niin mielellään katselisi. Liuksiala vääntää hyökkäyksen Tappara-alueelle. Peli puuroutuu laidan viereen, Simon Taipale pääsee käynnistämään vastahyökkäyksiin, kun heti lyövedellä tullaan. Simon Taipaleen syöttö on ajoitukseltaan hankala. Se tulee sinivivalla siten, että siinä joudutaan jo pistämään hokkareita poikittain, ettei tilanne joutu paitsioksi. Ja keskeltä Moravcik lyö kiekon vastustajaa päin, saa kiekon uudelleen ja pystyy tilanteen purkamaan keskialueelle. Moravcik, Simon Taipale nousee alueelle. Nyt syöttö pitäisi lähteä päädyn kautta ahtaaseen paikkaan. Hyvin sieltä Tappara kiekon kaivaa, mutta jatkosyöttö purkaa tilanteen. Parlett. Ottelu on ehtoon puolellaan, eli ollaan jälkimmäisellä kympillä toisessa erässä, kun Parlett katsoo syöttöpaikkaa, löytää loistavalla passilla. Kuuselan tämä tällä kiekon lähes pitkin pintaa. Siitä ei valmista tule. Nyt siellä törmää Henriksson vastustajaan, mutta ei onneksi loukkaa itseään. Tuo paniikinomainen purku sportpäädystä poikii pitkän kiekon. Aloitus viedään vaasalaisten kenttäalueelle. 9.36 näyttää kello jäljellä olevan peliajan ottelun toisessa erässä. Avauserä 2-2. Maalit ovat tasan nyt myöskin tässä ottelun toisessa erässä, kun ensin tälläsi Suhonen 3-2. Ja hetki sitten Lusenius pääsi tekemään tasoituksen 3-3. Maalin taakse Santtu Kinnunen.
Etsii syöttöpaikkaa, löytää Utusen, Utunen tuikkaa kiekon päätyyn, tulee hyvällä fartilla itse perään, Viljanen päädyssä, kaksi miestä kintereillään, syöttö ja avaus, Kuusela lukee hienosti pelin ja pääsee katkoon, syöttää poikittain, Utunen ottaa kiekon, maalia hieman apuna käyttäen pääsee kiekkoon, mutta antaa sitten suoraan karmivan syötön vastustajan lapaan, ja sieltä tulee Lari Heikkinen, Erik Riska, Kinnunen iholle, syöttömaalin taustalle on entänyt lähteä, sitten Kuusela ei saa purettua nyt Kuuselakaan, ja sitten Henrikssonin hyvä karvaus johtaa siihen, että Sport syöttö kimmahtaa keskialueelle, ja Sport puolustus hakee vauhdin aina tyvestä puuhun, näin tulee Viljanen, terävä laukaus, syöttö, ja jälleen kimmakkeesta kiekkomaalin edustalle, Kinnunen blokkaa nyt tuon laukauksen, sen jälkeen kiekko ränniin ja tämä poikii pitkän, ei auta mikään. Tapparaleirissä on aika pitkiä vaihtoja, Kinnunen sai kipeästi kiekon kinttuunsa, ei lähde kuitenkaan sillä verukkeella pyytämään mahdollisuutta päästä vaihtoon. Erik Riska blokkasi kiekotonta Kuuselaa ja kun tämä maila kamahti Riskaan, niin sitten alkoi jälleen parta paukkua. Pärinää riittää, kun Riskan veljekset jäällä ovat ja nyt sitten Erik Riskalle näytetään, että sinä jäät jäälle. Ja tuomari ei sitten ota. Vaasalaisten vaihto viivästyy tämän protestoinnin takia. Ja nyt sitten kyllä se kuitenkin tuomarin sana on, jota uskotaan. Risto Duffa näkee, ettei tässä nyt kannata peleille lähteä. Filip Riska ulos ja Erik Riska tontilleen takaisin. Hän jäi jäälle ja vaati sitten päästä vaihtoon, kun oli partansa ensin paukuttanut ja tuomari näyttää, että sinä olet kentällä, sinua ei ole vaihdettu ja sinä jatkat ja näin tapahtuu. Christian Tanus, terävät liikkeet ja rystysyötöllä hyökkäysalueelta, mutta ei ja ei. Tulee jälkijunassa, ei valmista tuosta. Tämän pelikatkon myötä pääsee kuitenkin Tappara täydentämään vaihtonsa. Näin Levtsin ketju täydentyy jäälle. 3-3 ovat lukemat. Tapparalla kaksi ylivoimaosumaa. Blake Parlett, ainoan tasaviisikko-osuman tekijä, kun puolestaan Sport on tällä nyt kaikki kolme tasaviisikoin. Sen erikoistilanteet ovat olleet tavattoman vaisuja, vai pannaanko se Tapparan hyvän alivoiman piikkiin, aivan miten vain. Suhonen lyö kiekon päätyyn. Berraan tulee hienosti tilanteeseen. Siinä on Aleksi Mäkelällä vaikeuksia pysyä mukana ja syliotetta hän pyrkii välttämään. Poikittaista saa viljellä näyttää ilmeisen paljon. Matuskin laukoo. Kiekko tulee sinne ruuhkankin takaa torjuntaan. Ja Reijola, joka näyttävästi kaataa pitkän vartensa kiekko sylissä, niin sitten saa huomion ja tilanteesta peli katko. Pelattuna reilu 32 minuuttia, tilanne on 3-3, kun aika piipahtaa SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Tampereella pelataan tällä hetkellä runsasmaallisinta ottelua, JYP Ilveskin 2-3. Ottelu Saipa TPS 0-4, Lukko Pelicans 0-1, KK Kalpa 1-0. Kärpät Ässät 3-1 ja ainoastaan Hämeenlinnassa HPK IFK on edelleen maaleitta. Nuohan ovat samalla joukkueet, jotka edellisillä kierroksilla Sport on kellistänyt. Eilen kaatui HPK 6-1 ja edellisessä ottelussa, niin ikään Vaasassa pelatussa ottelussa, oli Sport parempi voittolaukaus kilpailun jäljiltä. Ja kyllä se Olavi Vauhkosen nimi vaan tahtoo näissä otteluissa nyt viime kamppailussa on ollut erittäin näkyvästi esillä. Olavi Vauhkosen yli 2 pisteen ottelu keskiarvo on jotain, joka on tietysti miellyttävää luettavaa. Iso Olavi on löytänyt sen vireen, jonka jokainen tietää hänellä olevan, mutta Tapparassa se nyt ei oikein löytänyt tietään pintaan. Ja nyt sitten paluu Vaasaan on ollut positiivinen muutos. Anton Levtsin hyökkäysalue aloitukseen, kun siinä veryttelee jo niin kovasti. Taitaa olla Niklas Lusenius. Peli saadaan vihdoin käyntiin. Ja siitä tulee sitten Santtu Kinnusen laukaus. Kiekko kolahtaa korkeuksiin. Ja kyllä se oli Turo Asplund luonnollisesti tuo aloittaja Vaasan Sportilta. Tapparalle kuitenkin Levtsin ja kumppanien toimesta aloitusvoitto. Ja kun Levtsi sai syöttöpisteen, hän kiilaa nyt sitten 30 tehopisteeseen. Eli hänkin on, vaikka palun jälkeen viime kierrokset ovat olleet hieman kuivempaa kautta. Toki niitä ei montaa olekaan.
niin tämä on 32. ottelu ja 30 pinnaa on nyt sen sitten jo täynnä. Lemtsi, hyökkäysalue aloituksen jatkaen. Ja näin kiekko on Tanus, syöttö Kinnuselle, Kinnunen löytää Matuškinin, Matuškinin ja Tanukselle paikkaa. Laukaus pysähtyy miesmuuriin ja siitä Olavi Vauhkosta haetaan sporthyökkäyksen kärkeen. Bertrand kääntää kiekon sportalueelle, Vauhkonen palauttaa puolustukseen Gröndahl. Viljanen. Valtteri Viljanen purjehtii keskiympyrään ja syöttää laitaan. Siellä pysäytään Asplundia, juonikasta nostoa hakee siinä Tappara puolustuksesta Kinnunen, saa kiekon takaisin Matuškin. Kinnunen lähtee keskikaistaa etenemään, sitten löytyy Bertrand. Bertrand laukoo terävästi, mutta sinne se kyllä kotkan päähän kolahtaa tuo kiekko suoraan, eli suoraan Sport-logoon. Isokokoinen Reijola pelaa rauhallisesti ja varmasti hän ei höntyile itseään kiekon tieltä pois. Ja isolla kropallaan kyllä sitten peittää äärimmäisen hyvin. 7.09 jäljellä ottelun toista erää. 3-3 numeroissa Otto Rauhala hyökkäysalueen aloitukseen. Parlett on siellä takamiehen tontilla. Smeikal ja Peltola täydentävät tuon ketjun Suhonen Parlettin parina. Kiekko kääntyy Lou Greenille. Green siirtää vierelleen ja siitä etenee sitten Tommila. Hyvin löytyy Liuksiala hyökkäyksen kärkeen. Liuksialan laukaus on terävä. Parlett siirtää kiekon Rauhalan ulottuville. Tämä edelleen lätkään ja siitä avausta haetaan Smeikal. Lusenius kimpussaan syöttömaalin taitse Parlett. Laidan kautta ja sitten tulee kiekko Rauhalalle. Rauhala jakaa kärkeen ja kimmake Smeikalin luistimesta Suhoselle. Parlett, Suhonen ja laitaan Peltolalle. Tie, ja Peltola tulee jälleen röyhkeällä nostolla tuohon sektoriin. Sitten kiekko Parletin ulottuvilla ja viiva pitää. Päädystä löytyy Peltola. Lou Green roikkuu perässä. Tommila yrittää survoa tapparakipparia irti kiekosta. Laukaus tulee, kiertyy laitaan. Lari Heikkinen. Kiekko käy keskialueella. Tappara joutuu ensin puhdistamaan alueen ja sitten ei suoraan karvaukseen päästä. Hyvin on nyt Malinen ajamassa Stolberiin kiinni, mutta tämä ruotsalaishyökkää ja kultainen kypärä päässään vahvasti pyörittää peliä ja syöttää sektoriin. Parlett ja Erik Riska vastakkain. Erik Riska saattelee Parlettin poikittaisella seinään. Kaksikko on siellä vääntämässä edelleen. Kiekko on miesten ja laidan välissä, mutta aktiivisesti siellä kiekkoa esiin kaivetaan, joten peli saa jatkua. Moravčikon pelaajalle kiekko tulee, sitten Simon Taival, mutta hänet kaataa Vanttaja rajuin ottein. Keskialueelta kiekko Aleksi Mäkelälle. Siitä Mäkelän pitkä syöttö, jonka Vanttaja ohjaa päätyyn. Parlett tulee aika verkkaisesti tilanteeseen ja niinpä sinne Vanttaja ensimmäisenä ennättää. Ja lätkä ponnahtaa kamppailutilanteesta pääsy verkkoihin. 3-3 tilanteessa mennään, tasaista on. Maalien johtoa enempää ei kumpikaan joukkueista ole onnistunut hankkimaan. Tappara teki ensimmäisen, Sport kaksi seuraavaa, Tappara sen jälkeen kaksi seuraavaa ja viimeisin on puolestaan Luseniuksen käsialaa. Hän ei paljoa tarvinnut, kun Tapparan hölmöily tuotti irtokiekon tolpalle. Hän nosti ristikon kautta kiekon sisään ja tämä muutti lukemat nyt voimassa oleviin numeroihin ja Sport aloitusvoiton jälkeen hakee vauhtia omalta alueelta. Filip Riskan johtama Sport nelonen on jäällä, kun Westermark nostaa kiekon, Moravčik pääsee katkoon, Moravčikille kiekko uudelleen ja sitten maalin takana Wiedgren kiekkoa tavoittamassa. Siinä on vahvasti myöskin Utunen tilanteessa, suoranta kaatuu, heittäytyessäänkin lyö kiekkoa eteenpäin, Moravčik, Kuusela, Virta, lyö kiekon päätyy, mutta hyökkäyksen virtaus on ennättänyt sitä ennen pysähtyä siniviivaan, joten painetta ei hyvin luistelevaan Viljaseen saada. Viljanen avaa rohkeasti maalin edestä, sitten Asplund hakee Olavi Vauhkosen hyökkäysalueelta. Vauhkonen on sen verran iso jässikkä, että siinä on Matuškinilla vääntämistä ja siinä käy sitten Vauhkosen kyynärpää Matuškinin otsassa. Kampitus on kuitenkin jäähyn syy, josta nyt joku on lähdössä. Kuka se on sitten toinen asia. Kyllä se Vauhkoselle tämäkin jäähy merkitään. Ja
siitä rangaistus siis ajassa 35-25. Tapparan ylivoima on ollut tehokasta ja muiltakin osin terävää pyöritystä. Siinä kävi niin, että iso Olavi pisti ensin kyynärpäällä toista Otsaani ja sen jälkeen mailla toisen miehen luistimissa. En väitä, että kumpikaan oli edes tahallinen rike, mutta rapatissa roiskuu, kun iso mies pyörähtelee. Ja tämä poikii Tapparalle ylivoiman. Ja nyt olisi sitten erinomainen tontti pyöräyttää homma jälleen Tappara johtoon. Levtsin johtamalla kakkosyyvellä lähdetään pyörittämään. Levtsi syöttömaalin taustalle. Smeikal. Levtsi uudelleen käyttää Suosela viivassa. Levtsi pelaa neljön keskelle. Siinä on vanha talo, jonka laukaus jää hieman piippuun. Sitten tulee Tanuksen syöttö. Tapparalta kiekko maalin taitse. Levtsi rauhoittaa tilanteen, vaikka kaveri tulee iholle. Tanus tulee apuun, mutta siitä pääsee Stolberg kiekon kaivamaan ja linkoaa sen vuoren varmasti Tappara päätyyn. Piiroinen. 4 minuuttia on jäljellä ottanut toista erää. 2 erää on pelattu täyteen Jyväskylässä ja siellä Ilves on päässyt karkaamaan 2 maalin johtoon, kun nyt tulee hyvä syöttö. Laitaan smeikaltu alueelle. Ajaa ahtaiseen paikkaan ilman, että onnistuu syöttämään ja sitten onkin Asplundilla jo paikka ratkaista, mutta ei saa purettua. Vanhatalolle syöttö. Vanhatalon syöttö jää piippuun ja jatkotilanteesta Riska purkaa. Tämä on tällä hetkellä ylivoimassa, nyt tuo ykkösylivoima, siinä kiekko liikkuu hyvin. Kakkosylivoimassa on osittain melko kokemattomia erikoistilannepelaajia liigatasolla ja aina välillä sitten ratkaisut hieman viipyvät ja eivät nämä kokeneet herrat sellaiseen aikaa anna. Sen jälkeen purkukiekot nähdään kyllä varsin nopeasti, mutta nyt tullaan uudelleen. Peltola. Tappara on saanut ykkösylivoimansa sisään ja Peltola tuo kiekon alueelle. Matuškin uittaa siihen eteenpäin Kuuselalle. Bertrand pystyy ahtaastakin tontista kiekon itselleen ottamaan, mutta sitten pääsee Sport-tilanteeseen. Matuškin pitää viivan, laukoo terävästi ja komea maali. Matuškin näkee, että siellä Virran tekemä maski tekee Reijolalle pahaa. Ja sitten lähtee pehmeä otteinen rannelaukaus. Ja Matuškin tekee illan toisen pinnansa. Hän palaa piste per ottelo tahtiin. 17 ottelu ja 17 piste. 3. osuma syntyy ylivoimalla. Kellonajaksi merkitään 37.03. Ja Matuškin täräyttää Tapparan 4-3 johtoon. Se on siellä! Ja Mekonomen on täällä! Mekonomen.fi! Komea on ratkaisu. Kyllä rannelaukaus on, se on kaunista katseltavaa. Se on jääkiekon taidetta, kun se lähtee pehmeästi ja tarkasti. Katse on kaiken aikaa kohteessa ja sinne Matuškin tuon laukauksensa täräyttää. Ja maalin syöttäjäksi meritään Jukka Peltola. Vielä ei toista syöttäjää siihen tule, mutta aika näyttää, miten tuo pyöritys kuitataan. 4-3 johtaa Tappara, kun vajaa 3 minuuttia on jäljellä. Tappara on ollut äärettömän tehokas erikoistilanteissa, vaikka tasaviisikoin on hieman hiljaisempaa. Nyt joutuu Utunen paineen alle omalla alueella. Kimpussaan Lusenius, syöttömaalin taitse Santtu Kinnunen. Takaisin Utuselle. Lusenius kiehnää siinä edelleen. Hyvin Tapparan puolustus liikuttaa. Simon Taival. Mutta syöttö ei lähde. Hän ajaa päin vastustajaa sen verran, että kiekkoa lyödään hänen lavastaan pois. Ja lopulta sitten Simon Taival menettää omalla alueella. Lusenius nyt katkoo puolestaan hänen syöttönsä erinomaisesti Rauhala. Rauhalalta kaivaa vuorostaan kiekon Tommila. Ja sitten Partasen rystysyöttö rohkeasti pistää Lou Greeniin vauhtia. Green tulee ja nousee rystyltä, laukoo terävästi, Piironen torjuu. Kiekko pelissä, Moravcik. Sitten Parlett syöttää laidan kautta, mutta Rauhala ei kiekkoon pääse. Pakki Green onnistuu pitämään viivan. Moravcik huono syöttö maalin taustalle suoraan Janne Keräsen lapaan. Keränen hakee maalinnussektorilta paikkaa. Simon Taival ja kumppanit käynnistävät hyökkäystä. Valmista ei tule, mutta nyt tulee Virtaa. Syöttää maalille, mutta siellä on Janne Keräsen pihdeissä. Simon Taival, siitä ei valmiimpaa tule. Sport purku, kiekko Blake Parletille. Tämä edelleen Moravcikille, Parlett. Tämän avaus Henrikssonin luistimiin, Kuusela, Parlett, Moravcik. Reilu minuutti on jäljellä, kun haetaan pitkällä avauksella Kuuselaa, vaikkei kiekko tartu lapaan.
niin Kuusela kuitenkin pääsee Mailoneen väliin, päräyttää rajun taklauksen siellä vastustajan kippariin ja Riska ei toki näitä myöskään jää itkemään ja vaikertamaan, vaikka muutoin kaverilla on ollut väliin niin kovasti sanottavaa. Nyt tulee kiekko viivaan, Tappara saa otteen hyökkäysalueelle, poikittaisi siitä lyikkoiseen, lähdetään sitten Tanus, hei loistava siirto, vielä haluaa Levtsi herkutella, nyt on kyllä isät pojat peli käynnissä, Tappara on täysin ylivertainen, laukaus Matuškinilta, kiekko tulee Suoselle, tämä jatkaa viivasta eteenpäin, viimeinen minuutti toisesta erästä käynnissä, Tappara olisi erinomainen paikka nyt pistää tämä ottelu kahden maalin johtoon, mutta miten käy? Kiekko bonnahtaa Tappara vaihtoaitioon ja peli vielletään poikki ajassa 39-29. Aloitus vielä Sport-alueelle. Tapparalla todella vahva ote. Tanuksen syöttö oli aivan kerrassaan mestarillinen Levtsille. Pikkuhiljaa nämä taiturit ja taikurit alkavat löytää toisiaan paremmin ja paremmin. Tämä lupaa hyvää. Ja tässä suhteessa odotettavissa on, että kun ketsuppipullosta saadaan korkki kunnolla heitettyä nurkkaan, niin jälleen päästään nauttimaan näistä samantyyppisistä iloitteluista, joita nähtiin ennen Levtsin sairaslomaa, kun puolen tusinaa pörsää pyörähti ottelu per ottelu. Nyt tulee Widgren terävästi hyökkäyksen kärkeen kiekon perässä. Maalin takana ollaan toinen erä on saatu valmiiksi. Tappara johtaa 4-3. Teemu Suhonen haastattelussa. Minkälainen fiilis pelistä tähän asti? No tasaista miekkailua, että niin kuin illasta toiseen nyt on ollut, että niin hyvä tasaista vääntöä. Mutta vähän kaverille annettu ilmoisia paikkoja, vähän tiiviimpää puolustamista vielä, niin pisteet jää tänne. Niin, tuossa itse asiassa yksi kaveri äsken kommentoikin peliä, että ei toi Sport niin huono, että niille pitäisi paikat rakentaa. Ei ole, kyllä siellä on niinku, kärki on terävä ja kyllä ne maalit tekee, jos paikat antaa. Että niin pieni terävyys siihen, niin hyvä tulee. Pääsit myös sitten maalintekoon, komea veto viivasta. Kerro itse, miten itse tilanteen näit. No joo, saatiin Tanuksen ja Levtsin kanssa hyviä laadukkaita syöttöjä ja sitten mulle jäi sen verran aikaa, että niin kerkesi ampua ja siellä Lasa ja Smeikka oli hieno maski maali edessä, että ei kyllä veskari nähnyt ollenkaan, että niin hyvä YV-maali. Sulla on ollut tässä viime peleissä muutamakin paikka, miten makeeta oli nyt tässä kohtaa sitten onnistua? No joo, välillä menee ja välillä ei, että niin ei sitä sen enempää kannata stressiä ottaa. Pitää huolta vaan, että ampuu kun on paikka, niin kyllä se ennen pitkään sinne menee. Sanoit tuossa, että virheet pois, miten kolmannessa erässä pitää pelata, että pisteet jää tänne? No hyvää tiivistä kamppailupeliä ja sopivasti päässä myös hyökkäämään, että yksi eräkin on pirun pitkä aika pelkästään puolustaa. Että hyviä pitkiä hyökkäyksiä, niin se syö heidän hyökkäystehoja sitten pois. Näillä mennään. Kiitos tästä ja tsemppiä jatkuu. Kiitos. Kaksi erää pelattu. Tilanne tässä kohtaa sentään Tapparan johtoasema, vaikkei nyt ihan säkenöivää peliä vielä olla nähty, mutta uskotaan, että jatkossa näin nähdään. Ei muuta kuin lähetystä studioon Turille ja Juhalle. Kun viemäri menee tukkoon tai kaivo täyttyy, Delete auttaa. Viemärien avaukset ja kuvaukset, kaivojen tyhjennykset, pumppaamohuollot sekä eristeiden imuroinnit. Paikallisesti ja asiantuntevasti vuoden jokaisena päivänä. Delete. Tervetuloa takaisin studion pariin ja kiitokset Kimmolle sinne alakertaa. Tuukka, johdossa ollaan. Maalin johdossa ja Niin kuin Suhonen sanoi, niin aika lailla ilmaiseksi annetaan maalit tällä hetkellä vastustajalla. Joo, Suhonen tiivisti kyllä aika hyvin tuon erän ja vähän niin kuin koko pelin, että tuossa erässä niin mehän vietiin peli ihan täysin käytännössä 20 minuuttia lukuun ottamatta niitä paikkoja, mitä me annetaan sitten ilmaiseksi kaverille. Niin kuin nimenomaan me annetaan, että ei oikeastaan ole niiden edes hyvyyttä, että ne pystyy jollain karvauksella tai tämmöisellä, että ihan semmoisia huolimattomuussyöttöjä tai menetään kiekko, että tai törmätään toisemme maalin takana ja kiekko siitä maalin eteen, että
että vaikea peli on kyllä Piiroiselle tämä peli, että kaikki paikat käytännössä, mitä annetaan tai vastustaja saa, niin ne on semmoisia niin kuin huippupaikkoja oikeastaan, ja ne ei kauheasti pysty tekemään, eikä kuteja tuu oikein sillain, niin kuin tasaisestikaan, mutta kumminkin hei, tehoitaan 4-3, ylivoima on ollut aika tehokas, vaikka ei välttämättä nyt niin näyttäväkään aina ollut, mutta tehokas se on ollut, ja kaksi aika identtistä maalia. Niin, mutta kuitenkin vedot viivan kautta, hyvä maskia ranteella, niin sitähän se pitäisi ollakin. Siis nimenomaan simppeliä, ja hyvä puoli on se, että Suhonen ja Matuskini niin ranteella sieltä ei ole niin kuin yrittänytkään vetää sitä lämäriä, koska on katsottu tuossa nyt vähän, että ne lämärit on tupannut meneen polkkeisiin, niin ranteella vaan katsoo, että se menee sen ekan äijän ohitteen, ja siellä on ollut hyvää maskia molemmissa maaleissa, maalivahti ei ole nähnyt mitään, niin ne on myös mennyt maaliin. Niin, just näin. Voitaisiin seuraavaksi katsoa toi Tapparan 3-2 ylivoima maali, josta vastasi Teemu Suhonen. Se tulee tästä. Siellä on niin paljon trafiikkia tuolla noin, että kun sen vaan saa sinne maalille asti, niin sitten se on ihan lottoomista, että osuuko se maalivahti vai eikö se osu. Ja ei se maalivahti näe sitä kiekkoa tuolla. Tossakin on montako sportin jätkää ja siinä on Tapparan jätkät vielä edessä, niin erittäin hyvä veto. Ja sitten Suhonen vie kattoo. Se kattoo ihan selvästi, että missä siellä on linjaa, pistää kiekon siitä ja pääsee nostelemaan käsiä ylös. Niin Teemu Suhonen palasi aikoinaan Mestiksessä hyökkääjänä. Niin kyllähän hänellä tuommoinen silmä tietysti tämmöisissä paikoissa on. Sehän on äärettömän taitava ja sehän on tehnyt aika hyviä pisteitä liigassakin kyllä. Ja se mikä Suhosella on, niin se harvemmin vetää sitä lämäriä. Se aika usein heittelee sinne ranteilla, kattoo nimenomaan. Ja kun siellä on väkeä siellä, niin kun sä saat sen sinne kiekon sinne maalille asti, niin jos ei se mene maaliin, niin yleensä sitten putoaa siihen maalin eteen. Niin on se huomattavasti nopeampikin ampua se ranteella se kiekko, kun ruvetaan virittää lämäriä. Ja sun on paljon helpompi kohdistaa se veto, kun sä pystyt. Siinä pystyy vielä tekemään lopussakin vielä pientiä vetoja, että sä saat sitä ekasta äijästä ohitteen. Että lämäri, kun se yleensä on, niin sitä on vaikea enää siinä, kun kiekkoon osuu, niin enää mihinkään suunnata sen ihmeemmin, että muuta kuin sitten kulmaan suurin piirtein. Niin. Sportin tasoitus nähtiin sitten Niklas Luseniuksen toimesta, ja tämä on ollut vähän nyt tätä klassista meidän pelaamista. Joo, tämä nyt on tämmöinen maali taas, että jätkät siellä törmäilee ja kiekko tuohon noin, ja ei voi muuta sanoa kuin, että halleluja, että koita tuossa nyt sitten maalivahtina ottaa koppaja, kun jätkät tarjoilee maalin eteen kiekkoja. Niin, Piirosella 4 torjuntaa toisessa edessä aika lailla sai itsekseen siellä pyöri. No kyllä, ja sitten kun ne paikat on tämmöisiä, niin ei se ole kauhean hyvä sääliksi käy Piiroista. Mutta sitten Maxim Matuskinin ylivoiman maalilla Tappara 4-3 johtoon, ja niin kuin sanottiin, niin aika identtistä Suhosen maaliin on tämä. Samalla lailla, pää ylös, ja sinne katsoo, että se menee ekan äijän ohitte. Sitten jos se osuu matkalla johonkin, niin sille ei sitten mitään voi, mutta ekan ajan ohitte se pitää saada. Ja nythän se menee ihan tuonne yläpömpeliin, eikä tuo maalivahti, se vetää tuon asennon tuohon noin, ja se joko osuu siihen tai ei osu. Ja kun se menee tuonne ylös, niin kyllä sillä aika hyvät prosentit, että saattaa mennä maaliinkin. Ja mutta Patrik Virta jälleen kerran erinomainen maskipelaaminen siis maaliessa. Molemmissa maaleissa siis erinomaista maskipelaamista, että Mä en oikein osaa sanoa tähän, että minkä takia tämä peli nyt on ollut näin vaikeeta niin kuin muuten, mutta ylivoima toimii, pidetään se simppelinä, ja nyt koitetaan vaan jättää ne omat sörtsyt väliin tähän näin, niin ei tästä niin kuin pitäisi olla mitään niin kuin sanansijaa, että kun pitää pelin voittaa. Niin, kyllähän me kuskin paikalla ollaan jatkuvasti, mutta siitä tulee se pieni joku lapsus. Joo, me ollaan siis huomattavasti parempia tässä näin niin kuin viisikkopelaamisessa, ja me ollaan päästy ylivoimaan, ja alivoima on meillä ollut 100 kertaa parempaa kuin Sportilla, että tämä peli pitäisi olla periaatteessa nyt jo, voisi sanoa, ohitte, mutta edelleen Sportti roikkuu vähän niin kuin tuurilla tässä mukana. Mikä siinä on syynä? Avaa vähän sitä, että mikä tuossa voi olla tuossa puolustusalueen puolustuspelaamisessa semmoinen juttu, että ne
vähän ne paikat hukkuu ja tulee semmoisia nukahduksia ja merkkausvirheitä. Nyt kun niitä tulee erästä toiseen, niin mistä se voi johtua? No mä en tiedä sitten, että onko siellä taas pieni semmoinen paine jätkillä niin kuin itseluottamuksen puute tai joku, koska ihan selvästi niitä kertyy näitä tämmöisiä, ne on joku kertymä, niitä tulee vaan jatkuvasti nimenomaan omassa päässä. Sitten kun me päästään sieltä pois, niin me pystytään ihan hyvin pelaamaan. Meidän hyökkäjä pystyy pitämään nyt kiekkoja tuolla noin ja me saadaan ihan hyviä hyökkäyksiä. Ei me välttämättä olla saatu päästy ihan huippupaikoille 5-5 pelissä, mutta me pystytään kumminkin viemään peliä ja se peli menee meille. Mutta semmoiset niin kuin, että eihän meillä, välillä meillä ei olisi kiire ja silti me vaan tökätään se kiekko johonkin ja se osuu johonkin vastustajan luistimeen tai menee suoraan vastustajan lapaa. Niin joku siinä nyt on, että ja mä sanoisin, että se on enemmänkin tuo korvien välissä kuin se, että mikään pelitapa tai muu homma, että nyt pitäisi vaan saada ehkä pikku pieni tauko jätkille, että tässä on niin paljon kuormaa ja sitten kun menee joku huono peli tai joku vastaava, niin sit niitä saattaa vielä muistella vielä seuraavassakin pelissä ja sitten se saattaa näyttää tältä. Niin, toivotaan, että se tästä kääntyy. Tappara CO-palstalla pyydettiin esittämään sulle muutama kysymys ja ensimmäinen olisi tämmöinen kysymys, että onko sulla uralta joku hyvä taklaus, mikä on jäänyt mieleen, minkä muistat? Ja täällä on siis vielä lisätarkennuksen, että ei siis pelikieltoa johtanut taklaus. Ai jaa, no ne on helpompi melkein muistaakin. Mulla on niin paljon taklauksia, että mutta yksi on semmoinen, pelattiin IFK:ta vastaan täällä playereita Sassaa vähän, telottiin silloin ja kävin sanoen Söderholmin Tonille sitten, että mä nukutan jonkun ja ei siinä mennyt kuin sitten pari vaihtoa ja sitten mä oikeasti taisin taklata jonkun näistä talajan tai mikä siellä nyt saattoi oli näitä IFK on tämmöisiä niin sanottuja rottapelaajia siihen aikaan. Se oli puhdas taklaus ja tuli jäähyä, mutta pidin sanani Södelle meinaa. Entäs sitten, onko pelinumeron takaa, löytyykö sitä joku tarina? No ei löydy sen ihmeemmin, että ei kukaan kysynyt, kun mä tulin liikaan, että minkä pelinumero halusit mulle. Lyötiin se ja siitä se sitten lähti, mutta pakko sanoa, että siinä mielessä käynyt hyvä tuuri, että 18 hieno numero ja sillä on aika hienoja pelaajiakin Tapparassa pelannut. Niin, täällä oli myöskin joku, halusi vielä tiedustella siitä Tervetuloa Stadiin Tuukka -mainoksesta, mikä käytiin IFK-jaksossa läpitte, mutta sehän puhutti aika paljon liigakartalla silloin. Se puhutti ja siihen aikaan olin tunnetumpi jätkä Helsingissä kuin Tampereella varmaan, että mutta ei siinä mitään. Se oli semmoinen kausi, missä oli vähän sattuja tapahtui ja ainakin jäänyt jotain muisteltavaa sitten uran varrelta ja todennäköisesti törmään tähän samaan kysymykseen ja mainokseen vielä jatkossakin. Niin olihan se, niin kuin sanottiin silloinkin, niin puhuttiin siitä IFK-mainoksesta, niin olihan se tosi nerokas veto. Oli siis, ja kun miettii, että sehän on jäänyt elään, että siitä on kumminkin melkein 10 vuotta. No se päättyi sitten vähän silleen erikoisesti sitten se tilanne loppupeleissä, mutta no, loppupeleistä, mutta se oli ihan siinä mielessä hyvä, että saatiin homma pakettiin, että siinä Melartin kanssa vähän painittiin ja ei siinä mitään, se oli niin kuin sillä sitten taputeltu ja mä veikkaan, että IFK oli tyytyväinen, että ne pääsi vähän muistuttaa meikäläistä ja se oli niin kuin sillä selvä, että mutta en mä tiedä sitten, että oliko se mikään opetus meikäläiselle. Kyllä mä edelleen IFK-jätkiä senkin jälkeen taisin vähän taklailla. Aina vähän kahta kauheammin ja tehdään muutaman maalinkin vielä sen jälkeen. Mutta hei, ei tarvinnut laittaa lapaa jäähä, että sai nimen lehteen. No ei tarvinnut silloin laittaa. Mutta olit isosti otsikoissa silloin, niin kuin pitääkin olla. Joo. Joskus ollaan tehty jotain muuta ja joskus ollaan vähän taklattu ja joskus ollaan voitettukin jotain, mutta aina ollaan tehty annettu kaikki kentälle. Että. No niin pitääkin antaa. Hei, toisessa erässä nähtiin muutama aika hieno yksilösuoritus. Kristian Tanuksellahan oli se yksi vaihto, kun hän kiersi kaikki yksitellen. Niin kuin Ville sanoi, nyt en muista termiä, että minkälaista se pelaaminen oli, mutta sitten tuli jäähyviä siihen lopuksi, mutta siinä oli aika lähellä erittäin hieno maali. Oli joo, siinä Tanus oli, se olisi ollut 4-4 vastaan ja Tanus siinä taas kävi vähän hyökkäysalueen sinisellä pyörähti ja joku olisi ehkä heittänyt kiekon kulmaan siinä vaiheessa jo, mutta sitten
vähän vielä kynäille muutaman muunkin äijän. Ja ainoa, mikä jäi puuttuun, niin oli maali, että olisi varmaan päästy aikamoisiin highlight-videoihin ja YouTubeen ainakin, mutta hieno suoritus. Maali ei puuttuu. Sitten siinä erän lopussa oli myöskin häneltä erittäin hieno syöttö Levtsille sinne maalin kulmalle. Taikuri yritti sieltä vielä sitten syöttöä hakea, mutta joo, siinä olisi ollut paikka laittaa kiekko häkki. Se oli vähän liian hieno syöttö jopa taikurille siihen, koska taikuri itsekin rupesi siinä, että hitto, että mitä mä teen tässä näin. Unohti, että siitä olisi voinut tehdä maalin, mutta haki vielä syöttöä siinä, että niin kuin tässä aikaisemmin puhuttiin, niin Levtsillä on aika paljon maaleja tälle kaudella, mutta niitä voisi olla selvästi enemmän kuin jättäisi tuommoiset niin sanotaan, että kun itsellä on parempi paikka, niin ei silloin enää kannata syöttää. Mutta nyt hei, lähdetään siirtämään katseta kolmanteen erään. Maalin johto, peli on ollut täysin hallussa, mutta sitten kuitenkin edelleen se on maalin peli. Et nythän tarvitsisi saada se melkein se yksi maali tuohon erän alkuun, niin saisi vähän sitä hengitystä. No, ei sitä tarvitse erään alkuunkaan saada. Nyt täytyisi vaan saada se, että me pystytään viemään sitä peliä ja ei, Sport ei ole pystynyt ihan älyttömästi luomaan. Kyllähän siellä nyt muutamat kaverit pelaa, mutta siis ei ne ole pystynyt itse luomaan kauheasti paikkoja. Eli käytännössä kaikki paikat, mikä niin ne on jostain syystä, niin ihan selkeitä tämmöisiä turhia kiekonmenetyksiä. Ne ei olisi pystynyt karvaan niitä semmoisia, mitä Ilves taas teki eilen, että ne pystyisi karvaan peliä. Sport ei ole nyt tuossa äskeisessä pystynyt sitäkään tekemään, että nyt täytyy vaan pitää pää kylmänä ja pelata simppeliä peliä, antaa se yksinkertainen syöttö ja koittaa saada sitten, että Sportti tekee niitä virheitä, koska kyllähän ne tekee. Niin, toivotaan näin, että Tappara hyvän rytmin kolmanteen erään löytää. Nyt on aika kiittää teitä kaikkia, jotka ostitte niitä virtuaalilippuja ja myöskin samalla tuette seuraa. Se on erittäin arvokasta ja kiitos siitä. Ja yhdelle sitten arvonta päätteeksi lähtee tuo Levtsin maila. Palataan siihen sitten, kun ottelu on päättynyt, mutta nyt lähdetään katsomaan kolmatta erää ja sitten kun peli on päättynyt, niin palataan takaisin studion pari. Tuomari Nelikko on nyt pitämässä omaa hengenluontipalaveriaan ennen päätöserää. Hyvä niin, toivon mukaan hyvä erä heiltäkin on luvassa. Ja mielenkiintoisista lähtökohdista tullaan päätöserään. Tappara johtaa 4-3, kun Maksim Matushkin onnistui tekemään osuman. 1+1 teho tänään ja hän nousee takaisin piste per ottelu keskiarvoon.
kolme maalia, 14 syöttöä 17 ottelusta. Tahti on tuima. Ja hyvää lupaa tämä. Kyllä tänään se, että siellä on Levčíkin päässyt jo pisteiden makuun. Oli myöskin erinomaisella tontilla tuossa aivan toisen erän lopulla, mutta siinä kohtaa ei maali vielä kelvannut, kun Levčíkin 30 pinnaa on tullut jo täyteen. Myöskin Kuusela on ottelussa pisteitä saanut ja näin on kolmas erä käynnissä. Kiekko on Sport-puolustuksessa. Viktor Westermark syöttää Viljaselle. Westermark lähtee sitten keskikaista etenemään ja tulee hyvällä jalalla tuon punavivan tuntumaan, mistä saattelee kiekon eteenpäin. Maalin takaa Matuškin. Peltola ei onnistu tuosta, purku eteenpäin, sitten Virta rauhoittava syöttö edelleen puolustukseen. Ensimmäiset vaasalaiset kirmaavat jo vaihtoon. Tapparalta tulee puolustajan avaus. Se oli hyvä ratkaisu pistää laidan kautta tuonne Tanukselle. Tanus kaatuu Lou Greenin syleilyssä tai mailahäirinnässä paremminkin. Edelleen väännetään siellä toimitsijapöydän edessä. Suhonen pysäyttää Liuksialan, kiekon ottaa Parlett, joka iskee kiekon ränniin. Hyvin pelaa rauhalla tilanteen, saa Tanukselle kaistan. Tanus lyö kiekon maalivahdin ulottuville. Tämä ohjaa kulmaukseen. Tanus vastassaan Lusenius. Sitten Tanus pyöräyttää kiekon Parletille viivaan. Tämä laukaus päin vaasalaispelaajaa. Siitä rauhalla pistää kiekon eteenpäin. Näin kiertää Levči. Laukaus lähtee. Hyvä ohjurikiekko ja siitä pistää kanat sisään. Christian Tanus. Melkoinen piiri pieni siinä pyörii ja pistää kyllä koko Kotkapoikueen niin pakettiin kuin olla ja voi. Ja sen jälkeen sitten tuo Levčin taiturimainen pyöräytys viivasta kiekko maalille. Ja kun sitä ei saa Reijola ykköskiekkoa ylös, kakkoseen hän ei enää pääse kajoamaan, sillä Christian Tanus tinttaa kiekon verkkoon 12 maalia täyteen Tappara nuorukaiselle ja lukemat taululle 5-3. Anton Levčíille illan toinen piste, Christian Tanukselle 12 maali. Näin nousee Levčí 31 pinnaan, 32. ottelu. Kun tuossa ennen ottelua Levčín kanssa muutaman ajatuksen pääsin vaihtamaan, niin tilanne oli se, että mieleen nousivat nuo ottelut ennen hänen sairaslomaansa. Mikkelissä tuli tärsky, joka piti miehen syrjässä kierrosten verran ja nyt on sitten mies takaisin. Hieman on jo tuntumaa ja nyt alkaa tulla tuosta, kun hän oli vauhdissa muun joukkueen kanssa tuossa ennen Mikkelin kamppailua. Ja siinäkin, niin silloin Tappara tahtoi iskeä sellaisen kuutisen osumaa per ottelu. Ja nyt aletaan jälleen olla hieman samanlaisessa tahdissa, kun Smeikal vääntää itseään irti kulmassa syöttömaalin taustalla. Ja jälleen haetaan siihen tolpalle juonikasta siirtoa. Malinen vastasi tästä syötöstä. Sitten kiekko nostettuna sinne Tappara-puolustuksen lomaan. Nyt tulee Moravčíkille kiire, mutta hyvin Moravčík utunen kaksikko hoimaa hoitaa. Laidassa Erik Riska, syöttö ränniin, Stolberg. Nyt saa Westermark ilmaisen kiekon, antaa keskelle ja kun Piiroinen näkee Erik Riskan virittävän lämäriään, hänellä on avoin näkö kenttä kiekkoon ja komea näyttävä on tuo hanskakäden torjunta, jolla hän kaappaa kiekon talteen. 5-3 johtaa Tappara. Se on ensimmäinen kerta, kun tässä ottelussa kirjataan kahden maalin ero ja tuohon maaliin meritään syöttäjäksi myöskin Otto Rauhala, joka jäällä jo oli kauden 10. syöttö Tappara-sentterille, joka paino ja arvo ja painoarvo on myöskin kaikessa erikoistilanne pelaamisessa, ennen kaikkea alivoimassa. Rauhala ja Peltola ovat tuonkin pelin mestareita. Näin avaa Filip Riska ja lyö kiekon Tappara päätyyn. Piiroinen kaukana maaliltaan siitä Skinnuselle. Kinnunen avaa ränniin ja sieltä Kuusela nostaa maalin edustalle Virtaa. Hyvin, hyvin myöhäinen on tämä paitsio vihellys. Onneksi siellä ei kontakteja tule. Sen verran taitavrimaisesti Tappara siihen maalinedustalle kiilaa, että jos Sportilla olisi puolustus kohillaan, niin siellä olisi kolissut jo kovaa, kun pilli ei soi. Mutta nyt soi ja kontakteja ei tule, joten se siitä. Aloitus tulee paitsio pisteelle Turo Asplund aloitukseen. Patrik Virtaa vastaan. Virta aloittaa juonikkaasti eteenpäin.
mutta sen jälkeen puolustus tällä kiekon takaisin keskialueelle. Matuškin nostaa kiekon päätyyn. Tommila ja Virta kilpajuoksussa. Virta nyt alkaa Lou Greenillä vähän poikittainen mailla toimia tavalla, joka ei sitten tarkastelua kestä. Green. Kova on itseluottamus, kun kaveri häärii alimpana miehenä. Nyt syöttö tavoittaa sieltä kärkimiehen, mutta Tappara katkoo sen jälkeen saman tien. On jo 3 minuuttia pelattuna. Päätös erää. Tappara on siirtynyt sen myötä 5-3 johtoon ja maalin viimeistelyt ketju tulee jäälle, kun Tanus spurttaa. Häntä haetaan syötöllä, mutta kiekko ohjautuu vaasalaislavasta päätyyn. Aleksi Mäkelä. Vanttaja. Vanttajan avaus ampuu omia selkeään. Lusenius tuupertuu laukoksen voimasta ja sitten tulee Luse, nyt sitten tulee Levtsi. Tanus pyrki tolpalle. Hyvä on Levtsin syöttö. Jäähy on tulossa, kun siellä Tanus teilattiin, mutta pyöritys jatkuu. Rauhala on tässä nyt ketjussa mukana. Kuusela ehätti jo 6. miehenä jäälle ja tämä saattaa olla nyt sitten kuolinkello vieraille. Vanttaja saa tuosta tempustaan 2. Jäähy Olli Vanttajalle ajassa 43-36 ja Tappara pääsee pelaamaan ylivoimalla. Se on iskenyt jo 3 osumaa ylivoimalla, joten 4. odotellessa 1YV tulee jäälle. Samaan tahtiin Patrik Virran johdolla Bertrand Peltola, Kuusela ja Matuškin. Aloitukseen vastaan Aaro Widgren. Aloitusta kiekko Jukka Peltolan luottuville. Peltola. Sitten tulee Bertrand kulmassa kiekkoon. Miten siitä eteenpäin? Virran hyvä syöttö maalin taitse. Rauhoittaa tilanteen. Kuusela. Matuškin. Kuusela uudelleen. Varsin ahnaasti pyrkii nyt Sebastian Stolberg sillä kiekkoon. Sitten pääsee Tommila. Tuomari on syötön tiellä ja se tarjoaa Tommilalle mahdollisuuden purkaa. Virta ei ole välttämättä mielissään tästä, mutta näin käy. Sitten tulee Matuškin. Raivaa tiensä hyökkäykseen ja tämän jälkeen iskee Kuusela kiekkoa ränniin. Ja siitä pääsee Viljanen purkamaan. Erik Riska kirmaa kiekon perään, laukoo pienestä kulmasta, laukoo ohi. Kiekko Kristian Kuuselalle. Kuusela avaa. Bertrand, huolimaton syötön vastaanotto, mutta edelleen Bertrand lyö kiekkoa eteenpäin sillä seurauksella, että Mäkelä pääsee linkoamaan. Lätkän Tappara päätyy. 4.5 minuuttia on pelattu ottelun päätöserää. Erää, jossa Tappara on onnistunut kertaalleen viimeistelemään maalin. Pelaa nyt ylivoimalla, josta vajaa minuutti on jäljellä. Näin tulee Tanus ahtaalle kaistalle ajaen, mutta erinomaisesti hän sinne kärkeen tulee. Mutta Westermark pääsee sitten kiekkoon ja pyöräyttää Lätkän Tappara päätyyn. Näin ei Tapparan tämä erikoistilanne ole vielä oikein lähtenyt lentoon. Aikaa on vielä Tanus. Tanus, ei vaan Suhonen. Nyt tulee sitten toiseen aaltoon taustalta Levtsi. Levtsi. Laidasta löytyy Vanhatalo. Vanhatalolta huolimaton ja hätäinen veto suoraan vastustajan lapaa, mutta Tanus tulee ja korjaa kiekon takaisin Tapparalle. Tanus. Sitten syöttö päätyy. Näin Tanus pyörittää Smeikalla, parkkeeraa takatolpalle. Suhonen, Tanus. Tanus laukoo. Ei mene kiekko pesään tuosta. Levtsi. Levtsiltä pitkä puolen vaihto ja Tanus löytyy jälleen kuin ihmisen ajatus. Sitten Widgren saa tällättyä kiekon. Tappara päätyy. Sinne tulee myöskin Tanus. Hyvin Suhonen ja Widgren, Suhonen ja Tanus tilanteen pelaavat. Sitten lähtee Tappara etenemään. Moravcik uittaa kiekon syvälle. Kohta 6 minuuttia on täynnä ottelun 3. erästä. Maalin taitse Viljanen. Lari Heikkinen löytyy laidasta. Filip Riska viilettää keskikaistaa Lari Heikkinen ja siinä käy niin, että sinne jäi hänen suojiinsa kiinni Parletin mailla. Parlet ei ole välttämättä ihan tyytyväinen tapaan, jolla siinä sportnuorukainen lyhistyy, mutta ei siitä sen kummempaa. Riskan veljekset sinne tulevat sitten haastamaan riitaa vielyksen jälkeen. Mutta tämä on oikeastaan karsiutunut kyllä, se täytyy sanoa. Jos muistelee aikaa ennen Risto Duffaa, niin nämä Riskan veljekset saattoivat generoida ihan ylimääräisiä asioita lähes aina vielyksen jälkeen, jos sattuivat maalin kulmilla olemaan. Se on karsiutunut pois, kiitos Duffan johdon, pelinjohdon. Mutta nyt tulee Parlet toki, mailla pitää hallita ja näin ei tässä välttämättä käy, joten 45-59 ajassa
Blake Parlett saa 2 minuuttia ja vierasjoukkueelle tarjoutuu mahdollisuus yrittää ylivoimalla. Tappara on kuitenkin ollut varsin tyly isäntä aiemmin tässä ottelussa alivoimalla ja näin käy nytkin, että Santtu Kinnunen kolauttaa kiekon vastustajan päätyyn. Sieltä lähtevät sitten Sportin luistelulinjat ratkaisua hakemaan. Kinnunen jälleen kiekkoon ensimmäisenä. Nyt jättösyöttö, siihen pääsee Asplund väliin, mutta vain hetkeksi Kinnunen purkaa ja homma helpottaa jälleen. Tappara vaihtaa pelin alle uusia miehiä. Ensimmäinen 1.5 minuuttia erikoistilanteesta takana ja 2 kertaa Tappara on tällä nyt kiekon, jos Sport päätyy. Nyt tulee Janne Keränen. 1 maali tänään. Syöttö laitaan. Olavi Vauhkonen sai syöttöpisteen jälkijunassa noihin toisen erän maaleihin. Anteeksi, avauserän maaleihin katsottiin syöttäjät kohdalleen ja tuo Keräsen maali, siihen merkittiin Olavi Vauhkonen ja Ari Gröndahl. Valtteri Viljanen laidassa, iholla on Jarkko Malinen. Sitten Sport-avaus haetaan Luseniuksen kautta. Tämä löytää Stolberin laidasta. Stolberi nousee alueelle, hakee syötöllään Luseniusta, mutta Tappara katkaisee ja purku saman tien. Vajaa 13 minuuttia on jäljellä varsinaista peliaikaa, kun Partasen syöttö laidan kautta tulee Stolberille. Vielä on, ja sitten pääsee Valtteri Viljanen. Luo tilanteen, Liuksella löytyy laidasta, Kinnunen ohjaa miehen reunukseen, sitten Stolberg, syöttö ränniä pitkin ja Mika Partanen pysäyttää siellä tällätäkseen takaisin. Stolberg hakee hyvin syötöllään siitä Liukselaan, mutta syöttö menee ohi kohteestaan ja purkaa tilanteen. Nyt pääsee Stolberg alueelle, tavoittaa Partasta, hyvin on Tanu Siholla ja tilanne purkaa jälleen. 15 sekuntia on jäähyä jäljellä, kun Sportilla on vielä kaiken kukkuraksi vaihto käynnissä. Väärä vaihto ei tule viheletyksi, vaan kiekko Tappara päätyy ja peli jatkuu. Siitä Tapparalle kiekko Tanus. Ei pääse ensimmäisellä yrittämällään purkamaan, mutta jatkotilanteesta kiekko keskialueelle tulee. Blake Parlett on askissa. Tappara kestää tämänkin erikoistilanteen hyvin. Vajaa 12 minuuttia on otteluaikaa jäljellä, kun avaus tulee Sportlavasta ilmoille kohoten. Kuusela nostaa kiekon päätyyn. Aleksi Mäkelän perään ajaa Jukka Peltola hyvin. Kamppailu jatkuu Sport-kulmauksessa. Sitten saa Vanttaja kiekon. Vanttaja, joka seurasi tai istui jäähyllä aikaisemmin tässä erässä. Nyt maalin takaa Utusen avaus. Homma ei etene ensi yrittämällä. Ja sitten tulee paitsio vihellys. Hieman jälkijunassa. Ja Kristian Kuusela antaa jo sanan säilällä sinne Filip Riskan suuntaan takaisin, kun homma ei oikein niin sanotusti pelitä. Mutta tilanne on se, että pelattu on 48-38 ja tilanne on 5-3. On aika piipahtaa SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Jyväskylässä JYP-Ilves-ottelu oli 3-4 lukemissa viimeisimmän tiedon mukaan. HPK on saanut avausjohdon Rinkelinmäellä IFK:sta 1-0 päätöserässä. Kärpätässät on 3-1 lukemissa. Eli kyllä tässä muuallakin maaleja on tehty. KK Kalpa 1-2. Ja suurimmat numerothan olivat puolestaan sitten Saipa. TPS-ottelussa Lukko Pelikaans on 0-1 ja tuo povaamani Saipa TPS päätösarjan puolessa välissä jo 0-6 numeroissa. Tappara johtaa 5-3 otteluaan Sporttia vastaan ja jos se tämän ottelu voittaa, voitot tulevat menemään tasan, sillä tämä on jo 6. kamppailu joukkueiden välillä. Eilinen ja tämä ottelu kuvaavat hyvin tämän poikkeuksellisen ajan ja poikkeuksen kauden ottelujärjestystä. Ilves ja Tappara pelasivat eilen kauden 6. ottelustaan vasta 3. Ja tänään Tappara ja Sport pelaavat kauden 6. ottelusta tänään jo sen viimeisen. Tappara avaus painuu pitkänä päätyyn. Aloitus takaisin Tapparan kenttäalueelle. Lou Green snappailee kiekon linjatuomarin suuntaan. Sen jälkeen havaitsee, että pakkivaihto on tulossa. Tommilla ja Green parina pelaavat. Lou Green ei ole välttämättä kovin suurikokoinen puolustaja, joka tietysti on Pohjois-Amerikan kaukaloita ajatellen yksi varsin varteenotava kriteeri, vaikka toki erinomaisia pelaajia lyhyemmälläkin varrella löytyy myöskin NHL:stä.
Blake Parlett kiekkoon, mutta hetkeä aikaisemmin Piiroisen kilpi torjunnasta kiekkoon kolahtanut päätyverkkoihin ja putoaa sieltä pelattavaksi, joten kamppailu jatkuu IFK:lle, joka on 80 pisteessä. Tappio HPK:lle olisi jonkinmoinen paukku ja IFK ei pääsisi karkuun seuraajiltaan siinä määrin. Nyt tulee Piiroiselle torjunta. Siellä on aloituksen jäljiltä nyt vahva yritys Sportilla käynnissä. Siellä on Asplundin johtama ykkösketju. Siellä ovat Janne Keränen ja Olavi Vauhkonen, kun Tappara vaihtaa nyt ykkösensä jäälle. Myöskin Westermark Viljanen muodostavat tuon pakkiparin. Ja hieman katse hakee tällä hetkellä Ari Gröndahlia, joka pelasi ottelun alusta tuossa Viljasen parina. Katseeni ei häntä nyt ainakaan heti tavoita myöskään vaihtoaitiosta. Keränen haki syöttöä maalille. Lätkä ponahtaa korkeuksiin. Sen ottaa itselleen Asplund. Parlett juonikkaasti lyö kiekkoa eteenpäin. Sitten Parlett uudelleen. Ja mikäs nyt on sitten vihelyksen syynä? Ei ole todellista. Nyt tulee kyllä niin pelin hengen vastainen rangaistus, että tämä pitäisi oikein pistää raameihin ja näyttää tuomareiden koulutuspäivillä ja ottaa hieman puheeksi, että mikä on olennaista jääkiekossa ja mikä ei. Blake Parlett ottaa kiekon ilmasta ja lyö sen kenttään ja näin näytetään kiekon sulkemisesta rangaistus. Jussi Tapola on raivoissaan. Ymmärrän häntä erinomaisen hyvin. Ajassa 49-18 ottelun päätuomari osoittaa, että tuntuma on nyt kyllä aika pahasti kadoksissa, mutta saadaanhan siitä rangaistus, jännitystä ja erikoistilanne ja perin rikkonaisuus kasvaa. Ei voisi pahemmin vihkoon mennä, mutta ei muuta kuin peliä jatkamaan. Vajaa 11 minuuttia on jäljellä. Siitä aloitukseen kumartuu Niklas Lusenius, joka johtaa Sportin ylivoiman kentälle. Hyvin rauhalla homman hoitaa ja Matuskin tällä kiekon Sport päätyyn. Vaikka Tappara on alivoimansa hienosti hoitanut, niin eihän nyt näitä ylimääräisiä kuitenkaan tänne pitäisi kovasti ottaa, mutta nyt sellainen tulee. Viljanen tulee maltilla alimpana miehenä syöttää Luseniukselle. Lusenius lähtee poikittaisliikkeeseen ja kaartaa sitten keskikaistalta alueelle. Stolberg kaatuu omaan harhautukseensa ja suojaa kiekkoa sitten kintallaan. No, ei palata tähän asiaan enempää. Viljanen. Tommila. Hyvä syöttö tavoittaa Luseniuksen. Lusenius kärttää siellä samalla kun siinä on Heikkinen neljön keskellä. Lusenius. Stolberg löytyy päädystä. Nyt saa Sport ylivoiman pyörimään. Tommila. Vajaa 10 minuuttia on otteluaikaa jäljellä. Tommila. Lusenius. Lusenius syöttää Stolbergille. Stolberg maalin takaa. Ja kiekko viivaan, Viljanen. Viljanen Tommilalle. Tommilan valelaukaus ja syöttö Luseniukselle. Lusenius oikeassa laidassa kaiken aikaa terävästi rintamasuunta maalille. Tapparalta kuitenkin selkeä katko ja hyvä purku. Kiekko on Sport päädyssä. 40 sekuntia vielä erikoistilannetta jäljellä, kun jäällä urakoinut Matuskin jättää kentän. Matuskin pelaa isoja minuutteja osallistuessaan niin ylivoimaan, alivoimaan kuin sitten myöskin tasaviisikon kuormakin on kohtuullinen. Nyt tulee Vanttaja. Vanttaja poikittain laidasta porhaltaa hyökkäyksen kärkeen. Onko se Westermark? Kyllä. Kiekko jää jälkeen, Tappara purkaa. 9 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Kiekko Sportmaalin taustalle. Vanttaja. Siitä syöttö ja Asplund vauhtiin. Jäähyä jäljellä vajaa 10 sekuntia. Asplundin syöttö menee hieman harhaan. Keränen spurttaa ja hakee kiekon. Antaa syötön laitaan ja Moravcik hänellä vastassaan. Moravcik on estämässä ja sitten jäähyltä vapautuva Parlett saa kiekon suoraan luistimiinsa. Kiekko ohjautuu keskikaistalle, mies lähtee vaihtoon. JYP Ilves numeroissa 4-5 ja HPK IFK 1-1. Eli tiukkoja lopputaistoja käydään muuallakin. Täällä 5-3 johdossa Tappara, kun Lou Green antaa huolimattoman syötön. Se tulee liiaksi eteen ja näin kamppaillaan kiekosta. Tappara vaihtoaition edessä. Kinnunen, Suhonen tarjoilee keskikaistalle. Siinä tulee virta, mutta Kuusela ei ehätä oikealta kaistalta mukaan leikkiin. Näin tulee suoranta, saa täyteen vauhtiin syötön ja lähtee ratkaisua hakemaan syöttömaalille.
on vaarallinen, mutta sitä ei valmista tule. Nyt tulee hyvä katko puolestaan sitten Santtu Kinnuselta, joka pääsee katkonsa jäljiltä nostamaan pelin Sport päätyyn. Lätkä pyörähtää ränniä pitkin Anton Levchille. Levchi. Luke Green ajaa iholle. Apuun tulee Tapparasta tilanteeseen Tanus. Tanuksella kiekko. Häntä häiritsee Erik Riska. Hyvä syöttö Blake Parlett. Laukaus, kiekko, maalinnus ruuhkasta toiseen laitaan. Wigren. Moravcik taklaa. Tanus poikittais syötössä. Parlett. Tanus uudelleen. Ahtaaksi menee, mutta erinomainen ajoitus on Tanuksen syötössä. Hän pystyy pelaamaan kaksi karvaajaa siinä iholta pois. Ja sitten tulee seuraava avaus, jolla haetaan Levtsiä hyökkäyksen kärkeen. Hän jää punnertamaan hyökkäyskulmaukseen Mäkelä vastassaan. Sitten menee miehiä nurin samalla kaistalla useampiakin ja siitä pääsee Mäkelän nostamaan hyökkäystä. Mäkelän poikittaissyöttö ohjautuu Utusen suojista päätyyn. Stolberg. Sportin kultakypärä saa kiekon Tappara päädyssä ja siitä nostaa sitten keskialueen puolelle Tanus. Malinen ahdistaa, vajaa 7 minuuttia on otteluaikaa jäljellä, Tapparalla vaihto käynnissä. Miehiä vaihtaa myöskin Sport ja kiekon ottaa Mäkelä maalin taustalle. Mäkelä päätyy lyömään lämärin omalta siniseltä Tapparan maalia päin. Kiekko ohjautuu Luseniukselle, vaarallisesti Lusenius pääsee nyt maalille. Viime hetkellä kuitenkin hyvin Bertrand estää suoran laukauksen. Sitten Lusenius viivasta. Laukaus lähtee kiekkomaalin taustalle. Partanen tulee tilanteeseen fyysisesti. Tapparan rangaistus on tulossa. Sport pyörittää 6-5 vastaan. Viljanen. Laukaus, jonka Piironen torjuu. Ja irtokiekon korjaa Santtu Kinnunen. Koukkaamista näyttää ottelun päätuomari Tappara leiriin. Ja tämä on kahden Parletille vihelletyn kakkosen jälkeen nyt sitten Santtu Kinnusen vuoro tutustua jäähyaitioon ajassa 53-50, mutta ennen kuin erikoistilanteeseen päästään, on vuorossa SM-liigan mainoskatkojottelussa viimeistä kertaa. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Ottelu on hieman viivästynyt tässä kamppailussa. Tai viivästynyt ja viivästynyt. Paljon maaleja, paljon tapahtumia ja nyt sitten näitä jäähyjäkin tähän päätöserään on tullut osin aiheesta ja osin aiheetta. Ja tilanne on se, että muualla ollaan jo loppuminuuteilla. 58 minuuttia KK Kalpa 1-2, Lukko Pelikaans 0-1 57 minuutin kohdalla. Se on Raumalla aika kova tulos se, että vierasjoukkue johtaa siellä ja on pystynyt pitämään Lukon nollilla. Siitä täytyy Pelikaanileiriin hattua nostaa. HPK IFK 58 minuuttia 1-1 ja JYP Ilves 57 minuuttia 4-5. Eli erittäin tiukkoja ovat tilanteet. Kärpätässät 3-1, siellä kuitenkin 6 minuuttia vielä jäljellä. Hakametsässä jäljellä reilu 6 minuuttia, kun kolmas peräkkäinen Sport ylivoima alkaa. Ja kiekko viivaan Viljaselle. Viljanen. Hakee syötöllään Janne Kerästä. Hyvin aktiivisesti liikkuu nyt Tappara neljö ja pystyy pitämään homman sellaisena, ettei siinä Sport pysty ylivoimansa hyödyntämään, mutta nyt lähtee ylivoima jauhamaan Asplund. Ja samanaikaisesti Tappara neljö luonnollisesti puristuu tuohon maalinedusta varjelemaan. Westermark viivassa. Kaverilla on kova veto. Nyt tulee huono syöttö. Kiekko karkaa kulmaukseen. Vauhkonen paikalla ensimmäisenä. Sitten Asplund. Tapparan purkuyritys ei tuota vielä tulosta. Ja sitten, jos tässä kiekon sulkemisia lähdetään viljeltämään, niin otetaan sitten ne räikeimmät pois. Tuomareilta erikoinen ratkaisu nostaa tämän asian keskusteluun, ja nyt sitten kyllä menee hölmöksi. Ei tällaista asioista pitäisi jääkiekko-ottelussa, ei korvaansa lotkauttaa. Näin tulee Olavi Vauhkonen, kamppailee kiekon kanssa hyökkäysalueella, mutta Tappara paine on sen jälkeen liian kova. Kiekko Sport päätyyn. Kinnusen jäähystä jälkimmäinen minuutti on käynnistymässä. Juonikkaasti yrittää siellä sisäsyrjällä takavasaralla pistää Malinen kiekkoa maalille, mutta siihen pääsee Sport katkoon ja nyt tulee Luseniuksen ylivoimaviisikolla sitten peli Tappara-alueelle. Utunen kiekkoon ennen Stolberia, sitten pääsee Malinen, ei saa syöttöään päätyä pitkin omille. Hyvin Moravci kestää suoran syötön, mutta Tommilla pistää pelin pyörimään Lusenius. Stolberg maalin takana. Edelleen Luseniukselle. 0.5 minuuttia jäähyä jäljellä. Lusenius. 4.5 minuuttia varsinaista peliaikaa. Partanen. Tommila. Partanen uudelleen. Ja nyt on paikka, missä laukaus lähtee.
kiertyy ohi selkeästi. Lusenius saa kiekon ja Lusenius valelaukauksessaan Tapparalla kiekko, kun hän nyt vain jollekin kelpaisi. Malinen sen päättää ottaa ja lyö lätkän Sport päätyyn, ja kun vierasjoukkuekin vaihtaa, näyttää siltä, että tämänkin alivoimansa Tappara hoitaa hyvin. Enää muutama sekunti, Kinnusen jähy on juuri päättymässä, kun Vantaja lähtee vielä Sport-hyökkäystä nostamaan. Tappara on jo täysilukuinen, kun kiekko karkaa Wiedgerin suojista päätyyn, syöttömaalin taustalle, ja sieltä edelleen kiekko Vantajalle. Tämän harhautus kiekko torjunnasta peliin, ja vaarallisesti se pyörii siinä. Pironen kestää, ja Tappara samoin, ja sitten tulee korkea roikko, joka purkaa tilanteen. Pitkää ei tule. Aleksi Mäkelä kääntää hyökkäystä, kun Tapparalla on vaihto kesken. Vauhdikkaasti hyökkää kartaa. Pienestä kulmasta tulee laukaus maalille. Torjunnasta rebound paikka. Parlett kaatuu, ja sitten on siellä tuomari maalin takana. Tarjoaa, on syötön tiellä, ja sen jälkeen tarjoilee hyökkäävälle joukkueelle mailaa käteen. Näin tullaan Sport-tilanteeseen maalille. Pilli saisi pikkuhiljaa soida. Näin se soi. Ja tuo hässäkkä saadaan päätökseen. Aivan loppuun asti harkittuja eivät kaikki toivet ja toilallut siinä olleet, mutta mitä näistä jätkän häistä pidetään huomenna uudet, jos tänään sattuu pieleen menemään. 3.23 näyttää kello jäljellä olevan peliajan, kun Tappara johtaa ottelua 5-3. Ja ihan noin tällaisista mielenrauhaa koskevista syistä nyt voisi pikkuhiljaa pistää tuon jäähysumman poikki, koska tänään niitä toki tulee niin uskomattomista tilanteista, ettei niitä oikein pysty välttämäänkään. Ja tämä nyt vähän siltä, että Jussi Tapola juuri tästä nyt myöskin tämän suuntaista teemoista haluaa keskustella tuomariston kanssa. Tänään siis Jarno Heikkinen ja Jari Suorsa ovat tätä ottelua tuominneet, ja pikkuhiljaa saadaan kamppailu päätökseen. Näin toivomme. Sportilta vielä vaarallinen tilanne. Hyvin hoitaa Moravcik siinä Olavi Vauhkosen pois sektorista, saa jatkossa kiekon uudelleen ja nostaa lasin kautta eteenpäin. Näin tulee syöttö kärkeen. Hyvin chippaa sieltä mukaansa kiekon Tanus. Kiertää yhden miehen, kiertää toisen. Vilen yrittää käydä syliksi saadakseen Tanuksen aisoihin, mutta mikään ei tunnu nyt toimivan. Tanuksen syöttö päätyyn. Maalin takaa Peltola, vastassa Westermark. Tanukselle, anteeksi, Peltolalle kiekko uudelleen. Sitten tulee Rauhala. Vääntää väkevästi. Peltola löytää, näkee, että kaistaa maalin tausta edeltä on. Kaverin käsi on vyötäröllä. Peltola ei moisesta hätkähdä. Tanus tulee apuun. Taitavasti siinä pelataan. Loistava syöttö. Utunen kiertää Vauhkosen ja nousee maalille. Kaatuu hieman omia aikojaan siitä. Kamppailu jatkuu. Virtaa. Kiekko viivaan. Moravcik jatkaa virralle edelleen. Tappara pitää nyt aivan omaa showtaan. Villa viitta vastaan pelataan. Tämä on kuin ylivoimaa. Kuusela laukoo. Kiekko ponnahtaa maalinnusruukasta keskialueelle. Ja osa Sportin pelaajista on niin väsyneitä, ettei jaksa enää lähteä kentältä pois. Suurin osa vaihtaa. Virta ja hänen luistimiinsa. Tämä on clipping amerikkalaisessa jalkapallossa, kun heittäytyy kaverin jalkoihin. Tänään tässä jääkiekko-ottelussa sillä ei ole väliä, kun Virta ei kaadu tuohon taklaukseen. Kiekko Kinnuselta Matuškinille. Vajaa 2 minuuttia on jäljellä. Matuškin toimittaa kiekon vain syvälle, Sport päätyy. Maalin takaa Sport avaus. Erik Riska saa kiekon kulmassa, joutuu syöttämään takaisinpäin. Välimatkat Sport-leirissä kasvavat liian suuriksi, kun hyökkäys sinisillä kyttää. Stolberg ja muut vasta ovat lähdössä omasta päädystä. Vantaja, Tommila. Edelleen pakit eivät lähde tuohon Tapparan karvaukseen kiinni, ja hyökkäät parveilevat ties missä. Nyt uutta yritystä, 1:10 jäljellä, kun Lusenius lähtee nostamaan peliä. Syöttö rinnalle, siitä nousee Tommila ja vapaatakaistaa löytääkin aika tavalla. Laukoo sitten Tappara puolustusta päin. Tappara purku ei vielä onnistu, mutta kiekko uudelleen kirvesrinnoille Tanus. Tanus on ollut erinomaisessa vireessä tänään ja nyt harauttelee itselleen vapaata kaistaa ennen kuin lyö kiekon Sport päätyyn. Kuusela tulee urhon hypyllään sieltä ahtaasta välistä. Vai olisiko peräti ollut jokin tuollainen taitoluisteluun paremmin sopiva taituruus, kun sitten tulee Patrik Virta, syöttää maalille. Smeikkaal on lähellä lisäosuman tekemistä, kun nyt tarjoillaan Parletille paikkaa. Parlett, Smeikkaal kiertää yhdestä miehestä irti. Viimeinen minuutti on käynnissä. Tappara tulee ottelun voittamaan ja edelleen prässää Sporttia päätyyn. Tommila.
Ja sitten menee aivan sekaisin vantta ja luistimet ja täysin avopaikka. Junnu Vainion sävelet raikaa Hakametsässä, Tappara Sport voitto kotiin maalin suulla. Uran ensimmäinen Tappara voitto, onnittelut siitä. Kari Piiroinen. Kiitos, kiitos. Minkälainen fiilis on ottelun jälkeen? No, hyvä, hyvä, että saatiin voitto tästä. Että oli vähän vaikea peli, aika tämmöinen hajanainen, että paljon maaleja ja aika vähän tilanteita sillä osin, mutta hyvät saatiin voitto tästä. Niin, noista aina puhutaan, että ei ole maalivahdin unelmapelejä, kun vetoja tulee harvakselta. Ja tänään vielä jouduit aika yksin, aika erikoisten pomppujen jälkeen Sport sai niitä paikkoja. Joo, että vähän aika erilainen peli, mitä on tottunut pelaamaan. Että näistä otetaan kokemukset vastaan ja mennään eteenpäin. Sun ensimmäinen peli oli Porissa tuossa jokunen aika takaperin. Tietysti Turussa tuli jo pikkusen peliaikaa, mutta miltä liigakiekko on näin parin pelin perusteella tuntuu? Kyllä ihan hyvältä, että ei ole niin erilaista, mitä aikaisemmin luullut, että kyllä se alkaa pikkuhiljaa tulee siellä. Miten itse olet kokenut tuon tilanteen? Tässä on Tappara fanien keskuudessa välillä vähän huudeltukin, että eikö sitä Piiroista voisi peluttaa enemmän, koska Porissa oli jo hyvät näytöt, mutta niin miten olet itse kokenut tuon roolin tässä nyt toistaiseksi olla enempi kakkosmaalivahti? No, en mä sitä niin sen enempää miettinyt, että reenien kautta aina edetään ja sitten peleihin sitten se tulee, että elätään vähän niin kuin päivä kerrallaan. Minkälaista palautetta tuolta maalivahtivalmennukselta Aki Näykiltä on tullut? Minkälaiset asiat on ne, mitä pitää vielä eniten kehittää? Kyllä on tullut paljon positiivista ja sitten kehittävääkin juttua, että pitää tuoda vaan kokonaispeli taas yksi askel eteenpäin, että sitten pääsee taas seuraavalle tasolle. Mitäs tästä eteenpäin? Onko puhuttu yhtään peluutuksesta? Että onko luvattu jo lisää peliaikaa? Ei ole vielä sanottu mitään, mutta katsotaan sitten päivä kerralla. No, ensi viikolla kuitenkin tästä lähdetään Helsinkiin IFK vieraaksi. Aina tietysti mielenkiintoinen vastustaja siinä. Joo, vanha seura kyseessä, niin vielä spesiaali itselle. Eli olisi hieno päästä pelaamaan. Totta kai. No totta kai. Kari Piiroinen, onnittelut ekasta Tapparan voitosta ja kiitos haastattelusta ja tsemppiä jatkoa. Näin tunnelmat täällä. Selkeästi vapautuneet tunnelmat Tappara-leiristä, koska kuten todettiin, niin ihan helpolla voittoa ei tänään saatu, mutta 5-3 kuitenkin. 3 pistettä, se on tänään varmasti tärkeintä. Onnistunut kasvojenpesu eilisen jäljiltä, joten ei muuta kuin herroille yläkertaan lähetystä. Kun viemäri menee tukkoon tai kaivo täyttyy, Delete auttaa. Viemärien avaukset ja kuvaukset, kaivojen tyhjennykset, pumppaamohuollot sekä eristeiden imuroinnit. Paikallisesti ja asiantuntevasti vuoden jokaisena päivänä. Delete. Tervetuloa takaisin Kirvesliven studioon. Junnu Vainio soi, lopputulos 5-3 ja erittäin tärkeät 3 pistettä Tapparalla. 3 pistettä, se jäi tänään tosta pelistä ja Junnu Vainio soi, se on hienoa, ansaittiin se tänään. Ehkä toi kolmas erä oli vähän tommonen, pelattiin se vaan erä pois siitä, että saatiin onneksi siihen se heti maali tuohon alkuun ja sit siinä ei sitten enää Tappara kauheasti tarvinnutkaan pelata, että onneksi siinä tuli alivoimaa sen verran paljon, niin koska se toimi tänään kaikista parhaiten, niin se oli ehkä meidän onni. Ajattelin vielä, että valmennus ottaa vielä väärän vaihdon tuossa 4 minuuttia ennen loppua, että voidaan pelata vielä pari minuuttia alivoimalla, mutta ei nyt sentään. Mutta niin kuin sanot, niin alivoima toimii kyllä tällä hetkellä erittäin hienosti.
No se toimii. Parhaiten Sportilla on ollut vedon vetoa melkein tuossa noilla ylivoimillaan ja parhaat purut ja kaikki tuli siinä, että Villa Viitta vastaahan toi kolmas erä oli vähän semmoista taas, että ei nyt ihan hirveästi hyökätty eikä, mutta ei tarvinnutkaan kyllä, että se oli ihan, että se oli vähän pelailua nytten toi. Mutta yksi maali nähtiin Christian Tanuksen toimesta ja tämä oli Tanuksen kauden 12 maali. Lepsi toimittaa kiekkoa maalille ja sieltä sitten karat sisään. Siinä oli hyvä kierto ja hyvä vaihto tuohon heti erän alkuun ja Tanus pääsi laittamaan karat sisään. Pommi varmasti laittoi siitä, että tämä oli niin kuin tosi iso maali tähän kolmanteen erään, että tämän jälkeenhän sitten niin kuin se loppu sitten Tapparan osalta pelattiinkin vaan tuossa, että mutta se riitti tänään, että ja hieno juttu, että Piironen sai voiton tuohon, oli tyytyväinen siihen ja tosiaan ei kovin helppo peli hänelle tänään niin kuin pelillisesti, että vetoja tuli harvakseltaan ja sitten kun välillä tuli, niin ne tuli vähän tommosia ihmeellisiä pomppujen kauttakin niitä, että vaikea peli maalivahdille ja hyvin suoriutui tänään. Nimenomaan isot onnittelut Karille ensimmäistä voitosta ja pelasi kuitenkin hyvän pelin ottaen huomioon, että tosiaan kahteen erään ei juurikaan tullut mitään muuta kuin vähän niin kuin niitä vapaita paikkoja sitä maalin edestä. Joo, kaikki tilanteet mitä tuli siinä, niin oli semmoisia vähän niin kuin, että ei niin kuin kovin mukavia maalivahdille, mutta tärkeitä tänään 3 pistettä. Ne on kumminkin isot pisteet, mitä puhuttiin tuossa ennen peliäkin, että isoja pisteitä jaossa ja ne otettiin tänään ja siitä on hyvä jatkaa viikonlopun viettoon. Mutta jos otetaan vähän tiukempi katsaus tähän, niin kyllähän meillä pelaamisessa aika paljon petrattavaa on ensi viikko. On tässä nyt petrattavaa ja tämä ei ehkä ollut semmoinen nousujohteinen viikko kumminkaan, että tietysti voittoon on hyvä lopettaa, mutta eilinen peli ja ei tämäkään peli, tässäkin pelissä oli kauhean määrä virheitä, niin kuin henkilökohtaisia virheitä ja semmoisia, että ne kyllä jatkossa, kun vastus paranee, niin ne täytyy saada pois. Ja voi tässä kumminkin olla sitäkin, että tässä nyt on kuormaa tullut tosi paljon niin viimeisien viikkojen aikana, että on ollut 4 ja 3 peliä viikkoon, että voi hyvinkin olla, että siellä jollain jätkillä nyt tuntuu aika paljon pohkeissa, mutta onneksi me nyt ollaan saada jätkiä tähän rosteriin ja tänäänkin jouduttiin vähän tiivistää vielä kolmanteen erään, että se on aina huono asia. Se kertoo aina jostain, jota se joudutaan tekemään. Mutta mistä se kertoo? No se kertoo siitä, että koko porukka ei ole pystynyt tänään pelaamaan ja silloin kun joudutaan tiivistää vielä, että ei johtunut tänään vain yhdestä kentästä, vaan siellä oli paljon sellaisia pelaajia, jotka ei tänään niin kuin päässyt omalle tasolleen tässä pelissä, niin silloin joudutaan välillä tiivistämään, koska voitosta pelata. Näin se on. Tänään oli Tapparalta 4 pelaajaa 2 pisteen iltaa vietti Matuskini ja Christian Tanus Levtsi ja Jukka Peltola. Matuskini on aika hyvillä tehoilla liikkeellä. Matuskini on hyvillä tehoilla ja tänään se Petras ainakin eilisestä, että hieno maali oli, se oli siinä mielessä hieno maali, koska eilen ainakin monta vetoa osui polkkeisiin, niin tänään se toimittiin niitä kiekkoja maalille ja Levtsille hyvät onnistumiset loukkaantumisen jäljiltä. Tanus on ollut koko ajan hyvä ja tänäänkin oli kentän parhaimmistoa. Juki samoin pystyy niin kuin pelaamaan tasollaan päivä illasta toiseen. Että, nämä oli niitä ratkaisumiehiä. Tänään oli ehkä semmoinen päivä, että yksilöt ratkaisi, että nämä, jotka teki pisteitä ja sitten tietysti maalivahti Piiroinen. Niin, kyllä se paljon petrottavaa löytyy, jos katsotaan vähän ensi viikon otteluita. Tappara matkaa seuraavaksi Nordikselle IFK:n vieraaksi ja ei se vastus ainakaan helpotu. Ei, että ensi viikolla on taas pari kovaa peliä, tai 3 kovaa peliä, että IFK, KK, Kalpa sitten täällä kotona, että tästä täytyy nyt parantaa ja
parantaa ja tiistaita kohti sitten. Joo, ja keskiviikkona tosiaan Kouvolaa ja sitten on kotona perjantaina Kalpa ja silloin on myöskin seuraava Kirveslive. Varmasti moni miettii Maila Arvonan lopputulosta ja arvonta on suoritettu ja voittaja Juha Lundén. Olemme suhun yhteydessä. Paljon onnea. Sulle lähtee Leftsin Maila taikurin nimmarilla ja vielä kultasella tussilla tehty. Onko se sitten merkki jostain? Enteile, eikö jotain? Toivotaan, toivotaan. No, varmasti enteile. Maila sivuun siitä. Mutta nyt on aika kiittää Tuukkaa seurasta. Kiitos jälleen kerran, että olit mukana. Kiitos, oli oikein ilo taas olla ja voittopeli, niin siitä on aina hyvä jatkaa viikonlopun viettoa. Ja nyt meidät laittaa sitten sitä saunamittaria sinne saunaan ja todellakin, pääset löylyihin. Todellakin ja laitetaan someen siitä sitten heti kuvaa, kun ensimmäiset löydyt on otettu. Erinomaista. Kiitos jälleen kaikille seurasta ja ensi perjantaina jatketaan Tappara Kalpa-ottelusta ja silloin studiossa on Ville Nemo Nieminen, joten ensi perjantaina jatketaan täältä. Kiitos paljon seurasta. Kiitos paljon. What's the problem? Are you okay? What the hell's going on? I thought I was gonna die. The sensors we installed in your kitchen drain signaled us here. This whole kitchen will be flooded in a few hours unless we clean the pipes. Stop scaring her. Your kitchen will be fine. In cases like this, we always make sure that the alarm we receive is valid. In this instance, for example, we want to check.